Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Helppo oikein tuttu. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan. No niin, pienten teknisten ongelmien jälkeen muutama minuutti myöhässä otan kaiken mun vastuulle. Ollaan valmiit aloittamaan ja tänään on RBR-podcastin jakso 2. Ja vajaa 3 viikkoa sitten lähetettiin RBR-podcastin ensimmäinen jakso. Ja ensinnäkin kiitos hyvästä palautteesta ja vastaanotosta, rakentavista kommenteista, mitä me ollaan saatu. Ja ei tätä oikein olisi järkeä tehdä, jos ei tämä ketään kiinnostaisi. Toiseksi on sanottava, että aivan kaikkea me ei myöskään näillä tämän hetken resursseilla pystytä. Tuli hieman kommentteja siitä, että parilla kuulijalla, joillain laitteilla, joidenkin puhujien ääni oli ollut liian voimakas. Mutta sitten taas monella ei ollut mitään ongelmaa, niin näin sekava ongelman ratkaisu vaatisi sen verran työtä, että katsotaan nyt ainakin tämä jakso vielä vanhoin keinoin, että toistuuko nuo ongelmat ja kuinka monella, ja mietitään sitten, mitä tehdään vai tehdäänkö mitään. Sitten tämän päivän jaksoon aiheena meillä on niinkin hieno aihe kuin Richard Burns Rallyn historia, ja tarkoitus on käydä muistelemalla läpi koko se historia, mitä me ollaan oltu mukana elämässä, ja muistella eri kehitysaskelia, suomalaisyhteisön tilaa kussakin vaiheessa ja niin edelleen. Sitten itse pääteeman jälkeen jutellaan vielä läpi ajankohtaiset kilpailut, joita tällä kertaa on inhimillinen määrä, sekä myös ajankohtaiset modit käydään läpi, jos vaikka tällä kertaa jäisi niillekin aikaa. Kokoonpano on tänään muuttuva, sillä historiaosuudessa vakiojuonteista ovat paikalla minä sekä Onni Keronen, ja Janne Laahanen taas liittyy mukaan käsittelemään ajankohtaisia kilpailuja sekä ajankohtaisia modeja. Mutta ei siinä vielä kaikki. Nimittäin historian muistelun avuksi me ollaan tänään saatu vieraaksi 2 RPR-veteraania, ja esitelläänpä heidät sitten seuraavaksi. Heitin kolikkoa ja arvoin esittelyjärjestyksen, ja ensimmäiseksi valikoitui RPR-veteraani nimeltä Riku Martikainen, joka tuloslistoilta usein niiden kärjestä löytyy nimellä Mr. Riku 96. Joten tervetuloa, Riku. Kiitos, hienoa olla täällä. No niin, haluatko alkuun kertoa ihan jotain perusasioita itsestäsi, ennen kuin saat sitten kertoa omaa historiaa RPR:n ja muidenkin ajopelejen ja simulaattorien parista? Joo, no mä oon 22-vuotias ja Lahdessa asun, että siinä on varmaan nämä perinteiset. No niin. Perinteiset kysymykset, nämä vastaukset. Joo, ei siinä, ja lähdetään sitten käymään vaikka ihan taidettiin viimeksi mennä, kun meidän tekijät esiteltiin siinä järjestyksessä, joka puhuttiin vähän RPR:stä ja sitten muistakin ajopeleistä ja ehkä muistakin moottoriurheilusta siihen loppuun, niin jos mennään jotakunkin samalla kaavalla, eli mikä on oma historia RPR:n parissa? Milloin muistat, että olet ensimmäisen kerran RPR:ää ajanut? Siitä on varmaan joku 10 vuotta. 2011 on ollut vuosi, ja mä oon ekan kerran RPR:ää pelannut PS2:lla. Mä ostin sen silloin aikoinaan käytettynä, ja se ei oikein silloin vakuuttanut. Se vähän jäi sitten, ja no sitten oikeastaan vuosi myöhemmin, niin frendi, hänellä on, tai oli RPR niin kuin asennettuna tietokoneelle, ja siihen oli siihen aikaan tuo niin kuin RSRPR oli niin kuin asennettu, ja nämä kaikki sydämit, ja silloin pääsin hänen luonaan sitä testaamaan, ja silloin niin kuin oikeastaan ensimmäisen niin kuin kerran niin kuin vakuutun RPR:stä, että tämä on ihan hyvä peli. Sitten sen jälkeen niin vakuutuin siitä sen verran, että asensin sen niin kuin omallekin koneelle, ja oikeastaan 2012 vuodesta sitten on niin kuin ajanut vähemmän tai enemmän aktiivisesti. Meni ehkä hieman, tai en ajatellut täysin loppuun tätä jakson alkua,
sanotaan nyt niinkin, että totta kai siellä jo Ontsakin saa olla äänessä, ja myös jos toisella vieraalla on jotain kysyttävää tai kommentoimaa tähän, ennen kuin hänet sitten esitellään tarkemmin, niin kommentoikaa vaan totta kai, ja kyselkää jo meidän ensimmäiseltä Rikultamme asioita. Muistatko sitten jotain ensimmäisiä isompia tai mikä on ollut sulle tärkeimpiä kilpailuja tai sarjoja, mitä enemmän ehkä tosissaan ajanut RPR:n parissa? Ensimmäisiä isompia. Hmm. Varmaan ensimmäinen sellainen suomalaisten järjestämä ralli, niin mä veikkaan, että se on varmasti ollut Rontin järjestämä, eli tämä Vauhtimurojen yksi näistä ylläpitäjistä, niin hänen järjestämä tämä tämmöinen niin perinteinen jouluralli, mikä silloin oli, niin se oli ensimmäinen, mikä tuli ajettua, ja vuosi oli muistaakseni 2013 olisiko ollut. Okay. Se oli niin kuin oikeastaan ensimmäinen semmoinen suomalaisen järjestämä kilpailu, mihin olen itse osallistunut. Mm. Ja sen jälkeen on tullut vähän menestystäkin, muistatko luotella jotain niin ehkä isompia tai tärkeimpiä menestyksiä, mitä on tullut? No onhan noita muutama tietysti, että et onhan siellä muutama kuukausi rallien mestaruus. Ja, kyllä. Ja sitten oli tämä kaikkien aikojen rallisarja, kahtena kautena siinäkin mestari. Mm. Ja mitähän muita oli vielä. Sitten oli myöskin kuukausiralleissa, kun oli tämä etuvetosarja, oli silloin joskus niin semmoinen niin minisarja. Niin, sekin tuli muistaakseni voitettua, jos en ihan väärin muista. Ja joo, mä koitin just kanssa muistella, mutta siinä ongelma se, että hyvin usein kävi niin, että sä voitit ja mä olin sit siinä joko toinen tai kolmas, niin ne ei tavallaan ole jäänyt mulle niin mieleen, kun ne ei ollut niin tärkeää, kun mä oon aina hävinnyt sulle. Niin on vaikea muistaa niin tarkkaan, mutta onko sit, muistatko vielä jotain? Sä et ole ihan niin paljon ajanut noita kansainvälisiä sarjoja ehkä mitä kotimaisia. En ole. Onko siihen ollut joku syy? Vai onko vaan kotimaa ollut niin kuin tärkeämpi, että haluat kilpailla ja antaa sen oman panoksesi tänne niin kuin kotimaan yhteisölle? No se vähän riippuu siitäkin, että mitenkä noita sarjoja on niin kuin samaan aikaan. Et mä en ihan hirveästi tykkää siitä, että on niin kuin montaa sarjaa niin kuin samaan aikaan käynnissä. Mm. Koska sitten niin kuin niin ei kerkeä hirveästi panostamaakaan silleen. Niin mä tiedän niin jotenkin. Se on sitten aina niin kuin kallistunut siihen, kun on ollut useampi vaihtoehto, niin on sitten kuitenkin lähtenyt tähän niin kuin suomalaiseen niin kuin sarjaan niin kuin mukaan sitten enemmän kuin että johonkin ulkomaiseen. Mä en oikein tiedä. Ei. Et niihin ei vaan tule silleen niin kuin hirveästi panostettua. Ja saattaa ehkä osittain johtua siitä, että PRC nyt on semmoinen ulkomainen, niin siinä rallit on aika pitkiä silleen, että niinkin valmistautuminen, niin sekin tietysti voi vaikuttaa asiaan, että joo, ymmärrän kyllä. Ymmärrän hyvin tuo itse nyt. Vähän vaikea selittää. Niin, tälle kaudelle niin ehkä vähän liikaa sarjoja, niin meinaa olla kiire. Ei siitä oikein mitään hyötyä. Sarjat kärsii ja sitten ei ole niin hauska ajakkaan. Jostain ihan out of the box muista, että jonain, mä en muista mikä vuosi se on ollut, olisiko ollut 17 tai 18, niin olit niinku VRC Walesissa, taisi olla yleiskisan 4 tai jotain vastaavaa, että se niinku vauhti riittää kansainväliselläkin tasolla ihan niinku mainiosti, mutta sit se jää niinku, ne on niitä yksittäisiä kisoja, että ei ole silleen semmoinen kuin itselle on jäänyt. Joo, että kyllä sitten melkein, jos pitäisi ruveta ajamaan tyyli jotain VRC:tä, niin kyllä mä sanoisin, että sitten ajaa pelkästään sitä, ettei mitään muuta. Mm. Että niin kuin, kun ei ole niin kuin aikaa, niin kuin silleen kuitenkaan loppupelejä sijaa niin kuin hirveästi niin kuin moneen sarjaan niin kuin panostaa, niin sitten haluaisi niin kuitenkin niin kuin panostaa, niin on pakko tehtävä sitten semmoinen kompromissi, että ajaa sitten vaan ehkä korkeintaan muutamaa sarjaa. Että Ja siitähän ei, siitähän ei ole kyllä todellakaan jo ollut kysymys, etteikö vauhti riittäisi, koska just ne
yksittäiset visititkin, mitä olet tehnyt. Vaikka nyt ehkä tuoreen kansainvälinen visitti, onko tämän kauden klassikkapi siihen Arctic Ralliin vai millä nimellä se siellä olikaan. Eikö se sieltä voitto tullut? Sieltä tuli voitto, juu. Että miten taas näitä yksittäisiä kilpailuja. Mm, tuli mieleen tuosta, kun sanoit, että ei aikaa kuitenkaan rajattomasti käytössä, niin kuinka paljon sä sitten näet niin kuin vaivaa, kuinka paljon sä käytät aikaa valmistautumiseen ja auton säätötyöhön ja teetkö sä itse nuotit ja minkälainen sun valmistautuminen on niihin kisoihin, mitkä sä sitten lähdet tosissaan ajaa? No veikkaan, että suuri osa ajasta niin ne menee auton säätöihin. Mm. Ja tietysti kun RPR on pelannut jo sen verran pitkään, niin pätkiä muistaa aika hyvin silleen ulkoa. Mm. Niin mä en ole ihan hirveästi tuohon nuotitukseen silleen niin kuin perehtynyt, että mennään aika lailla muistin kautta noin pätkät aina. Okei. Sitten jos tulee tietysti uusia pätkiä, niin niitä sitten joutuu muutaman kerran käymään niin kuin läpi, mutta en mä tiedä, mä en ole tuohon nuotitukseen, niin mä en ole siihen niin paljon niin kuin perehtynyt, että mä en oikeastaan niin nuotita noita pätkiä ollenkaan. Mä menen ihan vakio nuoteella. Eli en tiedä, pitääkö tässä olla kauhussa, että jos sä alkaisit vielä nuotittaa, niin vaikka se kuinka paljon se mulle lisäisi varmuutta ja vauhtia, niin jos se sama laitetaan sulle, niin mä veikkaan, kun mullakin on kuitenkin ollut semmoisia kilpailuja, niin kuin tuossa noin, että on ollut vauhti hyvää, mutta sitten on tullut niin kuin yleensä joku virhe ja sitten se on jäänyt siihen ja yleensä se virhe on johtunut justiin siitä, että tulee paikka vähän silmille. Jep, ja se on niin kuin ihan tutullakin pätkällä. Melkein joskus tuntuu, että jopa jossain niin kuin Sirdon headissä itselleni, minkä on ajanut varmaan tuhansia kertoja. Niin kun sulla vaan on se nuotti siinä tukemassa, niin jotenkin se helpottaa sitä, miten sä haet linjan ja jarrupaikoin, kun se, niin kun se vaan muistuttaa sulla etukäteen se, että mikälainen se tie tarkalleen ottaen siellä on. Kyllä siellä, en tiedä, onko sitten valitettavasti voisi löytyä vielä lisää vauhtia. Ei sun kannalta valitettavasti, mutta ehkä meidän muiden sitten. Niin, ei voi tietää. Jeps. Mites sitten muut ajopelit? Onko tullut ajeltua ja pelailtua muuta kuin RPR? No kyllähän noit tulee, tai on tullut pelailtua aika paljon kaiken näköistä. Aika paljon vaihtelee. Mitä mä voisin sanoa tähän esimerkiksi? No ei välttämättä tarvitse sanoa mitään, jos et ole. Niin. niin. Kaiken näköisiä pelejä. No tietokoneen lähinnä tulee. Että kyllä mua tuosta vielä Pleikkari 2 löytyy, että kyllä silläkin tulee tietysti silloin tällöinkin niin pelattu jotain vanhaa VRC:tä. Okei, tehdään niin kuin tänä päivänäkin. Kyllä, kyllä. No niin. Ei ole vaan sieltä niin kuin, tai niin kuin itsellä, että ennen ajeli vähän kaiken näköisiä ja nykyään se on sitten vaan RPR. Jees. Niin. Mites sitten ihan tämä in real life motorsportti? Ootko ajanut koskaan itse ja ootko minkä tason moottoriurheilufani? No kyllä niin kuin ralli ja formula on tullut seurattu ihan pienestä asti, että kyllähän tulee seurattua kyllä ihan aktiivisesti. Ja niin kuin karttiinkin on itse tullut sitten myöskin ajettua. Okay. Niin kuin ajettua, että lähinnä noita pienempiä niin kuin kilpailuja on tullut niin kuin ajettua, että tässä kun Lahdessa kun asuu, niin Lahden FK kerro, niin se niin kuin järjestää tuommoisia pieniä kilpailuja tuolla, niin niitä on tullut aikoinaan niin kuin ajettua. Ja sitten myöskin kun Lahdessa oli 2015 SM-kilpailut, niin niinkin on tullut osallistuttua. Okei, onko se jätetty minkälaisia sijoituksia? No, ei mitään hirveä semmoisia mainitsemisen arvoisia tietysti, mutta se oli kaksipäiväinen kilpailuhan se oli silloin ja meitä oli 15 kuljettajaa silloin, niin olinko muistaakseni lauantaina olin tyyliin joku, olisinko ollut 10. ja sunnuntaina olin 7. Okei. Ei mitään. Mutta se nyt meni muutenkin, kun ensimmäinen tolleen vähän suurempi kilpailu, niin siellä oli vähän kaikenlaista säätämistä silloin just viikonloppuna. Ja
Ja niin kuin alkuerät meni ihan niin kuin oikeastaan niin kuin jokainen vähän penkin alle, että sen takia tuli sitten vähän huonompi lähtöruutu sitten itse finaalilähtöön, että et oikeastaan molemmista sekä lauantain että sunnuntain finaalista niin lähdin viimeisestä ruudusta. Ja meitä siis oli se 15 autoa siinä mukana, että kyllä sieltä noustiin, mutta että vähän meni perseelleen silloin, näin niin kuin suoraan sanottuna. Onko mitä ajatuksia, haluaisitko ajaa jotain tulevaisuudessa vielä? Kyllä, tuossa on käynyt mielessä, että olisi niin kuin hauska justi ajaa kyllä niin kuin kilpaa vielä ihan oikeassa elämässä, että täytyisi vaan saada rahaa jostain ekana, niin sitten. Niin sehän se monella on. Kyllä. Jep. Ja ilmeisesti yhden kerran ainakin tiedän, että olet ollut penkalla tuota vauhtimurojen syövereistä, joskus siitä aina muistutellaan. Mutta joo, noin muuten, niin tuleeko käytyä paljon katsomassa? No, eipä oikeastaan. Et tietysti kun Lahdessa, kun on aina vuosittain tämä historikralli, niin silloin on käynyt muutaman kerran kyllä katsomassa sitäkin. Että, mutta Nesterallia pääasiassa on käynyt katsoa penkalta. Että, no niin. Et, 2004 vuodesta on melkein jokaisena. 2012 on ollut semmoinen vuosi, milloin mä en ole ollut katsomassa, mutta muuten on ollut. Okei. Okay. Sieltä asti niin kuin, katsomassa niin kuin, jokaisena vuonna. No niin, meillä on sitten hyvin samanlainen Nesterallin historia tuon suhteen. Itse kanssa joskus silloin 2003-2004 ekan kerran ollut. Ja sen jälkeen ei ole välistä jäänyt muuta kuin nyt tuo koronavuosi, mutta ei sitä voi oikein laskea väliin jäämiseksi. Jep. Täällä on kysymys tullut meidän juontajalta, joka liittyy lähetykseen myöhemmin, että nähdäänkö Martikainen No Press 48 rallissa? Mitäs autoja siellä on? Mä en ole saanut katsoa. Vahva aloitus tähän, että nähdäänkö se. Siellähän on B-ryhmän pösö, sitten on Audi, joo, se pidempi Audi, ei sitä, joo, Sport Quattroa, ja sitten taisi olla molemmat Porschet, ne takavetoiset vanhat. Sitten oliko molemmat Opelit vai vaan Manta? Molemmat. Joo. Eikö ole Fordeja? Ei tajaa olla. Oliko se siinä? Täytyy harkita asiaa. Jep. Mutta joo, ei valitettavasti ole Fordeja siinä. Voi harmi. Askon alla olet kuulemma ollut ainakin Jukon puoplassa mukana. Kyllä, silloin tuli oltua siellä sillä mukana. Ja sieltäkin taas voitto tulla siitä luokasta, jos on ihan väärin muista. Joo, itse en. Olin silloin eri luokassa, niin en muista sitä. joo, onko vielä jotain, mitä haluat tuoda itsestäsi esille, tai onko Onsalla tai toisella Rikulla jotain, mitä haluaa Rikulta kysyä? Hiljasta on. Ei, hiljasta on. No niin. No sen nyt voi tietysti sanoa, että Rigun on kerran livenä nähnyt tuolla Nesterallissa, oltiin kahtumassa noita, kyllä, ESM-finaaleja 2019, ja oli ihan hauskat meiningit siellä. Sellainen kysymys, joo, ehtii vielä Rikulle tulla Copliner 81, että millaisella setupilla herra Martikainen ajaa RPR:ää, ratit ja polkimet, ja onko kunnon penkkiä vai ihan mennäänkö koulupöydän reunalla? Ei ihan koulupöydän reunalla mennä, että tietysti tässä löytyy ihan tämmöinen perinteinen työpöytä, ja sitten löytyy pelituolia tästä, ja siis ihan tämmöinen niin kuin toimistopelituoli, ettei ole mikään tuollainen play sitten, vaan ihan tämmöinen ihan niin kuin peruspelituoli. Ja sitten, no, ratti sitten on Fanatecin CSV2-puolikas. Rimminä on Fanatecin VRC CSL. Ja sitten löytyy Fanatecin H-kaavio vaihteesta tästä, ja Fanatecin V3-polkimet löytyy. No niin. Fanatecia koko setti. Ja käkkäri löytyy myös. Siellä ihan kunnon setit ja sitten rattipoliosasto.
Kyllä. Mäkin ajoin aika pitkään G27:lla, että mähän tuossa viime joulukuussa hommasin nää okay. Vähän uudempaa. Menikö autaa, kuinka kauan että... tottua? Ei mennyt oikeastaan kauaa. Aika hyvin pääsi sisällä. Okei, kun itse on ollut ihan pulassa, kun tuossa on vaihtunut näitä välineitä. Tuntuu, että niin kuin tosi vaikea, mutta se on varmasti sitten vähän henkilökohtaista. Lisäkysymys tulee, ajatko H-kaaviolla, jos autossa on H-kaavio? Kyllä, ehdottomasti. Okei. Ja sitten tulee myös kysymys, että mitä on missannut? Rotjonen kysyy, ja oot missannut alkuspiikin ja koko rikun esittelyn. Mutta ne on YouTube sitten jo tänä iltana varmastikin. Joo, jos ei ole enää kysymyksiä eikä chattiinkään tuu Martikaiselle kysymyksiä, niin siirrytään meidän toiseen vieraaseen, eli Riku ei suinkaan ole ainoa vieraamme tänään, eikä myöskään ainoa RPR-veteraani tai edes ainoa Riku, sillä todella pitkä historia RPR:n parissa oma myös mies nimeltä Riku Alanko, joka tunnetaan nimellä Takaruskee. Ja tervetuloa Riku, ja heti samat sanat alkuun, että kerro jotain perusasioita itsestäsi, jos siltä tuntuu, ennen kuin sitten perehytään sun RPR- ja ajopelitaustaan. Joo, terve vaan. Nykyään asun Lahdessa, on 28-vuotias opiskelija, ja hyvin paljon niin kuin pelien parissa tulee viihdyttyä. Ei oikein muuta tähän alkuun. Okei. Okay. Ja siirrytään sitten RPR:ään siitä suoraan, niin mennään samalla kaavalla jotakuinkin. Milloin ensimmäisen kerran olet ajanut RPR:ään? No loppujen lopuksi mähän olen aika niin kuin nuori tässä RPR:n parissa, että 2014 on niin kuin mulla se ensimmäinen kerta RPR. Okei. Oliko se, ostitko jo silloin tai hankitko peli itsellesi vai oliko se vaan joku kokeilu jossain? No, mä löysin niin kuin YouTubesta videon, missä oli niin, Suominuoteista ja joku RPR:n pätkä, mitä joku ajoi siinä, ja sitä kautta sitten tutustuin ja löysin Vauhtimuro-yhteisön ja muut. No niin. Ootko siitä asti ajanut, alkoiko se heti niin kuin silleen, että aloit ajamaan paljon vai oliko se alkuun ihan vain satunnaista ajelua? Joo, alku oli aika paljonkin ja siis mullahan ei ollut aluksi edes rattia ja polkimia, että mä pleikkarin ohjaamella, kun halusin vaan päästä ajamaan tai pelaamaan. Aluksi oli paljon ja miten sitten se on siitä määrällisesti kehittynyt? Onko se jatkunut koko ajan paljolla ja kuinka paljon sitten esiin tulee tänä päivänä ajettua? Kyllä se nykyään on vähentynyt kyllä valitettavasti ja tossa, että niinku ei vaan aina ole aikaa ja motivaatiota lähteä ajamaan. Mm. Mutta aikaisemmin tuli noihin sarjoihin osallistuttua kyllä ahkerasti. Joo, mä kans muistelen just, että niinku silloin ennen tai on niinku, sun nimi on tutumpi jotenkin sieltä niinku muutama vuosi sitten verrattuna sit, kun itse on antanut tämän suurimman panostuksen tähän viime vuosiin, niin ei ole niin paljon näkynyt enää tuolla justiin kilpakentillä sitten. Joo, nykyään tämä on semmoista satunnaista omaksi huvikseen enemmän ajelua, mutta nautinnollista silti. Niin, se voi jopa olla, että se nautinto siitä kasvaa, kun määrä vähenee ja ajelee vaan vähän rennommin. Miten sitten muut ajopelit? Niitä vissiin tulee tänäänkin päivänä jonkun verran kautta simulaattoreita ajettua. No joo, e-racingihän on niin kuin tavallaan se toinen, mitä tulee sitten ajettua harrastuksena. Mutta nuorempana sitten Colin McRaeita ja näitä on tullut kyllä hakattua pleikkarilla. Ja... onko se iRacing tällä hetkellä, niin miten sen kysyisi, kuinka vakavasti siellä kilpailit, tai kuinka tosissaan ehkä oikeampi sana? No ei kyllä tule kovinkaan vakavikseen, että se on enemmänkin semmoista taas niin kuin omakseen huvikseen ajelua. Ei tule paljon kisoihin osallistuttua. Joo, täällä muistellaan chatissa meidän juontajien toimesta. Joku vuosi olet ajanut VRC:ssä favoritilla järkkykovan sijoituksen. Muistellaan, että olisi ollut Puola osakilpailu, muistatko tapausta? No, favorittahan ainakin mulla ihan niin kuin suosikkiautoista, se on ihan hyvin todennäköistä, ja varmaan kun Puolassa ollut, niin ollut ihan
hitomoinen kelikin, että se on ihan mahdollista kyllä, että sieltä löytyy jotain tämmöisiä sijoituksia. Nyt kun tuli puheeksi, niin itse kanssa muistan, että on monesti sut favoritilla nimenomaan nähty. Kysytään sulta nyt tähän ihan tuossa ollut hyvä kysymys ehkä meille juontajillekin silloin, kun meitä esiteltiin, että minkälaisella setupilla tulee ajettua nytten RPR ja muitakin simuja, mitä tulee ajettua, rattia, poljinta ja niin edelleen. Joo, mä tuossa pari vuotta sitten hommasin Obuto Ozone ajopenkin ja mulla on siihen triplat 24-tuumaset ja sitten siihen ihan oma ajotietokone, että mulla on tavallaan niin kuin tämä käyttötietokone ja ajotietokone sitten erikseen. Ja rattina on sitten Thrustmasterin T300 ja vaihekeppinä on G27 keppi ja sitten nyt viimeisimpänä mitä on päivittänyt, niin Fanatecin V2 polkimet löytyy. No niin. Ei sielläkään tarvi ihan hirveästi laitteistolla hävetä. IRL Motorsport, ootko minkä tason Motorsport-fani? Siis tulee seurattua kaikki nämä rallit, MM-rallit ja formulat niin kuin ihan aktiivisesti, että ne on niin kuin aina, varsinkin formulat, niin tulee niin kuin vaan pakko päästä aina seuraa TV:stä, kun tulee kisat ja aikaajot. Vuoden mittaa tulee käytysti ihan penkallakin katsomassa aina muutamia ralleja. No niin. Ja ilmeisesti huomenna koittaa seuraava täällä Korpilahdella. Joo, kyllähän sitä pitäisi lähteä aamusella sinne päin katselemaan. Tai voisi sanoa täällä Korpilahdella, en minäkään siellä, mutta niin lähellä jo. Jyväskylän seudulla, sanotaan näin. Menee oikein. Joo, onko muilla kysyttävää Rikulta? Mä en tiedä, kuinka teitä pitäisi nyt sanoa, kun molempien nimi on Riku. Sanotaanko me Riku G:llä ja Riku K:lla? Ehkä se tässä jotenkin hahmottuu sitten jaksoa edetessä. Sanot vaan sukunimilläni. Sekin voi olla armeijatyyliin. Kyllä. Jos ei Alangolta ole tuota niin enempää sitten kysyttävää, eikä chatissakään näytä olla, niin mä luulen, että me voitaisiin siirtyä sitten hiljalleen tähän meidän, eipä siirrytäkään, koska kysymys saapuu juuri ajoissa, eli onko Riku A viime aikana ajanut RPR-sarjoja? No kyllähän mä tuohon FRC-sarjaan ainakin alussa niin kun osallistuin ja ajelin, mutta nyt kun on ollut kouluhommia ja nyt työhommia, niin joutuu kyllä niin kuin jättämään kesken ihan hyvin niin kuin vähemmälle kaikki, että ei vaan pystynyt. Ja ylipäätään tässä niin kuin nyt jäänyt noita sarjoja vähemmälle, että se on sitä omakseen huvikseen ajelua ja siitä ainakin mä tykkään. No niin, se on pääasia, että löytää sen, mistä itse tykkää. Ja sehän niin kuin, tietysti itsekin on just tosi paljon ajanut viime vuosina kilpaa, mutta ei sitä niin kuin ymmärräkään, että kuinka paljon RPR voi antaa kaikkea muutenkin kuin pelkää sitä kilpaa ajamista. Meille tulee vielä sama kysymys kuin Martikaiselle, eli No Press 48-Hours-rallista. En tiedä, miksi mä sanoin sen 48 tuohon suomeksi, mutta sanoinpa taas, ootko osallistumassa? Täytyy kyllä sanoa, että tuskin, tai no en ole osallistumassa, en mä edes tiedä milloin se ajetaan, koska nyt tää kesä nyt on niin buukattuna tässä, että ei pysty niin kuin nyt ajattelemaan semmosia. Joo. Kuulostaa sille, että voi olla, ettei Alankoa siellä nähdä. Täällä tulee lisää kysymyksiä molemmille. Teettekö itse kaikki nuotit ja säädöt? Martikainenhan siihen jo vastasi. Näkee paljonkin aikaa säätöjen tekemiseen ja nuotteja ei tee itse. Mites Alanko? Muutamia korjauksia, mutta en mä niinku sen kummoisemmin ainakaan niin nuotteja lähde tekemään ja säädöistä sen verran, että ihan orkiksella tulee ajettua. Okei. No niin. Nyt on molemmat Rikut esitelty. Ja niin vielähän tulee kysymyksiä lisää. Aina kun mä alan sanoa, että no niin, niin tulee lisää. Eli mikä on Rakekuit Racing? Molemmat saa vastata. No joo, Rakekuit Racing, siis sehän on ylipäätään niin kuin
tämmöinen niin kuin ralli kautta simulaattoritiimi. Mm. Me molemmat Martikasen kanssa kuulutaan siihen. Sehän on tuossa niin kuin 2017 noin perustettu tämmöinen porukka. Onko Martikaisella kommentti? Näinhän se on. Eihän siinä mitään. Ja RQR:stä myös vielä sen verran, että se ei suinkaan ole niinku pelkkä se, että me niinku tiiminä ajettaisiin, vaan meillä on myös vaikka niinku, nämä nyt nämä Suomen rallitkin, niin me ollaan RQR-porukalla kierretty, että tämmöistä muutenkin semmoista niinku yhdessä tekemistä. Ralliyhteisö. Mm. Kyllä. Ketäs kerrotaan nyt ne vielä siihen, tai tähän samaan yhteyteen, niin RQR Racing, mitä se, keitä se sisältää teidän lisäksi? No minä, sitten tietysti Raipe ja Palvaila ja Uiski ilmeisesti on tässä skenessä mukana. Että. Niin, Raipe on siis yksi lisänimi rakkaalle lapselle Riku Alangolle. Juu, kyllä. Ja mainitaan nyt sitten tuohon vielä kuitenkin Rontti, että kyllähänkin on niin kuin siinä mukana ajelemassa ollut. No niin. Kysymyksiä satelee. Olisiko joskus mahdollista saada esim. Martikaisen säädöt julkiseen jakoon? Ei taida olla ollut. Ei ole jo ollut. Kyllähän niitä voi tietysti koittaa tehdä, mutta mä sitten teen ne täysin niin kuin sen mukaan, niin kuin mitä mä itse tunnen. Mm. Ja, niin kuin, ja no niin kuin, mä teen niin kuin säädöt silleen, että ne on niin kuin mulle just sopivat, että tota, ne voi olla sitten semmoiset, että ne ei kaikille sovi, mutta voi minä joskus ne jakaa, jos joku haluaa, että kyllä se ei, melkein, ole, ei ole ongelma. Kyllä melkein noissa säädöissä on silleen, itse justiin, vaikka niin Jannen kanssa tehtiin viime vuonna VRC:ssä aika paljon yhteistyötä, että Janne ajoi mun säädöillä ja oli just vähän keskustelua siitä, kun itsellä on hyvin aggressiivinen ajotyyli ja Janne halusi ajaa pehmeämmin, niin se, mä tein tosi jäykän auton, että se toimii sillä aggressiivisella tyyliä. Mä saan siitä jäykästä jousituksesta kuitenkin pitoa, kun mä paiskan sen niin kovaa, että sinne tulee riittävät kompressiot ja muut. Mutta sitten taas Jannelle se ei välttämättä toimi niin hyvin, niin ne on aina ne on silleen vähän henkilökohtaisia juttuja nuo säädöt. Kyllä mä luulen, että se jokainen vähänkin enemmän ajanut ainakin ymmärtää, että ei tuskin siitä kukaan hernettä vetää, jos nyt sun säädöt ei hänelle sitten toimiskaan. Niin, kyllä. Täytyy katsoa, jos joskus saa joku autoa tehtyä jonkinlaiset säädöt, niin tämä voi sitten niinku jakaa. Mm. Sekin tietysti on tossa. Tuossa ainakin itsellä on silleen, että kun noita säätöjä tekee autoa, niin siinä tulee väkisinkin semmoinen fiilis, että ne ei ole ihan hyvät, että vielä pitäisi jostain niin kuin säätää pikkasen vielä. Että kun nyt niin kuin vähän veikkaisin näin, että jos mä jaan jotkut säädöt niin kuin julkiseen jakoon, niin siinä tulee väkisinkin vähän sen jälkeen, kun mä oon ne säädöt julkaissut, niin tulee semmoinen fiilis, että nämä voisi olla vielä paremmat. Jep, no siinä tulee semmoinen fiilis. Siis todella tuttu tunne. Ja just nyt esim. Minä keiden kuskin kautta tehnyt jotain yhteistyötä tai jakanut niille säätöjä kokeiltavaksi tai jotain tällaista, niin on tyyli, että se eventti, minkä he ajaa, on vaikka sunnuntaina, niin mä lähetän tiistaina jotain. Sitten tulee keskiviikkona kaksi versioa ja perjantaina vielä pari. Niin. Sitten sen jälkeen, kun on ajanut, niin mä sanoin vielä, että ei hitsi, mä katsoin replaystä, että toi perä menee ihan pikkaselleen nopeasti alas. Että pitää vielä katsoa, että hoidaanko mä sen niinku perästä sisävaimennuksella vai kallistuksen vakailla kuntoon. Että se on, ymmärrän hyvin ton tunteen, mitkä siihen säätötyöhön liittyy. Joo, että siinähän se vähän on sitten, että ei voi taata, että ne on hyvät säädöt. Ei, ja aina ne tulee muuttumaan, mutta edes itselleen. Niin, sekin. Ja sitten just kun hommat tuosta vähän uudenlaisen jarrupolkimen, niin se vaikuttaa heti vähän siihen, miltä se auto tuntuu, ja sitten on taas kaikki uusiksi. Kyllä ne niin kuin paljon elää, varsinkin nämä uudet autot. Ehkä joku vanhempi auto pysyy vähän enemmän niissä samoissa uomissaan, kun niissä on vähempi säädettävää. Mutta se nyt ei varsinaisesti ollut tämän jakson aihe, ja jottei tässä käy kuin edellisen jakson ITR-esittelyssä, niin ehkä siirrymme nytten RPR:n historiaan ja kehitykseen. Ja niin, me käydään RPR-historiaa ja kehitystä läpi pääosin suomalaisten näkökulmasta muistellen ja kerraten sitä historian kaarta, jota meistä kukin on ollut todistamassa Suomi-yhteisön mukana.
Ja RPR:hän on kulkenut ties minkälaisia polkuja. Ja suomalaisten suosiossa on ollut aina vain osa niistä kaikista mahdollisista modeista ynnä muista, jota on vuosien saatossa nähnyt. Mutta tämä, eikä varmaan seuraavakaan podcast riittäisi, jos me ihan kaikki ne sivuhaaroineen ruvettaisiin perkaamaan koko RPR:n historia läpi. Ja sitten toisaalta onhan Suomi kenties maailman johtava RPR-maa, ainakin tällä hetkellä melkein jokaisella mittarilla mitattuna. Ja sitten podcastin kuulijakuntakin tulee Suomesta, tai ainakin ketkä tästä jotain ymmärtää, niin sinivalkoisten lasien läpiluotu näkökulma aiheeseen lienee ihan hyvästä. Ja ihan jokaista modia niistäkään, mitä me tässä tänään muistellaan, niin ei voi käsitellä ihan kauhean tarkkaan. Ensinnäkin ajanpuutteen vuoksi, ja toisekseen tietyistä modeista tai muista kehitysaskelista on tulossa aivan oma jaksonsa myöhemmin, jota ei myöskään sit syödä sisältöä niistä. Et lähinnä käydään niin kun kronologisesti, että mitä on tullut ja milloinkin, mutta ei välttämättä pureuduta ihan kauheasti siihen, että mitä ne yksittäiset kehitysaskeleet sit oikeasti on ollut. Jep. Aloitetaan vuodesta 2004. Silloin tapahtui semmoinen asia, että Richard Pönsralli julkaistiin. Mitä? Muistaako kukaan, että olisi heti silloin kuullut RPR:stä yhtään mitään? Tuossa kävi haastattelussa ilmi ne ajat, milloin te olette ensimmäisen kerran ajanut. Mutta muistatteko mitään tuolta niin kuin 2004 vuodelta, kun RPR on julkaistu? No, en mä usko. En mä muista, että olisin välttämättä silloin siitä, kun on mitään kuullut, että on kuitenkin ollut sen verran pieni vielä, että niin. En ole silleen pieni, mutta mä aika nuorena muistan, että on kuullut ton nimen kuitenkin, mutta peliä en ole kuitenkaan sitten testannut kuin joku 10 vuotta sitten ekan kerran. Joo, mäkin en edes ole varma, oliko meille niinku tietokonetta tuolla, että olisi niinku voinut sitä jostain saa niinku korviinsa, saati ajaa. Niinpä. Pleikkari toki silloin oli. Tuliko se heti pleikkarille samana vuonna vai tuliko se myöhemmin se pleikkariversio? Tuli muistaakseni, tämä kävi itse Wikipediasta asiasta lukemasta, niin se tuli käsittääkseni samaan aikaan niin kuin ihan joka alustalle, missä sitä tuli. Eli pleikkari ja sitten oli ensimmäinen Xbox ja sitten oli Ai se oli Xboxille myös? Kyllä, ja sitten oli PClle ja sitten itse asiassa semmoinen hauska fakta, että se julkaistiin myöskin jollakin käsikonsolille. Okei. Mikä on melko mielenkiintoinen ajatus itsessään, mutta No joo. Mulla itsellä semmoinen, kun mä olin silloin 2004 niin kuin itse ala-asteen aikaa, ja mulla niin kuin kaveri jotenkin puhui Richard Spencerallista, jotenkin sanoi, että sinänsä on, niin kuin, se on tosi vaikea peli, ja siinä on oikeasti niin kuin, tosi hyvä kuski, että pääsee edes pätkän maaliin, ja niin kuin, tällaisia muistikuvia mulla on, mutta ei ole tullut siinä kohtaa ajattua kuitenkaan. Joo, mulla on jotenkin itsellä vähän samanlainen muistikuva, että sitä niin kuin, niin kuin, jopa vähän kritisoitiin siitä, että se on niin kuin, tosi hankala peli, ja niin kuin, siihen aikaan suosiossa oli vähän semmoista arcadeimmat rallipelit, just esim. VRC, mitä tuossa aikaisemmin mainittiin, Colin McRae-ralli, ja nehän ei nyt niin kuin ajotuntumalta ollut niin kuin ihan samaa tasoa, että jos jollain pleikkarin padilla rupeaa sitten RPR ajamaan, niin se ei tosiaankaan ollut mitenkään helppoa. Ihan kauhea kokemus kyllä. No, eihän se nykypäivänäkään ole helppoa verrattuna sitten vaikka johonkin muihin ajopeleihin tai rallipeleihin. Joo, itse kanssa tosi vaikea muistaa, niin kuin, että mistä tai mitä kautta, mutta muistan sen just, että niin kuin kuuli tai luki jostain, että se on, niin kuin, se on vaikea ja se on se realistinen. Mutta ne on niitä vuosia, että me ei olla lähelläkään kyllä 2004 vielä siinä, että ehkä niistä puhutaan enemmän sitten, kun ne tässä tulee ajankohtaiseksi. Otetaan pari kysymystä tähän väliin tai kommenttia. Täällä on Toni Harsia ajanut kanssa joskus silloin RPR aikana, kun peli ilmestyi. Ja sitten vahingossa tuossa törmäsi sitten vuosi sitten uudestaan.
kuuntelee siellä. Mielenkiinnolla, miten se on siinä sitten kehittynyt näiden kertojen välissä. Ja sitten Martikaiselle kysymys, tuleeko nimen 96, Mr. Riku 98, niin tuleeko se just syntymävuodesta? Se tulee syntymävuodesta, joo. Että kyllä tähän niin kuin nimeenkin liittyy pianmuotoinen story, mutta... No kerroko mä sen nyt tässä? Kyllä, tässä saa kertoa ihan kaikki. No niin, joo. Mä koitan kertoa nopeasti. Tähän meikäläisen nickname, niin tähän syntyi yläasteella. Oli silloin tietotekniikan tuntija. Ja meillä oli tarkoitus tehdä Movie Makerillä video, sitten sen jälkeen julkaista se YouTubessa. Ja silloin, jos ei ollut YouTube-tiliä, YouTube-tiliä ollut, niin se piti sitten luoda. Ja mä sitten, kun mulla sitä niinku tiliä ei ollut, niin silloin se piti sitten luoda. Ja mä sitten mietin, että mikä olisi semmoinen mahdollisimman stereotyyppinen YouTube-nickname. Niin ensimmäisenä niin tietysti Mister tuohon keulille ja sitten sen jälkeen tyyli joku niin etunimi tuohon seuraavaksi tuohon Misterin perään. Tosi mulla nyt, kun mä rupesin jo sitä niin nimeä miettimään, niin toi Mister Riku, eli kovalla koolla, niin se ei oikein kuulostunut mitenkään hirveän järkevältä, niin mä sitten muutin koon G-ksi ja sitten sen jälkeen niin perään toi 98 tuohon. Niin siitä se oikeastaan syntyi toi mun nickname, ja on kyllä käynyt mielessä, että niin pitäisiköhän tämä niin muuttaa jo niin jonkinlaiseksi. Se on myöhäistä. Se on myöhäistä, joo. Mä oon sitä niin kysynyt kavereiltakin kerran, että mä oon tässä miettinyt, että pitäisikö tämä mun nickname muuttaa, niin on sanonut, että ei sun kannata, että se on kuitenkin jonkinlainen muisto niiltä niin yläaste niin ajolta, ja sitten ruvennut itsekin tässä miettimään, niin oikeastaan niin kaikki niin tuntee mut tällä nicknameillä, niin en mä niin tiedä, niin kannattaako sitä vaihtaa, vaikka tää on vähän hölmö onkin. Ei kannata. Mulla on semmoinen fiilis, että mä esittelin sut Mr. Riku 96, mutta mulla lukee täällä kyllä 98, mutta jos tein niin, niin pahoittelut. Pahoittelut. Joo, sanoit 96, okay. Kyllä sanoit 96, mutta en viittinyt kommentoida siitä mitään. Korjatkaa vaan, jos mä teen jotain virheitä. Joo. Jep, sellainen... Hyvä välitarina sieltä. En muista, se oli Ganes-elokuvassa, muistaakseni siinä oli tämmöinen kohtaus, joku kysyi heiltä, että miksi se on G-llä eikä K-llä. Vähän samanlainen juttu siinä. En muista, miten he se perusteli, että miksi se G kuulostaa paremmalta, mutta kyllähän se nyt ihan selkeästi niin on. Se K on vähän jotenkin hölmön näköinen tossa. Niin joo, se on myös visuaalinen esiin... juttu. Kyllä. Totta. ihan selkeästi. Eikä siinä saada siihen muuten... Jos se olisi pelkkä K, niin tavallaan se nimen alataso olisi kokonaan samanlainen. Mutta nyt me saadaan tuonne sen tasonkin rikkova käyrä tuonne alaspäin. Joo. Kun sitten kirjaimet MR ja I sekä numero 98 rikkoo myös sieltä ylhäältä sitä. Näin sen täytyy olla. Jep. Takas aiheeseen. Niin alkuperäisen pelin sisältöä voitaisiin varmaan tässä vaiheessa käydä läpi. Koska sitten hän sisältö ruvesi siitä kasvamaan, niin rallejahan meillä oli alkuperäisessä pelissä, jos tästä nyt muistelee, niin 6 kappaletta ja Iso-Britannia, Japani ja USA oli sorarallit, eikös näin? Hei, ja Australia kans, 4 soraa, Iso-Britannia, Japani, USA, Australia. Ja sitten vielä Suomi siihen ja sitten Ranska. Kyllä. Suomi mainitaan on... Mainitaan nyt tähän väliin vielä sekin, että tosiaan pelissä, kun peli ensimmäisen kerran käynnistää, niin siellähän ei ole tosiaan valittavana edes noita kaikkia erikoiskokeita. Sä pystyt ajamaan vaan yhtä erikoiskoetta per maa. Okei. Okay. Elikkä Iso-Britanniassa on Harwood Forest, Japanissa Tanner, Suomessa on Autiovaara, USA:ssa Prospect Ritke, sitten Ranskassa Côte d'Arbres ja sitten tuolla Australiassa Green Hills, ja ne oli vaan auki, ja sitten lisäksi oli 3 autoa auki.
Niin, niin, ja tähän liittyy muun muassa myös tämä Mullika Tavni-profiili, eikös vain? Kyllä et vaan. Sillä saa sitten avattua näin. Leikkarilla oli sitten sama koodi, oli Kajun C-llä kirjoitettu. No niin, sieltä sai sitten kaikki pätkät auki. Ja, tota, ootteko te ajanut ihan sitä alkuperäistä RPR:ää? Vai onko heti otettu siihen joku tota niin, modi tai plugin tai joku kylkeen? Olen tietysti ihan niin kuin pelannut sitä sellaisena kuin se on ja ajanut siellä niin kuin sitä, niitä kilpailuja ja siellähän oli joku tämmöinen, eikö siellä ollut niin kuin periaatteessa NSMM-sarja tai mikä se sarja olikaan, että pystyy ajaa? Kyllä vaan, ihan perinteinen tuota, niin kuin career-mode niin sanotusti, eli tuota, ne kaikki kisat ajettiin järjestyksessä läpi ja sieltä sai valita tosiaan, että mihinkä talliin menet ajamaan ja pystyi sitten autoa käydä kisojen välissä testaamassa siellä tuota, Rally School-pätkällä ja tuota, niistä tuota, huijas koodeista vielä sen verran, että tuota, kun se peli normaalisti avaa, niin ennen kuin sä pääset sitä tuota, niin sanottua uratilaa ajamaan, niin sun pitää tuota, se Rally School suorittaa hyväksytysti läpi ja se oli jotenkin junnuna hirveän hankalaa, niin sitä ei tullut ikinä sitä kareeria ajettua, tuli vaan ajettua enemmän niitä pätkiä, mitä siellä oli valmiina saatavilla, että just Harwood Forestit ja Autiovaaret ja tämmöiset, niin ei tullut niin kuin hirveästi tutustuttua niihin silleen, että jotenkin sitä junnuna ei silleen tajunnut siitä asiasta. Sanoo nyt jo niin kovin vanha onni. Tota, niin. Mä muistan, että mä läpäisin sen Rally Schoolin. Siinä oli joku tiukka rata, semmoinen tötsillä tehty joku jostain syystä. Mä en nyt muista, että mikä siinä oli. Joku, olisiko siinä pitänyt joku kässärikäännös tehdä just tietyllä tavalla, ja se meinasi vähän ottaa aikaa, että se sai niin kuin hyväksytysti läpi. Mä kyllä muistelin, että mä läpäisin sen Rally Schoolin ja ajoin sitten kans tota, niin, sitä ihan niin kuin career modia. En nyt muista paljonko, mutta muistan, että olen ajanut sitä kyllä. Se career modehan oli siitä vielä hauskaa, että tuota, siellä niinku tulit niinku pätkän maaliin, niin sitten yksi kerralla alkoi niitä kuskien aikoja sieltä tulemaan. Ja siellä niinku kuskitkin teki virheitä, että jollain Girdohedin vajaan 4 minuutin pätkällä, niin jonkun aika saattoi olla joku 9 minuuttia, kun ne oli jotain puita siellä paakutellut. Ja kuskitkin keskeytti niitä kilpailuja ja se oli jotenkin semmoinen jännittävää se systeemi, miten se oli siinä tehty. Sitten välillä sä et nähnyt niin kuin muiden väliaikoja ollenkaan, jos olit ensimmäisenä autona siellä ajamassa, että sun piti vaan ajaa niin kuin ihan sokkona. Välillä sä sitten näet niistä spliteistä, että olitko sä edellä vai jäljessä vai? Mä en ihan kaikkea tuollaista edes muistanut. Se on ollut, niin kuin se on ollut yllättävän hyvä jo valmiina. Koska siis eihän tässä nyt mitä ollaan puhuttu on vielä kaikki. Siinä oli myös se itse Rally School nimenomaan, mitä vähän sivuttiin. Oliko se niin, että se itse, siinä oli ne ohjeet aina, eikö ollut sellainen vähän niin kuin ohjevihkon, että miten se pitää ajaa. Ja sitten sun pitää suorittaa se siinä pätkällä se tietty, vaikka vasemman jalan jarrutus jossain mutkassa. Sun pitää tehdä se oikein, että sä pääset seuraavaan. Ja... Joo, jotenkin tälleen se oli. Siinä oli semmoinen narratiivinen ääni, mikä selitti sitä. Joo, ja sitten yksi kans, mitä muistan, niin... Siis ne setup-valikot jo siinä ihan alkuperäisessä pelissä. Eikö ne ole just samanlaiset, mitä on tällä hetkellä vaikka Tsekki-pluginissakin? Niin kuinka törkeen monipuoliset ne on. Ja silloin vielä niissä alkuperäisissä autoissa voi ne vaikka tuossa luotella kohta vielä läpi, kun mä oon tämän saanut tästä kerrottua, niin niissä aktiivilukot eessä keskellä ja takana. Niin kuinka paljon se tuo sinne niin kuin sitä säätömahdollisuutta. Ja sitä oli aivan valtavasti yhtäkkiä, kun sä avasit sen peli. Ja eihän sen jälkeen, jos miettii jotain, niin kuin kaikki nämä VRC:t ja DIRTit ja muut pilipalihommat, niin eihän ne ole niin kuin lähellekään. Että sitten se pitää olla oikeasti joku niin kuin ihan simulaattori mielessä tehty tota niin peli kautta simulaattori, missä voidaan päästä sille niin kuin saman monipuolisuuden tasolle siinä niin kuin säätämisen osalta. Se oli niin kuin todella mun mielestä, miten sä sanois? Ja niin kuin uskomattomia vähän juttu jo tohon aikaan, vuonna 2004. Ja että ne oikeasti mä muistan jotain, silloin kun ajeli just sitä ihan vakiopeliä, että kuinka hyvin ne kuitenkin, se pystyy tuntemaan heti ne kaikki vaikutukset, ja ne tuntui suht realistiselta. Totta kai ne ajofysiikat oli mitä oli, mutta se niin kuin, että miten ne
kun sä teit jotain muutoksia säätöön, niin miten ne vaikutti siihen sun ajamiseen ja auton käyttäytymiseen sen tavallaan realistisuusikkunan sisällä, missä siinä toimittiin. Niin se oli kyllä niin kuin todella hämmästyttävää. Mutta joo, alkuperäiset autot varmaan käydään vielä läpi. Mitäs me sieltä muistellaan? Siellähän on Toyota Corolla oli ainakin VRC, 206 VRC Peugeotti. Sitten oliko Hyundai VRC. Sitten oli se etuvetoinen MG, mikä sen malli on? MGZR. Niin olikin. Ja oliko sitten vielä tuo... Mitsubishi ja kaksi erilaista Subarua. Ai niin, Subaru ei kyllä kaksi erilaista vielä. Joo, siellä oli 00-versio ja sitten oli tämä nykyaikainen 2003 versio. Ja noista tosiaan peli alussa, kun sä käynsit sen peli, niin auki oli vaan Subaru, Mitsubishi ja Corolla, mitä pystyit ajamaan. Ja muut sitten aukes sen cheat-koodin myötä. Mm. Eikä siinä ole vähän semmoinen miinus alkuperäiseen peliin, että... Sisältöä hyvin... oli lukossa, jos et tajunnut avata sitä tai ei ollut tietoa, että niin. Miten se avataan. Niin... No vaikka avasitkin, niin sulla on silti VRC-autot ja sitten yksi etuveto. Että ehkä olisi voinut vähän monipuolisempaa olla jo se alkuperäinen autovalikoima. Joo, toikin oli yksi asia, niin kuin mihin silloin kiinnitti just huomiota, kun pelasi PS2:lla, että aika niukasti on kyllä niin kuin sisältöä pelissä. Mm. Se oli kans yksi syy, että minkä takia sitten jää vähän vähemmälle sen pelaaminen silloin. Ja sekin erikoiskokeethan oli niin kuin suhteellisen pitkiäkin, että joku vaikka peruspelin Noiker tai vaikka Siikakämä, niin ei semmoisia pätkiä niin kuin ollut oikeastaan missään muualla peleissä, kun ne oli semmoisia 2-3 minuutin rykäisyä, jossa VRC saa. Jos sitäkään. No vanhoissa VRC:ssä oli muutama pitkä pätkä muistaakseni, jossain VRC3:ssa muistaakseni, niin oliko pisin pätkä joku reilu 10 kilometriä ainakin. Ja kyllä mä muistan myös, että siellä on joitain yksittäisiä ollut. En nyt muista, olisiko se ollut joku tosi röykkysararalli, Kypros tai Kreikka esim. Joku tämmöinen. Voi olla sielläkin. Ja sitten kans, mikä on jäänyt mieleen, niin Walesissa oli muistaakseni joku Reola tai joku semmoinen, mikä oli joku 14 kilsaa pitkä. Että oli sielläkin kyllä niitä 6-7 minuutin pituisia noita pätkiä. Että kyllä sielläkin niitä kyllä oli. Oli joo, mutta ei sitten enää uudemmissa, en muista, että olisi vaikka VRC Evolved, niin se tuntuu olevan se oli jo aika semmoista läpsyttelyä koko touhu. Se oli sitten juu, että nekin oli muistaakseni jotain lyhennettyjä versioita sitten VRC 4, jos nyt en ihan väärin muista, ne pätkät siis, mitkä on siinä niin kuin Evolvedissa. Niin. Luen täällä kommentti. Sprinttipätkiä. Kommentteja vähän tähän väliin, lueskelen täältä läpi. Muistellaan ralliskuunin Left Foot Breakingia. Kurifax muistelee täällä, että oli hankalaa. Ja Xara, sanottiinko, oliko alkuperäisistä autoissa Xara? Oli. No niin. Se oli semmoinen valkoinen Xara, missä oli punaisella luki, että Xara. Niin oli. Ja sitten täältä hyvää tarkennusta vielä, että ne autot tosiaan aukesi ajamalla uramodilla rallit ja kauden loppuun. Kyllä, sekin oli ihan validi pointti. Että... Muutama auto aukesi jo silleen, että voitti jonkun rallin, niin sitten se aukesi. No niin, pitää muistaa kommentteja katsoa välillä, kun teknisten ongelmien vuoksi tällä hetkellä ennen puhelimella pääset Twitchiin, niin pitää aina koneella tästä välillä avata. Olikohan tuossa vielä jotain, joku pointti mulla oli itselleen. Niin, että se sisältö oli vähäistä, mutta sitten toisaalta tosi hyvää. Jos vaikka ottaa nyt sen säätöhomman siihen esimerkiksi, mutta just se, että kun ei kaikkia, ehkä isoa yleisöä jaksa kiinnostaa just tommonen maailman monipuolisin säätövalikko, niin eikö se sitten senkin takia ei tullut ehkä niin suosittua siitä heti, kuin mitä olisi niinku ehkä voinut tulla, niinku ottaa huomioon tavallaan sen sisällön laadun, mutta sitten just kun se sisällön määrä oli niin pieni. Ehkä niin kuin tavalliselle pelaajalle, niin siellä oli semmoinen hot seat-moodi, että pystyi niin kuin kavereiden kanssa ajamaan silleen, että ensin ajoi yksi pelaaja ja sitten sillä samalla ajoi toinen
toinen pelaaja pystyi muistaakseni 3 vai 4 ajamaan samanaikaisesti tai silleen, että vuorotellen käytiin se sama pätkä ajamassa sitten läpi. Ja sitten oli muistaakseni semmoinen joku Richard Burns Challenge, missä vähän joku nopeampi AI-kuljettaja oli ajanut aikoja ja niitä piti sitten käydä ajamassa paremmaksi. Joo, muistan kanssa jotain tollaista. Ja tulee kommentti, että yllättävää, että ei ollut Ruotsista yhtään stagea, stagea, vaikka kehitysfirma oli Ruotsissa. Niin, en tiedä yhtään millä perusteella ne rallit siihen valittiin, tai en ole silleen perehtynyt siihen. Mutta ihan kyllä niin. Niin, kaikkihan noin niin on vissiin ihan niin oikeista ralleista niin otettuja. Että, niin on, kyllä. Että silleen, että mä en tiedä, että jos ne on halunnut ne pelin tekijät sen tehdä silleen, että siellä on oikeat rallit, niin jos Ruotsista vaikka ei ole sitten niin löytynyt niin jotain niin Ruotsin rallia, mikä on jotain VRC-säkin, niin jos ei ole saanut niin lisenssioikeuksia, niin sitten ne ei ole halunnut tehdä sitä siihen. Nimenomaan, että noi on oikeita ralleja, mutta ei näitä ralleja, mitä on ajettu just vaikka VRC:ssä. No Japanihan ajettiin VRC:ssä, mutta se ei vielä siihen aikaan, että kun se peli tuli, niin se taisi olla ensimmäinen vuosi, milloin Japani oli VRC:ssä. Okay. Ja nimethän niin kuin, noilta pätkiltä, niin nehän on niin kuin, hyvinkin tuttuja niin kuin, ihan oikeista niin kuin, ralleista, mitä on noilla paikkeilla ajettu. Ja mä muistaakseni jossain, olisiko ollut se RPR jossain trailerissa, niin siellä näkyy, miten sitä pätkää niin kuin, luotiin. Et ensin oli kuva niin kuin, siitä oikeasta niin pätkästä. Ja sitten siitä siirryttiin semmoisella hienolla animaatiolla siihen, mistä näytettiin sitten se pelissä oleva erikoisko. Ja melko samalta se näytti siinäkin. Joo, se on jossain siellä RPR:n alkuperäisessä sisällössä, en kai muista, että missä. Ja on just niin kuin vaikka Minesafti, se iso hyppy, niin se on oikeasti on niin kuin samanlainen. Jos sä tuut siihen täysin, niin sä kuolet. Ja Sikakama RPR:ssä, Lapista löytyy Siikakämä. Ne on ehkä pieniä muutoksia nimeen ja sitten tietysti siihen tiehen muuten, mutta kuitenkin ne on niinku tavallaan oikeita pätkiä ja oikeita nimiä. Oliko rallikoulussa Scandinavian Flick, tulee Toni Harsialta kysymys. Kyllä mä ainakin muistelisin, että siinä oli. Kyllä mäkin muistan, että se oli siinä. Se taisi olla siinä kakkosvaiheessa. Siinä oli vaan, sehän oli kahteen osioon jaettu. Ensimmäinen osio oli semmoista perusasioiden osaamista, ja sitten toinen oli semmoinen haastavampi, niin siinä taisi olla se Scandinavian Flick siinä kakkososiossa. Jep. Pitäisikö meidän pikkuhiljaa lähteä sitten etenemään siitä RPR:n syntymisestä? Mainitaan nyt vielä, että julkaisijahan tosiaan oli, en tiedä miten tämä pitää sanoa, Warthog Games, ehkä näin. Maailman hirveä intro se, missä se sika röhkäisee. Joo, siinä kyllä särkyy korvat kyllä siinä introssa. Kyllä, ja äänenlaatukin on muuten niin loistava. Jep. Mutta eikä sano siinä. Tietysti se, että mikä oli pelin kartturinahan, oli tosiaan Richard Burnsin kartturi, Robert Reed. Totta. Se oli ihan hyvä pointti sieltä vielä nostaa tähän vaiheeseen. Ihan ensimmäisestä vuodesta 2004 ja siitä eteenpäin, niin meillä ei kellään nyt ole oikein kokemusta hirveästi, niin mun mielestä voidaan alkaa puhumaan sit seuraavaksi siitä, että niin kun, tai jos joku muistaa ihan ensimmäisiä modeja ja tällaisia, mitä on tullut mitäkin, niin totta kai nostetaan esille, mutta sitten ensimmäiset pluginit ja online-rallit, mitä ollaan esimerkiksi suomalaisten kanssa ajettu niin isommalla panostuksella, niin mitä sieltä nousee mieleen? Tähän voisi heittää tietysti, että ensimmäinen semmoinen oikeastaan modisivusto, mihin tuli modeja, niin oli semmoinen kuin Black Hole Motorsports. Ja sinne tosiaan ladattiin esimerkiksi niin kuin uusia autojen modeleita ja niin kuin skinejä, ja ihmiset teki setuppeja niihin originaaleihin autoihin, ja sieltä pystyi niitä löytämään. Sinne taas tulla ne ensimmäiset sitten kaikki nuottimodit ja tämmöisetkin. Okei. Okay. Onko sulla siinä auki tai muistatko, että mitä vuotta elettiin silloin, kun tämä oli pinnalla? Tämä on ollut about 2006-2005, about sieltä. Niiltä ajoilta mä muistan ensimmäisiä. Mä oon jotain keskustelupalstaa lukenut, niin siellä on ensimmäisiä havaintoja siitä, että on tullut niin kuin jotain
uusia automodeleja ja tämmöisiä on niin kuin tehty. Eli aika nopeasti rupesi heti tulee niin lisää sisältöä alkuperäiseen peliin. Ja se, en mä nyt tiedä, kun en ole itse ikinä mitään tehnyt, voiko sanoa, että sisällön tekemisen helppous, mutta sanotaan, että suhteellinen helppous, niin on ollut sitten jo niin kuin tuolta asti varmasti yksi RPR:n vahvuus, että siihen on voitu tehdä niinkin suhteellisen matalalla kynnyksellä sitten lisää sisältöä. Ja online-ralliahan ei tainnut olla alkuperäisessä pelissä, tai ainakaan itse en ikinä siinä mitään sellaista ajanut. Onko näin? Kyllä, ei ollut. Niin, mikä oli, itsellä on ollut RSRPR plugin, millä on sitten ensimmäiset online-rallit ajanut. Voidaan kohta muistella niitä vuosia tarkemmin, mutta onko teillä joku muu? Mitä kautta te olette päätynyt online-ralleihin RPR:ssä? Kyllä se taisi se RSRPR olla. Se oli joskus 2007-2008, kun se tuli itse. Kyllä silloin ollut lähelläkään sitä, että olisin sinne päätynyt, mutta se oli about niitä haminoita, kun se alkoi oikeastaan syntymä. Se oikeastaan paketoi ne kaikki suosituimmat modit, mitä siihen aikaan oli, just niitä erilaisia autojen modeleita ja tämmöisiä, niin se oikeastaan paketoi ne yhteen. Kyllä. Se oli semmoinen alkuperäinen erikseen ladattava paketti. Mm. Ja just se varmaan ennen, tai ne alkuperäiset vuorit, ne on just joutunut erikseen lataamaan joka puolelta ja asenteleen ehkä vähän vaikeammin mitä nykypäivänä. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi tulee näitä erinäisiä plugineita sun muuta, missä tulee niinku helposti paljon modeja kerralla. Onko Alangolla tai Martikaisella kanssa RSRPR se ensimmäinen plugini, mitä kautta sitten online-ralleihin on päätynyt? Joo, kyllä se silloin oli jo, kun pääsi friendillä sitä silloin testaamaan, se on se ensimmäinen, mistä on homma lähtenyt käyntiin. Niin, kyllä se RSRPR siinä kohtaa, kun itse tuli mukaan, niin se oli se hallitseva siinä kohtaa. Sitten jos pidetään tässä myös mukana tätä suomalaista näkökulmaa ja Suomi-yhteisön näkökulmaa, niin itse ainakin muistan, kun näitä kaikkia modeja ja muita etti, ja aikanaan sitten löyti RSRPR:nkin, niin oli kaksi tavallaan tällaista sivustoa, tai miksi nyt vauhtimuroja siinä vaiheessa sanoisi, niin vauhtimurot tietenkin, ja sitten tällainen, kun se oli virtualmotorsport.org, olisiko ollut? Joku semmoinen, joo. Kyllä. Ja tuo Virtual Motorsportshan oli tähän tämmöinen ensimmäinen semmoinen vissiin suomalainen RPR-sivusto, voi korjata chatissa, jos on väärässä, niin ensimmäinen semmoinen kunnollinen oli semmoinen, sen niminen kuin Mortonki, sen alla ajettiin tsekkiplugiinia muistaakseni joskus 2008-2009, siitä sitten jatkojalostui niiden ne puuhamiehet, niin ne vissiin oli osaltaan vaikuttamassa siihen, että tuli Virtual Motorsports. Okei, tuo on sellaista asiaa, mistä mä en ainakaan itse tiedä yhtään mitään. Enkä pysty vahvistamaan tai toiselta kieltääkään. Mutta joo, en muista, miten se meni mun kohdalla se järjestys, että löysinkö mä eka Virtual Motorsportsin vai sitten vauhtimurojen sinne tai ne foorumille keskustelemaan, missä silloin oli. RPR F-Cup on ollut kuulemma ainakin Tsekissä Mortongin kautta. Joo, se oli vissiin semmoinen, mitä on itse lukenut foorumeita, niin se oli oikeastaan alkuun niin kuin suomalaisilta suositumpi, että siellä oli hyvin paljon suomalaisia kuljettajia. Tämä oli siis joskus 2009, 2010, 2011, about noita aikoja, ainakin mitä itse on saanut käsityksen, siellä oli niin kuin aika paljonkin kuljettajia, jotainkin semmoisia kuljettajia, joita on nykypäivänäkin siellä ajamassa, että muistaakseni Tommi Mäkinen on esimerkiksi Tsekin puolella ajanut ensimmäisiä kisoja. Joo, tuokin, että se on ollut siellä jossain 2009 vuonna, niin mä en itse ollut silloin vielä ajanut RPR. Se selittää, että ei ihan kaikkeen pysty mitään järkevää sanoa, mutta sen mä muistan kans, kun sinne Virtual Motorsporttiin sitten aikanaan eksyin, että oli tää just joku F-Cup,
Mutta sitten mä en taas pysty muistamaan, että oliko se niin, että se oli jo ollut, että mä vaan siellä kai hei mieliin selailin sitä, että ai vitsi, olisipa saanut olla mukana. Vai oliko se siinä niin kuin meneillään ja mietiks me sitten, että pitäisikö osallistua ja jotain tällaista, en muista. Mutta vauhtimurot, sitten toinen erittäin merkittävä, mä en tiedä miksikä sitä pitäisi sanoa, sivusto, yhteisö, en tiedä, mutta sanotaan vaan, että vauhtimurot, niin on sitten jossain vaiheessa tullut mukaan, onko kellään tietoa tai pystyykö muistelemaan, että milloin ja mistä vauhtimurot on saanut alkunsa ja ketkä oli silloin jo mukana. Haluaako jompikumpi Rikuista kertoa? Mä tiedän jotakin, mutta Puurohan sen kertoi joskus. Joo, muistatko siitä mitään? Koska mä nimittäin... Joo, eli siis tämmönen niin kuin henkilö nimeltään Kurjuutus, niin on niin kuin IRC-keskusteluohjelman niin kuin luonut semmoisen kanavan, minkä välityksellä pystyy vähän niin kuin kilpailu, vähän niin kuin kilpailukeskus ralleja varten. Mm. Ja sitä kautta sitten niin kuin lähti vauhtimurot liikenteeseen. Se oli semmoinen niin kuin Kurjuutuksen semmoinen niin kuin keksimä nimi sille kanavalle. Ja oliko on sitten todettu hyväksi sen jälkeen. Se oli varmaan, se oli niin kuin sitä vuosikymmenen alku, 2010-2011. Joo, eikö se ensimmäinen sarja ollut semmoinen kuin Muro-rallisarja, mitä on käsittänyt. Se oli vissiin semmoinen niin kuin ensimmäinen. Se oli alun perin vissiin kai Kurjuutuksen hommia, ja sitten muistaakseni Porridge, eli Puuro, rupesi sitä pitämään, ja sen jälkeen se oli vissiin Rontinkin vastuulla jossain vaiheessa, mutta sen ympärille lähinnä niin kuin perustettiin kai vauhtimurot sinne IRC:n puolelle. Joo. No niin. Tämä oli iloinen yllätys, että sieltä löytyi tietoa vauhtimurojen syntysi. Ja sanotaan vielä sen verran, että sitten niin kuin se blogi luotiin sitten niin kuin sen jälkeen. Mm. Ja se oli niin kuin ideana sitten se, että kun aina siellä IRC:ssä sitten kyseltiin niitä samoja kysymyksiä, ongelmia ja muita, niin sitten tehtiin semmoinen sivusto, mistä sitten sai niin kuin ne tiedot haettua, jos tuli jotain ongelmia ja muuta. Mm. Jep. Tsekki-pluginilla ajettiin silloin siis ihan näitä ensimmäisiä suomalaisia sarjoita, ainakin tätä F-Cupia. Mulla itsellä ei ole siitä minkäänlaista käsitystä, mutta pystyykö joku muistelemaan yhtään mitään tai edes arvailemaan, että minkälaisia modeja silloin on ollut jo käytössä. Tietysti itse tämä tournament-plugin, että pystyi onlineissa ajaan, mutta miten niin kun silloin mentiin, oliko silloin paljon autoja ja oliko jotain muuta mahdollisesti. Kartturimodit nyt ilmeisesti on ollut jo silloin ainakin joitain. No mä tässä just kirjoitin YouTubeen, että RPR Suomi Cup, ja täällä on 10 vuotta sitten tullut video tämmöiseltä kanavalta kuin EM Rally Media, mikä on tätä rallivideota kuvataan. Tämä on tullut 9.9.2010. Täällä on, että RPR Suomi Cup Round 9 kakkosralli EK9 Inkaar, ja autona on ollut Mitsubishi Lancer Evo 9, eli Noin. Ei ole alkuperäinen auto. Pätkänä on näköjään ollut Shepherd Shield 2, mutta tosiaan original fysiikan auto, ja silloin on jo niinku ajettu niinku täällä on näköjään Tommi Mäki senkin tekemä video, Rantaralli SS2 Crash ja tämmöstä, että täällä on S2 tonnisella näköjään ajeltu, että siihen aikaan alkoi niinku olemaan jo tämmösiä niin nykyaikaisia autoja siinä vaiheessa. Ja varmaan erikoiskokeita sekin on ollut jo muitakin kuin nämä ihan alkuperäiset vaan. Ensimmäiset modipätkät on vissiin tullut 2007 tai 2008. Ne oli näitä Tsekin Pripram-nimisiä pätkiä. Tai nekin ne on niin vanhoja. Ne on niin kuin yksiä ensimmäisistä modipätkistä, mitä on käsittänyt. Mm. Mut sitten ehkä, mitä nyt itse muistan, missä on ollut, en tiedä mitä ne kuskimäärät oli silloin, mutta siinä vaiheessa sitten 2000, ehkä 11-12, mitä oli, kun itse asensi RPR, sitten jossain vaiheessa alkoi online-kisoja ajamaan, niin syystä tai toisesta
asiat tapahtui RSRPR-pluginissa, ei enää Tsekki-pluginissa. Onko kellään heittää mitään ideaa siitä, että miksi tällainen vaihos oli tapahtunut? No siis käsittääkseni se Tsekki-plugini oli niin kuin jokseenkin jopa suositumpi siinä alkupuolella, mutta mistä niin kuin tämä vauhtimuroyhteisö on lähtenyt sieltä IRC:n puolelta ja sitten Muro PBS tai Muro paketin keskustelufoorumilla keskusteltiin oikeastaan pelkästään niin kuin RSRPR:stä ja jossain vaiheessa se sitten niin kuin muodostui vaan suositummaksi RSRPR. Ehkä sen takia, että sinne lisättiin sinne RSRPR:n puolelle noita modi-erikoiskokeita, just esimerkiksi suomalaisia pätkiä, mitä ei niin kuin ollut tuolla Tsekin puolella. Totta. Ja ensimmäinen sarja, minkä mä varmuudella muistan, että mitä mä oon ajanut, niin on ollut joko Joni Heikkisen järjestämiä näitä kuukausirallisarjoja, tai sitten Martikaisen järjestämä tämä, millä nimellä se on, FVRC, oliko näin? Joo. Ei millään pysty vaan muistamaan, että kumpi oli ensin. Mä taisin olla ensimmäisenä siinä. Okei. Siinä ja sitten sen jälkeen, vittu kun mä muistan nyt, että missä vaiheessa sitten tuli tämä kuukausirallisarja, että tuliko se niin kuin... Olisiko ollut 2015 tai 2016? Oli se aikaisemmin jo. Okei, se oli aikaisemmin. 2013-2014 joskus silloin. Samoihin aikoihin, kun oli, koettiin silloin VRC-sarjaa 2001 vuoden autolla, niin muistaakseni on ollut silloin jo. Okei. Ja kun mä itse muistan, 2014, ainoa vuosiluku, minkä mä muistan, oli se, kun mä voitin sen kuukausirallitsarit, se oli 2016, mutta sitten mä en just muista, kuinka monta kautta sitä oltiin ajettu ennen sitä, koska todennäköisesti Martikainen on siellä mut voittanut, ja sitten taas se ei ole mulle niin jäänyt mieleen. Kolmas kausi, minkä sä oot voittanut sitten. Joo. Mulla on sellainen muistikuva. Näin se varmaan ollut. Ja... No, siinä tuli jo kaksi sarjaa. Kaksi suomalaista sarjaa, missä oli kuskeja ihan mukavasti silloin. Muistuuko jotain muita sarjoja tuosta, niin kuin... pitäisikö tätä sanoa RSRPR-kulta-ajaksi sitten, ennen kuin Tsekki löi myöhemmin läpi? Kyllä. Olihan niitä parhaimmillaan, olisiko ollut 5 kappaletta, olisiko ollut suomalaisia sarjoja pystyssä silloin. Kyllä mulla ainakin tämmöinen kuin Cardani-sarja, niin on jostain siitä ajoilta myös tuttu. Siitä Hei. Oli YouTube-videoitakin ja kaikenlaisia. Joo, mä muistan myös Cardani-sarja. Se oli jotain 2015. Niin, GT Corollalla ainakin siellä on ajanut vissiin. Sitten oli jotain EM-sarjaakin ja sitten oli tietysti niitä yksittäisiä eventtejä. Niin oli. Oli justi Vauhtimurata on järjestänyt Jyskälä-spesiaalia usein. Sitten toinen, mikä on ollut, niin on ollut tämä jouluralli. Joo. En nyt muista, milloin kumpikin on alkanut, mutta nämä on ollut sellaisia yksittäisiä eventtejä, mitä sieltä muistaa ja mitä on ihan syytä nostaa esillekin. Niin, siis Jyskelä-spesiaali on mekan kerrallut 2012. Okei. Löytyy ihan blogista niin kuin tulokset. No niin. Se oli muistaakseni semmoinen, se oli... Muistaakseni, jos nyt en ihan väärin muista, niin se oli tavallaan sen Muro-rallisarjan jälkeen, että se oli joku semmoinen erillinen kesäsarja ja sen päätöksenä oli sitten se ensimmäinen Jyskelä-spesiaali. Joo, se kuului siihen Summeriin Murot kesärallisarja. Mahtavaa, että löytyy muistinsyöväreistä kaikkea näitä juttuja. Täällä on Kurifax kommentoinut, että muistaakseni RSRPR oli nopeampi uudistumaan ja modit tuli nopeammin verrattuna siis Tsekkiin. Eli se on varmaan ollut sitten yksi syy siihen, miksi RSRPR, eli ranskalainen, puhutaan Tsekistä aina tuossa vertailussa, niin ranskalainen plugin sitten. Joo, siihen aikaan sitä sisältöä tuli sinnekin vähän toisella lailla kuin nykyään. Ja sitten aina... Muistaakseni niilläkin oli semmoinen vuosipäivitys, vai mikä lienee. Joo, joka vuosi piti ladata uudestaan. Joo, se koko hommeli piti silloin niin kuin ladata aina uusiksi silloin joskus joulukuussa. Ja vuoden mittaan tuli aina updateja ja pieniä, mitä piti ladata. Kyllä. Ja sitten rekisteröityi aina tavallaan seuraavalle vuodelle uudelle sivustolle. Niin, se oli aina vaikea löytää. Se ei ollut aina ihan kauhean yksinkertaista.
ollaan tähän käsitelty sarjoja, mitä on siellä ollut ja kilpailua ja kuskimääriä nyt on aina vähän mihin verrataan ja kun ihmiset on jakautunut eri plugineihin ja muuta, mutta kyllä mä muistan, että olisiko se niin kuin, mitä mä valehtelisin, vaikka jossain kuukausirallisarjassa, niin olisiko voinut olla joku 40 tai 50 kuskia kotimaisia parhaimmillaan. Mä muistan yhden kilpailun silloin, kun kuukausiralli osallistui joku reilu 30 kuskia, niin se oli silloin iso juttu. Okei, okay, joo. Että siihen osallistui niin paljon porukkaa silloin, että tehdään sen tietysti niin kuin nykyään, niin. On aika no, perus ehkä, mutta siihen aikaan niin se oli sellainen iso määrä. Niin. 10 oli siihen aikaan ja semmoinen, että no nyt on niin kuskeet, ettei tarvitse niin ihan keskenään yes. ajalla. No ei se ihan 10 kyllä. Se 10 kyllä kuulosti jo silloin aika vähältä, mutta että jos oli joku parikymmentä kuskia viivalla, niin se oli mun mielestä ihan ok. Mutta sehän tässä niin kuin jännä pitää koko ajan mielessä, jos miettii, tai voisi kuvitella, että jos muistelisi jotain muuta vanhaa peliä, niin että silloin kun se on julkaistu, niin on ollut niin kuin kova meno, sit sun pikkuhiljaa hiipunut ja sit jäljellä on vaan enää jotain vanhoja pieruja. Mutta RPR:ssähän se on, en mä tietysti tiedä kuinka suosittu, se on 2004, kun itse ei tiennyt silloin mistään mitään, mutta ainakin niin kuin nyt nämä viimeiset vuodet, niin sehän on niin suomalaisten keskuudessa ja suomalaisten suosiossa, ketä sitä ajanut, on kasvanut, vaikka peli itsessään tavallaan vanhenee, se, tai tulee lisää vuosia siitä, milloin se alkuperäinen on julkaistu. Ei voi ehkä sanoa, että peli vanhenee, kun se paranee koko ajan. Täällä kysellään, että oliko RSRPR:ssä PTP-radat alusta lähtien, ja oliko PTP Fin RPR-historian alku RSRPR:ssä? Mitä siitä pätkien tekemisestä niin kuin ensimmäisiä, niin vissiin 2009 on tullut niin kuin ensimmäiset suomalaiset niin kuin PTP-erikoisukkeet. Muistaakseni oli semmoinen pätkä kuin Tervaniemi, niin se taitaa olla Suomen historia ensimmäinen PTP-pätkä, jos nyt on ihan oikein käsittänyt. Ja käsittääkseni ne tuli sitten sinne RSRPR joskus 2009-2010 jonkun päivityksen yhteydessä aika pian niin kuin sen jälkeen, kun niitä ensimmäisiä suomalaisia ratoja alkoi niin kuin tulemaan. Mm. En tiedä, onko se ollut ihan tavallaan heti alusta asti ne PTP-radat mukana RSRPR:ssä, niin kuin niitä voi onlineissa ajaa, mutta kuitenkin siellä niitä pystyy ajamaan, ja justiin muistan Jyskelä-spesiaalissa esimerkiksi on ajettu PTP-mökkiperää ja kaikkea tällaista, ja PTP-Finhän osaa itsesti kertoo tietysti varmasti tarkemmin koko hänen historiaa, jos hänen tietysti kysyy joissain tuolla esimerkiksi Discord-servereillä. Enkä tiedä, vaikka hän olisi joskus täällä meidänkin vieraana. Se voi olla täysin mahdollista. Muistatteko mitään niin kuin kansainvälisiä sarjoja vielä, jos puhutaan näistä RSRPR:n kultavuosista? Oletteko itse ajanut tai muistatteko, että siellä olisi ollut vaikka joku tällainen, kun tällä hetkellä on esimerkiksi Tsekissä sitten tämä VRC tällainen niin kuin miksi sitä sanoisi, pääsarja tai tämmöinen isoin sarja kansainvälisellä puolella? No, käsittääkseni ainakin Race Departmentilla oli niin kuin tämä mikä modisivusto, mikä jakaa esimerkiksi Assetto-modeja, niin heillä oli sarja ja sitten niitä rallyesimi omia championshipeja oli. Jep. Joo, pahoittelut keskeytykset jatko vaan. Joo, sanoit just se, mitä mä olin sanomassa, että niin kuin RSRPR:llä, niin sillä oli just näitä niin kuin omia sarjoja sitten, mitä niin kuin ajattivat sitten siellä onlinein puolella. Että Mäkin muistan. Niitä oikeastaan kutsua nykypäivän VRC:ksi. Mäkin muistan, että siellä on niin kuin sarjoja, mutta en sitten muista, että oliko tavallaan sellaista yhtä isoa tai miten se meni siellä, mutta kuitenkin. Uusia pätkiä tuli tietysti silloin paljon ja uusia autoja, mutta sitten yksi, minkä mä haluan nostaa vielä esille, niin tohon aikaan jo, niin en muista, milloin tuli ensimmäisiä RPR-striimejä, mutta niin kuin tuossa kävi jo ilmi ja nytkin sieltä oli Onni muun muassa kattonut, niin YouTube alettiin jo laittelemaan näitä, tuli jotain kausikoosteita tai kisakoosteita ja kaikkea tällaista, niin kuin tällainenkin toiminta alkoi RPR:n suhteen Suomi-yhteisössä. Joskus tolloin, milloin nyt lii eka on tullut, mutta sanotaan, että siinä... Täällä on juuri tällä samalla sivustolla, mistä näkee nämä Jyskälä-spesiaalivoittajat, niin tänne kun rullaa ihan alas, niin täällä on Pohjola-rallin huippuhetket tarjoaa kurjutus Muro-rallisarja, eli tämä, mikä oli joskus 2011-2012, niin täältä on jo huippuhetkiä tarjolla. Mikä vuosi se? Ei ole
olisiko se 2000, mäpä avaan tämän videon niin. Tästä. Tämä on 2013 helmikuussa. Joo, eli sieltä se on alkanut tämäkin toiminta. Jos miettii niin kuin missä mitoissa kaikki striimaaminen ja videoiden tekeminen on tällä hetkellä RPR:ssä, niin ainakin suomalaisten toimesta niin se on alkanut joskus. Joskus jo tolloin. Tulee kysymys, että miksi suomalaiset eivät ole tehneet omaa pluginia? Ei ole osaamista. Niin. Tai vaikka löytyisi, niin löytyykö sitten jaksamista. Ja siis varmaan ihan mahdottoman monta syytä. Mä en ainakaan niin kuin edes tiedä, miten joku plugini, mistä se pitäisi lähteä tekemään, niin en osaa sanoa yhtään mitään tähän. Onko muilla jotain järkevää kommenttia? Tai ideoitahan meillä olisi varmasti niin. Vaikka kuinka paljon, mutta ja niin kuin kaikki raamit olisi niin kuin siihen, että on niin kuin, pystytään Suomen community pystyy tekemään pätkiä ja pystyy tekemään nuottimodia ja vaikka mitään, mutta se ei ole vaan vissi ikinä niin kuin kukaan ei ole lähtenyt semmoista edes niin kuin tekemään. Se tekemisen vaikeus on siinä varmaan on. Niin ja varmaan sitten toinen, niin kuinka paljon se sitten veisi aikaa. Ja sitten taas toisaalta, onko se niin tarpeellinen, kun jos joku vaikka haluaa tehdä jonkun erikoiskokeen ja sitä ei ole, niin se on tehtävä. Mutta on kuitenkin koko ajan ollut jotain plugineita, millä ajaa. Ja vaikka tällä hetkellä, sit jos miettii, mennään siihen kohta tarkemmin, niin ihan tämä uusin tulokas tai mikä on noussut pinnalle, Unkari-plugin, niin on niin kuin hyvinkin kehityskelpoinen ja on niin kuin vastaanottavaisia ideoille ja kaikille tällaiselle, niin ehkä ei ole sitten kukaan kokenut, että se olisi niin kuin riittävän tarpeellista, että se olisi niin kuin pakko saada se oma plugin. Että olisi sitten löytynyt se aika ja motivaatiohalu. En minä tiedä, vaikea sanoa. Ja kuitenkin sitten suomalaiset on niin kuin aina siirtynyt tavallaan tsekistä RSRPR, RSPR-tsekkiin, taas RSFään, niin tavallaan niin kuin on kuitenkin ollut vaihtoehtoja, että ei ole ollut sitä tilannetta, että olisi niin kuin pakko lähteä kehittämäänkään. Niin kuin on, jos nyt on kyllästynyt vaikka RSRPR, niin siirrytään tsekkiin. Ja muutenkin sitten kun on ollut siirtymää ja on ollut jo eri plugineita ja tällä hetkelläkin ajetaan kahdessa pluginissa, mikä valitettavasti vähän ehkä jakaa jopa kuskimääriä sarjoista ja kaikkea tällaista, niin sitten on siinä voinut sekin jonkinlaisena ajatuksena, että sekoittaako se sitten vaan entisestään, jos tähän nyt tehdään vielä yksi lisää. Ja pystyisikö sillä sitten kuitenkaan, totta kai suomalaiset sitä varmaan käyttäisi, jos se olisi hyvä, mutta pystyisikö sillä sitten erottua niin edukseen muista plugineista, että se sitten nousisi oikeasti isoksi. Sehän se olisi kaikkein hienointa, että olisi vain yksi ainoa plugin. Kaikki yhdistäisi voimansa ja löytäisi iloisen harmonia ja tekisi yhden ainoan, missä ajaisi kaikki. Mutta ei taida tapahtua monestakin eri syystä. Siinä on varmaan myös sitten ihan se, kuitenkin se Suomi-yhteisön pienuuskin ehkä ollut, että jos ajatellaan Suomi-plugini, niin olisiko se nyt sitten suomeksi vai englanniksi ja näin poispäin, että olisiko se käyttäjämäärät kuitenkaan niin kuin sen vaivan näköistä ollut siinä kohtaa. Ja vaikka nytkin on Suomi-yhteisö kasvanut, niin olisiko se silti tavallaan järkevää tehdä vaan just vaikka niin kuin suomenkielistä pluginia. Ehkä itse ainakin ajattelin, että jos nyt joku rupeisi jotain tekemään, niin mitä toivoisi, että se olisi niin kuin nimenomaan sillä tähtäimellä, että sille tulisi niin kuin kaikki olisi englanninkieliksi sitä tähtää semmoiseksi niin kuin the only one pluginiksi, että kaikki sitten ajaisi sillä, mutta hyvin vaikeahan on tehdä jotain niin paljon paremmin enää ja muutenkin en tiedä. Vaikea siihen sanoa, että miksi sitä ei ole tehty. Mutta on varmasti ihan niinku todella paljon syitä. Hyviä syitä. Sitten, jossain vaiheessa jo RSRPR:n aikana, ennen kuin tuli tämä jo vähän sivuttu siirtyminen takaisin tsekkipluginiin, niin tuli semmoinen asia kuin NGP, New Generation Physics. Muistaako joku tarkkaan, mikä vuosi oli, milloin tämä tapahtui? Täytyy heittää veikkaus melkein, olisiko 2015? Mä olisin heittänyt sama. Joo. Mä olisin heittänyt varmaan 14. Joo. Jompikumpi. No sanotaanko, että jossain vaiheessa tämän niin kuin RSRPR:n kulta-ajan, suomalaisesta näkökulmasta kulta-ajan siellä puolivälissä, niin tuli NGP-fysiikat, eli uudet, miksikä niitä nyt oikeasti sit pitäisi sanoa, ajofysiikat, Richard Burns-ralliin ja semmoinen. En muista hänen oikeaa nimensä, jos on koskaan missään tullut ilmi, mutta esiintyy noissa RPR-someissa nimimerkillä Worker B. Kutsutaan häntä tästä lähtien tavallisesti B:ksi.
niin ihan itse käsittääkseni omalla vapaa-ajallaan ihan vaan rakkaudesta lajiin alkoi kehittää uusia fysiikoita, parempia fysiikoita RPR:ää. Tiedä sitten, että milloin se itse kehitystyö alkoi, jos julkaisu oli 2015 ensimmäiselle julkaisukelpoiselle versiolle. Mut jos voisi tietysti niin, väliheito heittää, että samaan aikaan, apaut samoilla huudeilla se NGPn kanssa, niin oli myös tämmönen, että oliko se nyt nimellä joku Real Physics, sen niminen oli myös, joka oli vähän samaan tyylinen mitä NGP. Sitäkin kehuttiin kovin verrattuna niin kuin siihen mitä niin kuin orkkisfysiikat oli, että nehän oli aika liiteleviä ne autot aina välillä, mutta ne Real Physicsin autot oli kuulemma ihan hyviä, mutta se kehitystyö sitten jää niihin muutamaan autoon, mitä sitä tuli, niin, ja sitten se NGP otti sen paikan. Että NGP tuli kaikkiin autoon ja on siitä sitten kehittynyt hyvinkin paljon vielä sen jälkeen, kun julkaistiin. Ja tässä välissä on pakko sanoa, että kello on jo ihan sairaan paljon jostain syystä. Mä en tiedä, että onko sitä niin kuin mulle vaan niin mielenkiintoista, että aika menee nopeasti, vai mikä tässä on ongelmana, mutta meidän on pakko kirja. Ei käy ehkä ihan niin tarkasti enää kaikkea läpi, mutta ja itse asiassa meidän kolmas juontaja voitaisiin kommentoida jonnekin, että kuinka paljon hän pystyy vetämään yliajalle. Tästä taitaa tulla tapa. No ei, kahden jakson jälkeen ei ole vielä tapa. Muutetaan tapojamme sitten seuraavassa jaksossa tämän suhteen. Mutta NGP-fysiikasta, niin tuossa jo vähän Onni kertokin, että mitä uutta se mahdollisesti toi tai vertaili vanhoihin fysiikoihin, niin kuin auton paino ja sen hahmottaminen tuossa pelissä, niin sehän muuttui ihan täysin. Mä muistan ekan kerran, kun mä ajoin NGP-fysiikoille, niin mä luulin, että se on rikki. Että mä en asentanut sitä kunnolla. Ei tuntuu, että se auto ei niin kuin liiku, se ei kiihy, kaikki tapahtuu tosi hitaasti. Sitten kun mä jarrutan, niin ei se pysähdy, se vaan menee suoraan, se ei käänny. Että se ei niin kuin tee mitään. Sitten kun tottu, niin totta kai ymmärsit, että kuinka hyvä muutos tämä on. Minkälaisia fiiliksiä muistatte itse, kun kokeilitte eka kertaa NGP-fysiikan autoja? Kuulostaa kyllä tutulta. Se RSRPS oli varmaan se NGP4 siinä kohtaa, niin kyllä se vaan tuntui jotenkin oudolta. Ja sitten kun oli, että jotain niin kuin porukka sanoi jossain irkissä, että niin kuin niillä pitäisi niin kuin ajaa, niin se tuntui jotenkin oudolta, että ei näillä vaan pysty ajamaan. Niin. Mäkin muistan just, kun oli silleen, että no näillä ruvetaan nyt ajaa sarjojakin. Mä olin, että niin kuin, en mä tiedä, teki mieli kapinoida, että eihän tässä ole mitään järkeä. Joo. Ja. Joo. Ne oli kyllä liukkaita autoja kyllä ajaa sillä. Niin. oli se aikamoinen muutos. Ja se ehkä siinä, vaikea nyt sanoa sen tarkemmin, kun ei tiedä eikä ymmärrä noista niin kuin ajopelifysiikoiden tekemisestä mitään. Mutta kyllä mä luulen, että niin kuin iso osa siitä kaikesta liittyy nimenomaan siihen auton painon mallintamiseen, että se niin kuin oikeasti tuntui se auton paino siinä pelissä. Että se oli niin kuin se siinä monen asian alku ja juuri. Tuleeko mieleen jotain muuta uutta, mitä NGP-fysiikat niin kuin toi RPR:lle? Tai jotain, mä en muista muuttuiko siinä vauriomallinnusta jotain tällaista vielä siinä vaiheessa? Ei. Ei se ainakaan muuttunut, että no niin, tietysti moottoreiden fysiikoita on varmasti muokattu. Muokattu, että silloin, tai niin kuin nytten, jos, tai oikeastaan silloinkin, niin kuin jos niitä niin kuin rupesi vertaamaan niin kuin orkkisfysiikoihin, niin nämähän orkkisfysiikat, nehän autot, niin nehän kiihtyi ihan sairaalujaa näihin NGP:hän niin verrattuna. Se on, se on ainakin yksi, minkä niin muisti, että mullakin on oikeasti, mä muistan, joskus testasin Humalamäessä P-ryhmän, olisiko ollut Lansiaa ja silloin, siis orkkisfysiikoilla, niin siihen kun laittoi longin välitykset, niin sehän meni melkein 400 se auto niin siellä suoralla, että kyllä niihin on kyllä tullut moottoreihin niin jonkin verran sitä realistisuutta myöskin niin lisää. On, ne
ei kiihy niin helkkaristi enää. Että. Ja sitten mä en muista, mutta voisi kuvitella ainakin, että on tullut just realistisuutta siihenkin, että vaikka missä turboautojen se paras teho ja vääntö on suhteessa sit vapaasti hengittäviin ja kaikkea tällaistakin on siinä varmaan jo parantunut siinä vaiheessa. Myöskin pätkäajat niin kuin huono, niin oikeastaan, että no joo. Niin kuin orkkisfysiikoilla tuota, jotain Girdoheadia, niin kuin 3 minuuttia oli niin kuin ihan realistisuutta, niin sitten NGP:llä se ei ollutkaan enää lähellekään niin kuin samaa juttu. Ei tietysti. Tällä hetkellä näillä nykyisillä VRC-autoilla, missä on downforce kaikki, niin en mä tiedä, mikä se maailman ennätys, joku 3.02 ehkä. R5:llä, jos menee sinne 3.13, niin on jo aika hyvä aika. Jep. Nyt mä hukkasin jonkunnäköisen suunnitelman tästä näytöltä. Tässähän se on. Mut joo, mitä mä oon vielä tänne halunnut sitten kertoa, että toki NGP oli tollo mitä oli. Se on kehittynyt valtavasti niistä ajoista, mutta aina kun vertaillaan RPR muihin ajopeleihin, niin kyllähän tuo niin kuin NGPn mukaan tuleminen on yksi sellainen todella suuri valttikortti sille, miksi RPR pidetään niin hyvänä verrattuna muihin. Koska jos sä katsot tälläkin hetkellä, että vaikka katsoo jotain videoa jostain vaikka VRC-pelistä ihan uusimmasta, niin kuinka ne autot hyppii vaikka jollain Suomen pätkille, niin ei niissä ole tänäkään päivänä sitä samanlaista mallinnusta siihen niin kuin auton painoon ja kaikkeen, miten kaikki niin kuin toimii sen edes auton alustan suhteen, painonsiirrot ja muut. Niin kyllä mä luulen, tai niin mä ainakin itse ajatellut, että toi on niin kuin ollut semmoinen, voisiko sanoa viimeinen yliote RPR:n paremmuudelle. Toki niitä yliotteita on sitten ehkä tullut lisää ja varmaan vielä tulossakin, mutta niin kuin, sen jälkeen kun NGP tuli, niin on ollut ehkä aika turhaa kyseenalaista, että mikä on se kaikkein realistisen rallipelimaailmassa. Kysymyksiä tullut. No en tiedä tuosta Jannen kommentista, mitä siis nyt sanoisi. Jotkut perustelee orkkisfysiikoiden paremmuutta, että menee lujempaa kuin NGP 6. Totta. Ihan totta. Se pitää huomioida, että vaikka peli kehittyy ja fysiikat kehittyy, niin pätkäajat voi mennä jopa hitaammaksi. Tulee kysymys, että onko NGP 7 kehitteillä. En itse ainakaan tiedä. Ei mitään haju. Varmaan jonkun aikaa siinä menee. Viiki on, sillä on vissiin muitakin projekteja tässä tällä hetkellä menossa kuin pelkkä tämä NGP-fysiikat. Ja sitten nykyisistä NGP-fysiikoistaan, niin voisi sanoa, että puuttuu autoja. Tai vaikka jos vertaa NGP-vitoseen, niin puuttuu hyvinkin paljon autoja. Että voisi kuvitella, että niitä autoja tulee ennen kuin tulee sitten itse uusi fysiikkaversio. Että varmaan nyt aika paljon ja pitkään mennään tällä NGP-kutoselle. Joo. No. Täytyy miettiä, että mitä siihen tavallaan pitäisi päivittää, mitä puuttuu kutosesta. Toikin on erittäin hyvä kysymys. Tai niin kuin itsessään, jos miettii just kaikkea näitä, että miten se auton käyttäytyminen ja auton paino on mallinnettu, kaikki tämmöinen, niin ei siinä niin kuin ihan tämmöisellä peruspenalla niin aika vaikea on sanoa, että on jotain isoja puutteita, eikä sitten jotain pieniä yksityiskohtia voi olla, vaikka just joku, mistä itse olen vinkunut tuolla ympäri RPR-somea, että joidenkin autojen keskilukko ei vaikka toimi ihan ehkä silleen, miten pitäisi. Ja sitten toinen, mitä mä itse aina ajattelun, niin rengasrikot olisi tosi kova juttu, jos ne pystyisi jotenkin mallintaa RPR:ään, koska se on niin iso ja tärkeä juttu sitten oikeassa rallissa. Ja RPR:ssähän sä et voi saada rengasrikkoa. Että onko se sitten jotain tällaista. Tällaista se, mitä sitten haluaisi tällä hetkellä lisää ennemmin, kun tulisi jotenkin vielä paremmat ja realistisemmat itsessään ne niin kuin ajofysiikat. Ja ehkä vauriomallinnus ylipäätään voisi olla yksi semmoinen kehityskohde ja sen realistisuus. Joskus sä voit ajaa johonkin puuhun todella kovaa ja pystyt jatkaa. Joskus sä hipaset johonkin ihan pieneen kiveen ja kaikki hajoaa. Ehkä jo tällaiset nousee itselle mieleen, mitä voisi tavallaan vielä kehittää. Mutta nekin on, en mä tiedä, onko ne niin suoraan sit siihen NGP-fysiikkoihin liittyvää, ne on ehkä semmoisia vähän niin kuin sivuasioita. Jep, ja kommenteissakin tulee joitain tämmöisiä yksittäisiä live-akselit muun muassa. Mitä voisi kehittää? Yksityiskohtia, sanotaanko näin, kyllä se kokonaisuus rupeaa olla jo todella hyvin kunnossa. Sitten jossain vaiheessa takas tsekki pluginiin.
Mikähän olisi ollut vuosi 2018-19 ehkä? 17. No niin, sieltä heti korjattiin. Se oli oikeastaan 2017 keväällä, niin oli oikeastaan tuota viimeiset tuota RSRPR:n puolella ajetut Suomi-sarjat. Mm. Oli just tuota Rigu järjestämä Finnish Virtual Rally Championships, mikä oli siihen aikaan kovinkin suosittu. Sitten oli kuukausirallit, joka oli tuolla, jo tuolla simracing.fi-sivuston alla. Ja sitten sen jälkeen oikeastaan tuli vähän semmoinen hiljaiselo, että porukka tuota ei oikein vähän niin kuin alkoi Tsekin puolelle jo siirtymään. Sitten meikäläinen oli se ensimmäinen uskallias, joka järjesti sitten Tsekin puolella tässä uudessa tulemisessa tuolta rallisarjaa ja ajettiin semmoista sarjaa kuin tuota Ralliteiden karpaa sitten. Muistan nimen. Pakko sen perään tähän kohtaan sitä niin kuin sanoa, että siinä kun oli kuukausirallit ja sitten se PRC-sarja, niin jotenkin sen jälkeen tuli semmoinen pieni tyhjö, ainakin mulla semmoinen kuva, että niin kuin, ei niin kuin ollut mitään. Ja sitten tavallaan tämä Discord-sovelluksen niin kuin mukaan toiminen taas sitten niin kuin mahdollisti taas uudestaan tämän yhteisön kasvamisen. Joo, tämä on tosiaan sitä aikaa, kun se tuota, Ahtimurojen Discord joskus 2017 about. Näitä. Se oli 2016 itse asiassa. Mm, mutta about noilla haminoilla se tuli ja se oli tosiaan hirveän pieni yhteisö siihen aikaan mitä itse sinne liityi. Siellä oli, taisi olla tyyliin tasan 7 tai 8 jäsentä. Mä taisin olla tyyliin 8 jotain vastaavaa. Eli siirryttiin sieltä, mikä tämä oli, Muro BPS vai miksi sitä pitää kutsua, no, niin melkein Discordin voi enemmän puolelle sanoa, että niinku Irkistä siirrettiin ehkä Discordiin. Okei. Okay. Samalla oikeastaan se myöskin se Muro BPS, se keskustelufoorumi, niin sekin oikeastaan samalla aikaa vähän niin kuin kuoli, että ei sinnekään enää sit samalla tavalla tullut niin kuin viestejä mitä aikaisemmin. Mutta on näin Discordin hyvä, että ehdottomasti hyvä juttu, että ollaan nykyään siellä. Se mulla olikin tässä yhdessä yksi teema tähän niin kuin Tsekki-pluginin aikaa, että tämä Vauhtimurien Discord ja kuinka paljon osittain senkin kautta tai ainakin siellä on tapahtunut tämä Suomi-yhteisön kasvu. Niin kuin Ontsa sanoi, taitti jo viimeisessä jaksossa puhua sitä, että oliko siellä 8 tyyppiä alkuun ja nyt on joku yli 400, niin se on ollut aika valtava se kasvu, ketä meitä on siellä Discord-serverillä. Ja sitten toinen tämmöinen iso yhteisö, mikä nyt liittyy suomalaisiin aika vahvasti, on yhden meidän vakio tyypin, kuka tässä podcastikin pitää ja täällä puhuu kohta myös tässä jaksossa, niin Janne Laahasen Discord-kanava. Toinen tämmöinen hyvin suosittu RPR-Discord-kanava, mikä on ollut mukana tässä RPR:n kasvussa nimenomaan suomalaisten osalta aika paljon, että siellä on ollut sen tavallaan Discord-kanavan alla ja Jannen toimesta järjestetty yhdessä tietysti muiden kanssa niin erikoisralleja ja on järjestetty FJ-rallisarjaa ja mitä kaikkea onkaan tehty. Ja tästä itselle tulee mieleen niin kuin tästä Tsekin alkutaipalasta tällä toisella kerralla, niin muistan, että puhuttiin Vauhtimuroissa sitä, että olisi niin kuin kiva järjestää semmoinen rallisarja ja vähän puhuttiin semmoista niin sanottua demokraattisarjasta, että kaikki saisi niin kuin päättää asioita, mutta kuten yleensä, niin mielipiteet ei oikein mennyt yksin ja kukaan ei oikein halunnut sitten, tai ei oikein niin kuin tullut semmoista yhteistä päätöstä. Ja sitten meikäläinen päätti, että no tehdään tämmöinen sarja ja se oli oikeastaan semmoinen ensimmäinen steppi. Sitten Rontti kun järjesti, olisiko ollut just 2017, kun järjesti Jyskälä-spesiaali, niin sen jälkeen tuli niinku enemmän porukkaa sinne Discord-serverille. Muistan, että silloin taisi tulla yli jotain 30 ihmistä sinne lisää ja siitä asti se on niinku kasvanut suhteellisen tasaisesti. Kato just niin, tommonen joku 800 tyyppiä vähintään on tällä hetkellä Jannen Discord-kanavalla. Ja sitten ylipäätään muutenkin tämä, niinku, vaikea se nyt sanoa, että missä vaiheessa sitten alkoi, mutta ainakin tämän Tsekki-plugin niin tavallaan toisen tulemisen aikana, niin kaikki sometoiminta RPR ympärillä on kasvanut tosi paljon. On tullut just erilaisia erikoisralleja, todella pitkiä, mihin on näyty valtavasti vaivaa tämmöisiä, niin kuin imitoidaan sitä alkuperäistä rallia, mitä on ollut vaikka joskus 80-luvulla. Koitetaan tehdä se mahdollisimman hyvin RPR ja tehdään kaikki opaskirjat sun muut. Ihan valtava vaave niiden suhteen. Ja
niihin sitten se kaikki sometoiminta ynnä muu ympärille ja laadukkaita sarjoja, kotimaisia ja ulkomaalaisia, striimitoiminta ollut jo hyvin vahvaa, kaikkien aikojen rallisarjassa striimattiin livenä, ihmiset ajoi samaan aikaan. Ja niin kuin tämä someaktiivisuus on laajentunut mun mielestä todella paljon just tämän tsekkipluginin aikana. Uusia autoja tietysti tuli, tai sanotaanko, että uusia autoja tuli aina kulloisenkin NGP:hen ehkä näin päin. Ja NGP-fysiikat kehittyi. Viimeisin versio, ennen kuin siirryttiin Hunkariin, niin onko jo NGP6 kyllä? Joo. Se tuli tossa. Tuliko se viime vuoden syksyllä? Se taas keväällä tulla ensimmäisiä niin kuin semmosia maistiaisia. Mm. Siis meistä siihen niin kuin siirryttiin tavallaan kunnolla syksyllä. Muistan se siitä, koska itse ajoin siellä. 2019 itse asiassa. Mm. Että viimeisin NGP-versio on niin kuin 2019 syksyllä tullut kunnolla online-ralleen ja kaikkien käyttöön, ja kaikki muut versiot silloin 4, 5, 6, tai no 4 ja 5, niin on tullut tässä tsekkipluginin, tai no enpä sanokaan, mennä sanoa tsekkipluginin aikana, en mä muista, että mitkä niistä ehti tullut ja RSRP-aikaan, mutta joka tapauksessa NGP-fysiikat on kehittynyt niin samalla lailla. On tullut uusia pätkiä, paljon, ja kyllä mä sanoisin tsekkipluginin aikana, nyt tämän niin kuin viimeisten vuosien, mitä ollaan Tsekissä ollut, että 18, 19, 20, niin varmaan taas, onko Suomi kuskimäärät kuitenkin kasvanut? Siinä tuli se notkaus, mistä puhuttiin silloin, kun loppui kuukausirallisarja, tämä FBRC. Mutta nyt sitten taas viimeinen vuosi, vaikka 2020, mitä Tsekissä ajettiin aktiivisesti, niin kyllä taisi silloin kuskimäärät olla taas jo kasvussa. Kyllä, ihan reilusti tosiaan, kun meikäläinen järjesti se oman ralliteiden karpaasit sarjan silloin. Kesä syksyllä 2017, niin siellä oli parhaimmillaan jotain 20 kuskia muistaakseni, ja sitten oli jotain 10 kuskia loppujen lopuksi. Se oli niin kuin, silloin se oli niin kuin se alkumäärä, mutta on se niin kuin kasvanut ihan hurjalla vauhdilla siitä niin kuin sen jälkeen. Niin. Sitten puhutaan hetki vielä tsekkipluginin kilpailuista ja sarjoista nyt tämän toisen tulemisen aikana, niin kansainvälistä sarjoista nyt pari suosittua, mitä voidaan nostaa tässä esille. Niin tuo Classic Cup varmaan, mikä on suomalaisillekin ollut tärkeä, sillä on suomalaisia ollut ajamassa. En muista, onko Tommi Mäkinen jopa joskus voittanutkin Classic Cupin. Ainakin muistan, että on tosi kova vääntöä siellä joskus kertonut käyneensä Topias Hultin kanssa. Ja sitten tietysti VRC Virtual Rally Championship, toinen tällainen iso kansainvälinen RPR-sarja, jossa on parhaimmillaan ollut. Mitähän mä heittäisin jossain kauden avaus Monte Carlossa, onko ollut lähelle 1000 kuskia viivalla? Kyllä, sekin tuli just silloin 2017, kun se RSRPR ikään kuin loppui, niin sitten Tsekin puolella ruvettiin, no sillä vauhtimurron pienellä porukalla, niin jossain vaiheessa sitten joku hoksasi, että tämmönenhän on, ja mä muistan jotain ensimmäisiä niin kuin live-striimejä jostain 2017 vuoden niistä VRC-kisoista. Taisi olla jotain Puolaa ja Suomea, mitä niin kuin ajettiin. Taisi olla just Alanko oli ajamassa ja meikäläinenkin oli ajamassa. Silloin vielä näppäimistelle ja ne oli niin kuin ensimmäisiä sille, että mitä mä muistan, että siihen niin kuin Suomi-kommunityssä osallistuttiin silleen kunnolla. Onko Alankolla jotain muistoja VRC:n alkuvuosiin liittyen? Niin, sitten ei silloin ihan mulla on ollut täyttä ymmärrystä, mikä se edes on, että tuli vaan niin kuin ehkä satunnaisesti ajettua. Ja tuli myös striimattua, ja siitähän on jo niin kuin, mulla itse asiassa taitaa ehkä Twitchissä olla klippejäkin ehkä jostain 4 vuoden takaa VRC:tä. Että. Ja VRC:hän on, kyllä mä en tiedä oikein mitä RSRPR:ssä tapahtuu, mutta kyllä mä nyt luulen, että VRC on tällä hetkellä se kaikkein eniten kuskimääriä keräävä kansainvälinen RPR-sarja yhä. Joo, ja siis niin kuin todennäköisesti myös niin kuin tasokkain. Niin, on varmasti tasokkain. Ainakin niin kuin RC1-luokassahan kilpailu tosi vähäistä ainakin tänä kautena. Mutta mitä sitten tulee RC2-luokkiin ja en tiedä sitä alemmista luokista varmasti siellä kanssa, niin on kyllä todella kova taso. Ja. Se niin kuin tavallaan kaikkein kaunein ja hienoin ja tasokkain ja kaikkein, mitä siitä nyt voi sanoa. Joskin on totta kai,
ehkä nyt ollut havaittavissa viime vuonna jo ja tänäkin vuonna sitä, että se ei ole ehkä niin enää ollut järjestäjien, tai ne ei ole niin kiinnostuneita ollut siitä ehkä, mitä olisi toivonut, mutta kyllä se niin kuin kuskimäärittätaso siellä edelleen on olemassa. Joskus silloin 2017, niin siinä sarjassa oli semmoisia, jokaisen eventti oli semmoinen shakedown-eventti, että jotain tiettyjä pätkää ajettiin 3 kertaa, se oli aina hyvä ennen sitä no, varsinaista VRC, että niin kävi ajamassa se shakedown-eventin läpi aina sillä samalla autolla. Muistaakseni semmoisen kautta mä niin kuin tutustuin siihen VRC:hen joskus silloin keväällä, kesällä 2017. Mä en muista, olisiko se ollut viime vuonnakin vielä, koska sitten taas yksi, joo, Janne varmistaa, että oli vielä, tai siis ei viime vuonna, vaan 2019kin. Sitten yksi sarja, mikä tuli tuossa vielä mieleen, niin tuo E-Larkki. Onko se nyt, mä aina sekoilen nämä tietyt maat, mutta onko se nyt Latvian vai Liettuan? Liettua. Liettua on tämä ihan niin kuin niiden oma autourheilujärjestö. Järjestää ihan virallisesti tällaista niin kuin simulaattorirallisarjaa, johon sä voit heidän nettisivulla ilmoittautua omalla nimellään. Täytät siellä se ilmoittautumislomakkeen ja lähdet ajaa, että se on kanssa ollut ihan kiva, että on semmoinen tullut tommoinen niin kuin kansainvälinen jonkun tietyn maan järjestämä, oikeasti niin kuin, vähän niin kuin virallinen sarja, että jos sä pääset siellä podiumille, niin oot tervetullut lentämään sinne palkintojakoseremoniaan paikan päälle ja kaikkea tällaista. Se on ollut ihan mukava tuttavuus siinä. Sitten voi tuota kelloa. F-Mod. Otetaan se nyt tähän seuraavaksi, koska se tuli jo ennen kuin sitten RSF-plugin löi itsensä ainakin Suomessa läpi. Elikkä osaako joku kertoa tarkemmin tavallaan, että mikä on F-Mod? Mä saan lähinnä vaan kertoa, että se on äänimodi realistisille äänille, mutta onko siihen jotain muuta hienouksia, mitä pystyisi ehkä sanomaan? No, mitä mä nyt tästä googlasin, niin tämä on tämmöinen Firefly Technologiesin kehittämä tämmöinen työkalu, millä pystyy luomaan niin kuin ääniä videopeleihin ja sovelluksiin. No niin, älä kerro enempää, koska tämä on sellainen aihe ehdottomasti, mistä me tehdään varmaan oma jaksonsa. Suomessa on osaavia F-Mod-äänien kehittäjiä. Toivotaan, että heistä joku saadaan meille tänne vieraaksi. Tämä on niin merkittävä juttu. Kuitenkin, että tästä on hyvä pitää vaikka ihan oma jaksonsa. Mutta joo, muistatteko kukaan, milloin tuli ensimmäiset F-Mod-äänet RPR:ään? Siitä ei ihan mahdottoman kauan ole. Mä epäilen, että se on varmaan viime vuotta, se varmaan on joskus alkupuolella. Mä kyllä muistan, että 2019 oli ainakin vielä vettiin niillä vanhoilla ENG-pohjaisilla äänillä, mitkä oli jotkut oli niitä väsännyt. Ne oli ihan hyviä, mutta ei ne oikein aina. Niitäkään ei tietysti enää ihan hirveästi tullut uusimpiin autoihin. Onko Martikaisella tai Alangolla jotain tarkempaa muistelua, että milloin sattui tulee ensimmäinen NGP-ääni julki? NGP-ääni kuin F-Mod-ääni. Ei siitä nyt hirveän kauan, mutta en kyllä pysty sanoa, että milloin oli, mutta kyllä mä heitän veikkauksen, että se oli viime vuoden alkupuolella, niin vasta tulevaa sitten. Joo. Mutta joka tapauksessa tuore uutuus on kyseessä. Ja siis, jos miettii, että ketkä sitä tekee tai ketkä sitä niin kuin tuo RPR, niin periaatteessa kuka tahansa voi tehdä, jos osaamista löytyy tai haluaa siihen perehtyä. Ja mitä se antaa RPR:lle, niin ison pykälän realismia. No niin aidon kuuluisin, että jos mä pistän tästä silmät kiinni ja joku soittaa mulle vaikka ulkokuvaa Hyundai i20 VRC:stä, niin en mä pysty sanoa, onko se RPR:stä vai oikeasta elämästä. En millään. Jos se on otettu se tavallaan pätkä ja ympäristö silleen, ettei kuulu rengasääniä tai jotain tällaisia kovin paljon, että lähinnä se itse, tai vaikka eristää sen pelkän moottoriääni, niin ei mitään toivoa sanoa, että onko se oikeasta elämästä vai RPR:stä. Se on todella, todella lähellä realismia. Ja sitten mikä tässä, en tiedä missä vaiheessa se kehitystyö on, mutta mitä on ainakin saanut lukea tuosta jossain, että on sitten tässä niin kuin suunnitteilla, en tiedä onko kenties jo kehitteillä, niin myös samalla periaatteella tehdyt kaikki rengasäänet ja kaikki nämä äänet, kun sora osuu auton pohjaan ja kaikki muutkin kuin moottoriäänet. Et, kui hienolta tämä sitten tuntuu, jos kaikki nämä vielä toteutuu, kun miettii sitä, että kuinka hienolta se tuntuu jo pelkillä noilla uusilla moottoriäänillä. Niin on kyllä tosi siisti ottaa ja katsoa. Kommentti tulee, että ensimmäinen RPR F-Mod-tiiseri tullut
16.4.2020, että joo, siellä niinku viime vuoden kesän korvilla, siellä keväällä ne on alkanut sieltä putkahtelemaan. Joo, mä muistan, kun ajettiin ihan tavallisen rallisarjan ensimmäistä kautta, niin silloin ei vielä kyllä ollut F-mod-ääniä oikeastaan mihinkään niihin autoihin. Ajettiin niillä ihan perus ENG-pohjaisilla äänillä. Mainitaan muuten ihan tavallinen rallisarki tuohon vielä Tsekki-pluginin toiseen tulemiseen. Ei puhuta siitä yhteensä enempää, kun te teitte sitä niin paljon viime jaksossa, mutta se tuli kuitenkin tämmöinen niin viimeisin suomalainen rallisari sitten, mitä ehdittiin ajaa Tsekki-pluginissa. Se olikin ehkä ihan hyvä ottaa tähän, koska sitten, jos ajatellaan, että kaikki alkoi silloin aikoinaan Tsekki-pluginista, aika äkkiä siirryttiin RSRPR:ään, kunnes tultiin takaisin Tsekkiin. Mutta nyt ihan niin kuin lähiaikoina, oikeastaan tämän vuoden puolella, on noussut suomalaista ja myös muidenkin, on siirtynyt muun muassa Tsekistä monia huippukuskeja nähty jo ajamassa sen tämmöinen plugin kuin RSF, Rally Symphonies, vai onko se Rally Symphonies? Rally Symphonies. Joo. Ja Rally Symphonies, niin sanotaan Unkari pluginiksi, koska on Unkarista, voisiko sanoa kotoisin tämä plugin, ja se on lyönyt itsensä läpi nyt ihan tässä tämän vuoden puolella, niin kuin mä jo sanoin, ja ehkä mikä tässä on hienointa, niin on ollut se, että jos vertaa vaikka Tsekkiin, niin miten tämä niin kuin pluginin kehittäjät ja ylläpitävät tuntuu olemaan vastaanottavaisia palautteelle ja myös avulle, että jos on osaava henkilö, joka osaa jotain tehdä, niin ne voi ottaa sen niin kuin avun vastaan, että on niin kuin kehityskelpoinen ja ties kuinka paljon mahdollisuuksia tässä onkaan. Ja tämä on myös sellainen aihe, mistä varmasti voidaan pitää oma jakso, mutta kyllä mä tästä muutama sana voidaan nytkin jo sanoa. Niin, mitä hyvää te näette RSF-pluginissa? Kertokaa jokainen vaikka pari juttua, mitä nyt tulee mieleen. No ensimmäisenä sanotaan nyt se, että mä muistan joskus 2017 about, niin Vauhtimurrojen blogisivulla on semmoinen artikkeli, missä käsitellään nettiplugineja ja sitten just Unkarin kohdalla siellä ei ollut oikeastaan, siinä ei oikeastaan lukenut yhtään mitään, että siellä taas lukea, että ei kovin suosittuja, jotenkin tämmöinen pienessä piirissä ajetaan lähinnä Brasiliassa ja Unkarissa. Ja sitten mä muistaakseni sanoin, että no mä käyn kokeilemassa, että mä lataan tämän. Ja mä nyt olin vähän nuorempi silloin mitä nyt, mutta en mä oikein osannut asentaakaan sitä, koska siinä tuli se RPR tosiaan ihan mukana. Sitä ei tarvinnut erikseen asentaa sitä RPR:ää etukäteen. Ja silloin mä en sitä osannut asentaa, mutta siinä oli, silloin oli semmoinen A-ryhmän teema muistakseni siinä, että siellä oli kaikenlaisia skinipaketteja oltiin tehty A-ryhmästä sinne niin kuin RSF:n sisällä ja kaikkea tämmöistä oli siinä mukana. En tiedä, onko tämä nyt yhtään järkevää aikaisille, mutta mainitaan myös se, mitä ei ole vielä ehkä mainittu, niin skinit ja kaikki nämä, eli skinit on siis autojen maalauksia, niin on ollut myös sellainen yksi modattava kohde RPR:ssä ja löytyy vaikka ja mitä, ja todella hienosti tehtyä, siis ihan uskomattoman hienoa työtä tekee. Esimerkiksi vaikka Janne Laahasen sivulta voi käydä katsoa, ne on kyllä tosi hienoja ja tavallaan yksi askel taas realismin päin, että sä voit ladata sieltä ihan yksi yhteen autovärityksen johonkin autoon, millä haluat ajaa. Jatketaan RSS-pluginissa, onko Alangolla tai Martikaisella jotain, tai itse ei tainnut onnekaan vielä sanoa, että mitä hyvää te niin kuin näette tässä RSS-pluginissa. No yksi hyvä juttu, mikä ainakin itse kiinnitti huomiota, niin on se, että sieltähän niin kuin nykyään pääsee suoraan millä tahansa autolla pätkälle, että sun ei niin kuin tarvitse niin kuin enää niin kuin tavallaan ladata niitä autoja siihen itse peliin tai niin kuin asentaa. Että sä voit ihan suoraan vaan niin kuin sieltä pelin sisältä vaan niin kuin mennä menuun ja valita sieltä autoa ja menet suoraan pätkälle, että se on ainakin yksi semmoinen. Kyllä, helppous. Tuli. Kyllä. Oliko Alangolla jotain hyviä pointteja, mitä on hyvää RSF:ssä? Ihan se, että se on niin kuin päivittyvä plugini ja se, että siinä on kuitenkin suomalaisia päässyt niin kuin vaikuttamaan jossain määrin näin, mitä on tulossa ja näin. Kyllä.
Oliko Onsolla vielä joku hyvä asia, mikä haluat nostaa? No sitten tietysti se, että pääsee ajamaan näitä suomalaisia pätkiä, näitä PTP eli Pops Track Builder -erikoiskokeita. Näitä ei tosiaan Tsekissä pysty ajamaan ollenkaan, ja niistä oli tosiaan sitten tauko sen aikaa, kun Tsekissä ajettiin tämän toisen tulemisen ajan. Toki silloin kaikkia PTP-ralleja sitten järjestettiin offlineissa, että täältä ei Excel-taulukkoa, että kuka ajoi minkäkin ajaa, mutta nyt se on sitten tosiaan mahdollista käytännössä ihan onlineissa tuolla RSFn puolella. Mm. Ja mahdollista nimenomaan helposti, että se on niin kuin kaikinta voi hyvin helppo. Kommenttia on tullut, että RSFssä hyvä on se, ettei vaikuta kenelläkään olevan niin sanottua erikoisoikeuksia tiettyihin erikoiskokeisiin, toisin kuin Tsekki-pluginissa. Kyllä, hyvä pointti sielläkin. Ja siis tässä nyt oli, mulla oli tuohon vähän muitakin juttuja suunniteltaessa tähän, mutta mä luen, koska tuo kello on jo niin paljon, ja RSF-plugin ansaitsee ehdottomasti oman jaksonsa, niin me ei ehkä käy tässä sitä sen enempää läpi. Jätetään ne turinat sitten itse RSF-plugin jaksoon. Yksi asia vielä tässä niin kuin RPR:n nykytilasta, koska siihen me ollaan nyt vihdoin päästy tämän historiakatsauksemme lopputulemana, niin mikä on ollut aika siisti juttu ja varmaan poikii yhä enemmän lisää RPR:n kasvua, niin on tämä NS Pro-kuskien mukaantulo. Et on nähty ajamassa Kalle Rovan perää tänä vuonna Richard Burns-rallia. Hän on striimannut sitä. Teemu Suninen usein otteeseen osallistunut muun muassa FRC:n Finnish Rally Championshipiin, joka on tämän vuoden sarja RSF-pluginin puolella. Ja samoin Christian Sulberg ajanut jonkun verrankin jo lähinnä Ounin pohjaa RPR:ssä. Niin, mitä te näette tällainen muuta kuin näkyvyyttä tietenkin? Niin onko jotain pointteja, mitä nousee esille, mitä tämä voi antaa lisää RPR:lle, että näitä niin kuin Kallehan johti silloin MM-sarjaa, että MM-sarjan johtaja, tavallaan sen hetkinen maailman paras rallikuski, tuli ajamaan RPR:lle, että mitä se voi antaa RPR:lle? Muistaakseni joskus jossakin haastattelussa Esa-Pekka Lappi mainitti aiemmin, että hän on ajanut RPR:ää ja sitten Christian Sulberghan oli tosiaan aikaisemminkin ajanut YouTubesta. Taitaa vieläkin löytyä semmoinen video, missä Sulberg on tehnyt nuotit Kai Lindströmin kanssa Green Hillsin pätkälle. He sitä ajaa lävitse, mutta tosiaan sehän antaa aivan valtavasti, että kuitenkin puhutaan niin kuin megastaroista, että Kalleakin seuraa someissa vaikka kuinka paljon ihmisiä sitten, kun he näkee, että siellä pelataan RPR, niin kyllä varmaan niin kuin kiinnostaa, ja varsinkin kun kehutaan, että on niin kuin hyvää peliä, on hauska ajaa ja hyvä ajaa, niin varmasti niin kuin ihmisiä rupeaa kiinnostamaan se, että pitäisikö tätä itsekin kokeilla. Niin, se olikin mulla tuossa yksi yhtenä pointti, mutta sanotaan tähän yhteyteen, kun hyvin tuli jo siinä ilmi, että kuinka on kommentoinut RPR, niin se on ollut niin kuin, ei ole heidän mielestä ollut kahta kysymystäkään vaikka niin kuin realismissa, että onko tämä nyt se realistisin vai ei. Että siitä on tullut todella hyvää palautetta niin kuin sen suhteen, ja miten kaikki ajofysiikat toimii ja näin, ja minkälainen vaikka se Ounin poja, vaikka sekin on jo vanha, siis milloin lies on tehty, ja ilmeisesti päivitystä on ehkä tulossa, niin kuinka paljon se on silti niin kuin lähempänä realistimia, vaikka jotain niin kuin verrattuna Dirt-rallyn Ounin pohjaa, ja se on ollut todella niin kuin hyvä se palaute, mitä he antaneet. Oikeastaan ehkä nuotit on ollut nyt se ainokainen, mistä on sitten tullut vähän sanomista, tai aika paljonkin kommentteja on tullut, että Nikolai Griasin, joka on muuten myös ajanut RPR, niin kertonut myös, että Euroopan mestari Aleksei Lukijanyk on ajanut RPR aikana. Että kyllä niitä on muitakin kuin suomalaisia, ketkä sitä on ajanut, ja toivotaan, että tulee lisää, koska se just niin kuin miten onko hämmästyneitä, liian yliampuma termi, mutta lähes hämmästyneitä on ollut siitä, että kuin hyvä se on nimenomaan ajotuntumalta, niin se on ollut kyllä tosi niin kuin siistiä katsoa. Ja just, että mitä se kertoo, jos nyt vaikka, totta kai kaikkihan voi kokeilla aina, että käympä kokeilemassa RPR, mutta se ei ole jäänyt siihen. Jos nyt ajattelee vaikka Suninen, kun se on tullut ajamaan uudestaan ja Sulberg on tullut ajamaan uudestaan, ja kyllä mä nyt uskon, että Kallekin tulee ajaa uudestaan. Sattuu vaan olla ehkä vähän tärkeämpää tekemistä ajoittaa hänellä kuin pelailla tietokoneella. Niin, että mitä se kertoo just hyvää RPR, että ajaa sitä uudestaan, niin
kyllä heidän täytyy siitä tykätä ja sitä arvostaa. Jep, me päästiin nykypäivään, tämän hetken tilanteeseen, muistelemalla läpi RPR-historia. Varmaan sieltä jotain jäi pois, koska ei me kaikkea voi tietää tai muistaa, ja jokainen meistä on kuitenkin vielä suhteellisen nuori, varsinkin niistä RPRn alkuajoista, niin ei välttämättä ihan mahdottomasti ole tietoa, mutta ei se mitään. Yksi asia, mikä voitaisiin vielä nopeasti käydä läpi, mikä on ollut ihan jännä juttu, niin tämmöinen kuin Excel-rallit. Haluuko joku muu kuin minä kertoa niistä lisää? Koska mun on aivan pakko pitää yhden minuutin tauko tässä, niin mä palaan tähän ääneen sitten ihan kohta. No minä en tiedä ketään muita Excel-rallien tekijöitä kuin minä itse, mutta onko Rikulla jotain muuta tietoa? Niin, ainakin itse olen niin kuin muutaman pyörittänyt. En ole varma, oletko sä silloin vielä itse Vauhtimurien Discordissa, mutta on muutamia tullut tehtyä. Niissä oli aika se ideana mielenkiintoinen, että tavallaan pitää niin kuin sillä luottamuksella vaan, että niin kuin ajetaan ne pätkät ja merkataan ajat. Et niissä tulee sitten se elementti vastaan. Niin, niissä oli tosiaan se jännitys, että ajettiin tosiaan tietty määrä niitä pätkiä ja jokainen merkkasi sinne niitä aikoja, ja sitten tosiaan Exceliin, kun saa kätevästi tai välillä ei niin kätevästi merkattua että mikä se kokonaisaika on, niin sitten sitä jännitti, että no mikä se toisen aika on, ja yleensä ne sitten striimattiinkin ne vedot, että nähtiin, että oliko niissä jotain, mutta tämä oli tosiaan sitä aikaa, kun Tsekin puolelle siirryttiin ja ei niinku ollut, tai mitä itse järjestin, niin ei niinku ollut mahdollisuutta ajaa niitä PTP-pätkiä muuta kuin siellä RSRPR:n puolella, jota ei niinku kovin monella enää ollut asennettuna, niin sitten haluttiin, niinku, että ajetaan niinku tämmönen, ajetaan jotain tiettyjä pätkiä, tehdään semmoinen paketti, että kaikki voi sen ladata ja käydään ne ajamassa ja katsotaan, että kuka on niinku niillä nopein. Niin, kyllähän se antoi toi niinku Excel-rallit sen mahdollisuuden ajaa niinku käytännössä mitä tahansa pätkiä. Semmoisia, mitä ei voitaisiin tänäkään päivänä koskaan laittaa tyyliin julkiseen tai niin kuin nettikäyttöön, koska ne ei ole vaan tarpeeksi laadukkaita, mutta silloin voitiin ajaa ihan niilläkin pätkillä kilpaa. Ja sitten se striimaamisesta vielä sen verran, että sehän oli myös niin, että jos striimaa, niin sitten ainakin sillä pystyy vähän välttämään sen huijarin leiman sitten, että pystyy todistamaan ne pätkät jollain tavalla. Mm. Kyllä, muistan itse, että en striimannut jotain rallia ennen kuin sitten ihan loppupuolta vasta, ja heti tuli epäilyksistä meikäläisen ajoista, että oliko ne ihan legittejä, mutta ei siitä se enempää. Taisin jonkun Excel-ralli, niin taisi olla tyyli 35 kilsan pätkä, se oli pätkän viimeinen mutka, niin siihen taisi oma Opel Kadetin romuutta, ja se Excel-ralli kaatui siihen, mutta niissä oli muutamia osallistujia. Nyt sitten meidän kolmannen osapuolen, eli Laahasen Jannen kanssa tehtiin kaksi kappaletta noita, niin niissä oli jopa ihan useampi kuin 3 tai 4 kuljettajaa, ja niin toiseen tehtiin yhteistyötä PTP Finin kanssa, että saatiin uusia pätkiä ajoon. Kyllä, ja nykyisen RSFn päivitysten ja muuten mukaan, niin tuommoisellekaan niin ei kyllä taida tulla enää oikeastaan kysyntää, kun sitten saadaan nettikäyttöäkin PTP-plugineita. Nimenomaan, ja siinä tulee taas, että se on vaan niin helppo se RSF. Helpottaa kyllä, monia asioita. Kyllä, oikeastaan nyt kun eräs vanha tekijä, Mikko Virtanen, joka on tehnyt noita aikaisempia, tai tehnyt noita pätkiä tuossa 2010-luvun alkupuolella, niin hän on palannut tähän skeneen ja on päivitellyt niitä pätkiä, missä on niitä vikoja esimerkiksi ollut, niin ehkä tulevaisuudessa saadaan ajaa just vaikka mökkiperää tai no just mitä esimerkiksi kuohua päästään ajamaan plugiinissa taas uudestaan ja kaikkia muitakin pätkiä. Jep, otetaan yksi vielä, ei ole kysymys, mutta kommentti tähän, että jos IRL-kuskit ovat tuoneet RPR:lle uusia harrastekuskeja, niin toisinkin päin toimii. RPR-striimauksen kautta löysin Christian Sulbergin maailman ja sitä kautta avautunut uusi ulottavuus.
IR-liin, tai IR-rallin seuraamiseen, ja toi on ihan totta. Se toimii myös tohonkin suuntaan, ja voihan se toimia niinkin päin, jos ajattelee, että IR-kuskeja on löytänyt RPR, niin kenties joskus joku RPR-kuski ajaa myös IR-rallia. Varmaan monikin haluaisi ajaa, jos niin kuin, siinä tuliko jo Martikaisen esittelyssä ilmi, että jos olisi rahaa ajaa IR-rallia, mutta kenties joku joskus siinä onnistuu. Niin, mainitaan nyt muutamia henkilöitä, jotka on niin kuin simujen puolelta käynyt oikeita rallin tyyppistä ajamassa. Niin no Laahassa Jannehän kävi ajamassa AK, kun ihan rallivalmennusleirillä, kun voitti. Totta. Jo voitti tämän VRC Hotlap-kisan, missä Harjua käytiin hotlappäämässä. Ja sitten samaisen kisan voitti myöhemmin Joni Heikkinen, joka on ajanut muun muassa RX Academy Rallycross-sarjaa semmoisella Clio RX Academy-autolla. Tämä mainitaan sitten tietysti meidän yksi vieras, Riku Martikainen, voitti kaikkien aikojen rallisarja ensimmäisen kauden ja taisi saada siitä palkinnoksen kokemukset, pääsi ajamaan autolla. Kyllä, juu. Ja siinäkin oli sellainen jännä juttu, että niin kuin alun perinhän siinä oli palkintona se, että pääsi ajamaan semmoisella F-ryhmän ykköskoppasella golfilla. Mutta sitten siihen tuli jotain vikaa siihen autoon ja sitten sitä ei saatu just silloin sitten kuntoon, kun oli tarkoitus. Ja sitten tämä Forsblomin Eero, kuka on tässä Fisralla puheenjohtajana, niin järjesti sitten tämmöisen varavaihtoehdon, että pääsee sitten ajamaan tämmöisellä jäärata BMW:llä. Oliko ihan mieluinen muus? Joo, ei mua yhtään haittaa silleen, että tietysti niin kuin vetotapa oli parempi, että pääsi hyvin vetämään luisua siellä jääradalla silloin, ja tietysti se F-ryhmäläinen nyt olisi ollut ihan kunnon ralliauto, mutta se nyt puolensa ja puolensa. Niin. Että oikeastaan, jos nyt palaan siihen alkuun, niin kysyttiin niitä merkittäviä voittoja, niin kuin mitä itsellä on tuosta niin kuin RPR:stä tullut, niin se on varmaan justiin toi kaikki aikojen rallisarjan se ensimmäisen kauden voitto just on palkinnon takia. Ja sitten oikeastaan se, että minkä takia se niin kuin teki siitä vielä niin spesiaali, oli se, kun oli itse vielä samana vuonna Intissä, niin se oli hyvä lähteä aina niin kuin lomille ja ajaa rallia. Se on kova suoritus. Taas, niin kuin, joo, siitä mä oon kyllä itse aika tyytyväinen, että se meni niin hyvin. Syystäkin. Hyvä, että tuo tuli ilmi, olisi muuten jäänyt. Lähellä oli, että olisi jäänyt läpikäymättä toi homma. Joo, ja sitten tietysti yksittäisistä kilpailuista varmaan on just tämä VRC:n osakilpailu vuodelta 2019. Oli Nesteralli silloin osakilpailu, ja sen mä taisin voittaa oman luokkani just silloin. Se oli se historic-luokka vai millä nimellä se oli. Sen voitin Sierra Cosworthilla, niin se oli kyllä hieno. Totta, hieno siellä on sekin, että vähän nopeampiakin autoja viivalla. Joo, ja sieltä tuli luokkavoitto, ja olisinko ollut yleiskilpailussa vielä kuudentena, että se meni kyllä ihan hyvin, että periaatteessa niin kuin kotiralli, ja sitten kun voittaa sen vielä tuommoisella itselle mieluisella autolla, niin se oli myös semmoinen hieno voitto itselle. Että itselle mieluisella autolla, joka sitten tässä suhteessa muihin saman luokan autoihin vielä alta vastaaja. Niin. Joo, se oli kyllä makea voitto sekin. Että jep, voisin tässä lisääkin puhua, tietenkin, mutta jälleen kerran tämä aika ei ole tässä millään tapaa meidän puolella, niin onko vierailla jotain, mitä nyt haluatte sanoa, tuoda esiin, ihan mitä tahansa, mikä edes puoliksi liittyy tämän lähetyksen aiheeseen? Ilmeisesti. No, niin. Jos me puhutaan nimen visuaalisuudesta, niin tai puhuttiin tuossa aikaisemmin, niin kai nyt voi sanoa sitten, mitä haluaa. Niin. No, hiljasta siellä tuntuu olevan, ja sekin tavallaan kyllä liittyy aiheeseen, niin todella suuri kiitos kummallekin vieraalle teiltä halusitte tulla.
löytyi tämä reilu 2-tuntinen käyttää meidän kanssa, itse asiassa 2,5 tuntia, jos ajatellaan, milloin tehtiin meidän soundcheckit sun muut. Ja teistä oli meille hyötyä, sieltä löytyi hyviä tarinoita ja hyviä asioita muistin syöveristä. Ja oli kaikin puolin ilo, että tulitte meille tänne vieraaksi, ja ei sitä tiedä, kuinka kauan me RPR-podcastia jatketaan ja mihin tämä tästä menee, vaikka jompikumpi tai kummatkin tulisi joskus vielä uudestaan. Ja ennen kuin päästän teidät poistumaan, niin otetaan vielä tähän loppuun NS-pikakyssärit. Ja koska Kolikko heitti aikanaan ensimmäiseksi Martikaisen, niin aloitetaan pikakyssärit nytten Alangosta. Elikkä vastaat näihin hyvin ja yksinkertaisesti aina jonkun vaihtoehdoista, jota tarjotaan. Yleensä niitä on 2, joo. Ensimmäisessä kysymyksessä on 3. Elikkä ensimmäinen kysymys, etu, taka vai neliveto? Etu. Sora vai asfaltti? Sora. Pieni vai iso tie? Iso. Aliohjaus vai yliohjaus? Yliohjaus. H-kaavio vai sekventaali? Sekventaali. Numeronuotti vai kuvaileva nuotti? Kuvaileva. Erittäin paljon kiitoksia, että tulit lähetyksen mukaan. Nähdään RPR:n parissa, RPR:n somessa ja kenties joskus vielä podcastissa. Olette vapaa poistumaan. Ja sitten... Kiitti, moi. Kiitos. Samat pikakyssärit Rikulle, Martikaiselle, ei ehkä vähän miettimään, mutta nollaa aivosia. Oletko valmis? Juu. Etu, taka vai neliveto? Takaveto. Sora vai asfaltti? Asfaltti. Pieni vai iso tie? Pieni. Aliohjaus vai yliohjaus? Yliohjaus. H-kaavio vai sekventaali? H-kaavio on hauskempi. Numeronuotti vai kuvaileva nuotti? Kuvaileva. Samat sanat. Kiitos erittäin paljon, että tulit meidän vieraaksi. Nähdään RPR-kentillä, kuullaan RPR-somessa ja kenties joskus vielä podcastissa. No niin, selvä. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi. Ja eipä tämä vielä tähän lopu. Meillä on toivottavasti kuulolla ja kohta myös äänessä meidän 3. päätyyppi, Janne Laahanen. Suomen Jimmy Broadbent, eikö siis? En mä voi olla, kun mulla on liian leukka asunto. Noniin. Jimmy asuu vajaassa. On se siellä äänessä. Jatketaan siitä sitten. Haluatko Janne kertoa jotain kuulumisiaan tai mitään tässä alkuun, vai onko jotain, mitä haluat kommentoida tässä niin jo kuluneen 2 tunnin aikana juteltaviin asioihin? No mä aika hyvin huutelin kyllä tuonne kommentteihin, mutta toki ne ei sitten YouTubessa kaikki näy. Niin se tosiaan pitää sanoa, en ole ihan varma, tuliko lähetykseen, mutta Unkari-plugin oli sitten ensimmäinen, joka integroi NGP6 online-ralleihin niin ihan käyttöön. Totta. Et he on ollut silloinkin jo, heillä on ollut semmoinen tavallaan kokeiluhaluinen asenne ja semmoinen edelläkävijä into. Kyllä, ja just se yhdistää siihen, että on vastaanottavaisia kritiikille ja kehityshaluisia ja ottan vastaan apua, jos joku osaava henkilö osaa sitä tarjota, niin siinä aika niin kuin vain taivas on rajana RSFn suhteen. Mutta sitten, tässä ehditään vielä jonkun aikaa käydä läpi ajankohtaisia kilpailuita, niitä tosiaan on onneksi tällä kertaa hyvin vähän. Ja ehditään sitten katsoa vähän ajankohtaisia modeja tähän loppuun myös. Ja aloitetaan taas kotimaasta. Meillä on ajettu sitten viime lähetyksen 4 kilpailua niistä kotimaan sarjoista, mitä me nyt ollaan tähän haluttu nostaa läpi. Eli 2 kilpailua ITR:ssä ihan tavallisessa rallisarjassa ja 2 kilpailua FRC:ssä Finnish Rally Championshipissä. Nyt... Haluatteko kertoa lyhyesti ilman minkäänlaista esittelyä kyseiseen sarjaan näistä 2 rallista, koska olette kuitenkin tämän sarjan järjestäjiä? Ei. Ette halua. No mä sitten kaivan nämä tulokset täällä. Ei, mä voin tästä kertoa, kun Odilla varmasti jo suuta kuivaa kauhean ylöttelyn pohjalta, mutta siis ajettiin 2 rallia tuossa vielä nyt sitten viime podcastin ja
nyt meillä on nyt myös saatu kausi päätökseen tämän suhteen, että nyt sitten odotellaan kohti syksyä ja parempia simurallikelejä ennen kuin aletaan uutta kautta silleen niin kuin totista kautta myllyttää. Nyt ei pitänyt mainostaa. Pitää vähän mainostaa. Tuloksia nyt niin, sieltä. Kesäksi meille tulee ITR Sprint Cup, semmoinen vähän höntsäsarjan tyyppinen. Laitetaan etuvetoa takaa vetoa. Miten tässä laitetaan mutee tästä Discordista? Niin, sinne kaikki viivalle. Se on matalan kynnyksen hommaa. Mutta nyt tuloksiin. Ensimmäinen kilpailu, joka käydään läpi, on Rallye Skoda. Perustuu tämmöiseen tsekkiläiseen ralliin. Ja yllättäen käytettiin tsekkipätkiä tässä rallissa. 8 erikoiskoetta oli, pisi oli karva alle 18 kilsaa, aika haastavaakin reittejä. Sitten oli tämmöinen 15 kilsainen erikoiskoe kahteen kertaan. Siellä voittajaksi löytyi se Roni Lanssialla ja sitten toiseksi jo Antti Lepistö. Ja kolmantena itse allekirjoittanut nousi podiumille. Ja ei lähdetä puhumaan sopupeleistä, mutta niitä oli. Neljäntenä Ismo Konttinen Audi Quattrolla ja Audi, tai siis tämä nelivetoluokan voitto tuossa kisassa. Viidentenä Eelis Koskela ja kuudentena Miika Parviainen. Mä joudun taas korjaan itse järjestäjä, että Eelikseltä on otettu pelin antama aikasakka pois reppeilytarkistuksen jälkeen, ja Eelis on täällä tuloksissa neljäntenä, mitkä näkyy teillä. Ja tuossa ajoa Konttinen jo eri luokassa, ja Janne lukee tuolta yleiskisätuloksia. Totta. Eli Ismo Konttinen voittanut sitten ainoana maaliin päässeenä tuon neliveton luokan rallyskodassa. Joo. Ja tosiaan, no niin, Eilis oli takavetoluokassa neljäs, Miika viides ja Krister Parus kuudes. Krister sai kans pistetili auki rallyskodassa. Ja mennään sitten Tour de France Automobile, joka oli meidän kauden päätöskilpailu. Ajettiin sitten Ranskassa. Onni varmaan osaa sanoa vähän enemmän tästä oikeasta Tour de France Automobilesta. Parilla sanalla. No käsittääkseni semmoinen tournamentti, missä kierrettiin vähän niin kuin siinä pyöräilyssäkin. Kierrettiin koko Ranska ja jätettiin erilaisia erikoiskokeita. Välissä vettiin maantiellä aika lujaa. Ja vissiin radallakin jotain kilpailun tyyppistä. Mä en ole ihan varma. Mä vaan keksin tuon rallin nimen. Joo, tässä ajettiin. Meillä oli vähän peltoerikoiskoetta. Ei kuitenkaan niin kuin Iisalmen malliin, mutta siis ajettiin tuollaisessa peltoympäristössä ja sitten lähdettiin vähän vuorille kiertämään. Ja osuipa tuonne viimeiselle lenkille vielä semmoinen, että kaksi pätkää ajettiin eka lumella ja viimeinen ajettiin asfaltilla. Mutta siellä asfalttipätkälläkin oli vielä lumirenkaat alla, niin sitä kautta saatiin vähän haastetta ja jännitystä sinne ralliin. Mutta 7 maaliin päässyttä vähän alkaa näkyä tuloslistoissa se, että jengillä on kesälaitumet ollut houkuttelevampia kuin hikinen simulaattoriajaminen, mutta voittoon pyyhälti Antti Lepistö ja toiseksi ajo koko kansan suosikki Ville Pynnönen, kolmantena Eelis Koskela ja neljäntenä itse allekirjoittanut 1,13 sekuntia Eeliksen perässä, ei ärsytä paljon. Viidentenä Miika Parviainen, kuudentena Aleksi Paakkinen ja seitsemäntenä Krister Parus, käteen jäisi kuuluisa kultainen ananas tällä kertaa. Ja nelivetoluokassa ei näy maaliin päässeitä. Ei näy, ei. Sen verran mä voisin sanoa vielä tuosta meidän sarjataulukosta, kun tosiaan oli kauan viimeinen kisa. Ehdottomasti. Niin, että ehdottomasti. Joo, sarjataulukossa meni silleen, kun siis sarjassahan oli semmoinen ajatus, että ajatetaan kisoissa kahta eri luokkaa, nelivetoluokkaa ja takavetoluokkaa, mutta sarjan mestari on kuitenkin se, joka kerää eniten luokassaan pisteitä. Ja se nyt vähän sinällään, en mä tiedä, voiko sanoa, että kusii, mutta ei se nyt ihan täydellinen toteutus ollut, kun siellä Patrick Åkerfeldt ajoi nelivetoluokissa voitosta voittoa, ja siellä oli ehkä 3 kuskia per kisa sen kanssa. Ja sitten takavetoluokissa oli joku 20 ukkoa, ja siellä vaihtui voittajat melkein rallista toiseen. Mutta Patrick Åkerfeldt olisi todennäköisesti voittanut, vaikka olisi ajettu vain yhdessäkin luokassa. Eli Patrick Åkerfeldt, sarjan mestari, toiseksi ajoi Roni Lötjönen ja kolmanneksi Antti Lepistö. Joo, tuossa pitää sanoa, että tavallaan joo, oli vähän epäreilut luokat osallistujamäärien suhteen, mutta sitten taas kaikki tietää, ketkä RPR nyt on koittanut tässä ajaa kilpaa, vaikka tämänkin vuoden aikana, ja samaan kisaan on sattunut henkilö nimeltä Patrick Åkerfeldt, että ei kyllä mitään pois häneltä, että ei voi sanoa, että se tuli niin jotenkin helposti tai puoli vahingossa sen takia, että ei ollut osallistuja.
varmasti joo, ei, aivan täysin ansainnut mestaruutensa. Patrikhan voitti yleiskilpailun vissiin, no hän nyt ajoi 6 rallia ja 5 voitti yleiskilpailu, että tuota, kai se jotakin kertoo. Toki auto nyt on nopeampi mitä ne takavetus, mutta ei mitään pateelta pois. Ei todellakaan. Joo, sitten tota, toinen kotimainen sarja, mitä me tässä käydään läpi, niin on Finnish Rally Championship. Ja täältä sitten viime podcastin on ajettu 2 kilpailua, eli osakilpailu 4, Lahden erikoisralli, joka ajettiin asfaltilla. Vähän eriskummallista suomalaissarjaa, mutta toisaalta oli aika hyvä vastaanotto, moni tykkäsi. Moni tykkäsi tästä ja miksi ei? Sitä vasta äskenkin Ralli SM-sarjassakin ihan asfaltilla, niin. 3 pätkää. Niin, totta. Ja tässä mentiin tosiaan koko pätkä, viimeinen pätkä taisi olla joku yleisöpyöritys soralla, mutta muuten sitten mentiin koko pätkä asfaltilla ja ei ole suomalaisia asfaltierikoskoita Richard Burns-rallissa juurikaan, mutta varmaan niin kuin aika lailla paras mahdollinen versio, mitä sieltä pystyttiin kaivamaan, niin saatiin kyllä esille ja tuloksista siellä maha, missä painitaan. R5-luokassa tai R5-autoilassa ajetaan RC1-luokka tai ykkösluokka. Miksi me tämä ikinä ristittikään viimeksi, niin Patrick Åkerfeldt voittanut. Lönn Jones jäi hänestä 1:35, eli jälleen kerran aika ylivoimasta toimintaa Patrikilta. Ja Erkkilä Antti kolmantena 16 sekkaa Joonaksen perässä sieltä top 3 FRC-sarjasta. Ja oliko tästä jotain nostettavaa? No Ville Pynnönen periaatteessa, kuka oli vielä taistelussa mukana mitalisijoista, on täällä siellä 19, että ei ollut Villelle kauhean vahva ralli. Ja itselle ainakin ihan uusi nimi, Toni Mantere 4. R5-luokassa. Totta. Äkkiseltään itsellenikin uusi nimi. Jep. Sitten seuraavaa luokkaa, näistä kakkosluokkaa ajetaan N4-ryhmän autoilla. Täällä voittajaksi on selviytynyt Lotjonen, eli Lötjönen Roni. Ronista 40 sekkaa perässä toiseksi sijoittunut Anttonen Mika, ja hänestä samat 40 sekkaa tai 45 sekkaa perässä kolmantena Eelis Koskela. Petri Helmikkala siellä 13, kuka on ollut tuolla ihan mitalitaistelussa mukana, että se ei ollut vahva ralli Petrille. Saa kuitenkin pisteitä, koska tässä sarjassa 15 ensimmäistä kuskia saa pisteitä per luokka. Ja Ville Setälä myös siellä 14, hänkin on tainnut olla siellä aika kärkitaistelussa mukana kokonaispisteissä, niin heikko ralli myöskin hänelle. Ja täältä nyt silmään osuu. Ja nyt vielä tähän kolmanteen ryhmään, missä ajetaan R2-autoilla, etuvetoautoilla, niin voittajaksi on selviytynyt Niemelä Jyrki 20 sekuntia ennen Aleksi Paakkista, ja Miki Laasonen ollut kolmantena vain 8 sekuntia Aleksista jääneen. Et siellä on ollut sitten jo selvästi tiukempaa taistelua. Ja mä luulen, että se oli sen osalta siitä. Sitten ollaan ehditty ajaa myös, palattiin soralle, Pohjanmaan ralli. Siellä oli hienot tiet. Ja täällä oli semmoinen erikoisuus, tänne periaatteessa parikin, mutta yksi todella vaikea pätkä, uusi tuttavuus varmaan oikeastaan jokaiselle kukaan jo, kuin Antaramanana, tämän niminen erikoiskoe, todella röykkinen. Suoraan Madagaskarista. Suoraan Madagaskarista Pohjanmaalle, todella röykkinen ja aika liukaspintainen erikoiskoe, välillä hyvinkin nopea vauhtinen ja muitakin hankalia, Kormoran vanha RPR-legenda, todella röykkinen ja vaikein. Niin, oli vähän erilainen soraralli kuin nuo edelliset sitten tiekirjansa puolesta. Ja aloitetaan tulokset taas ykkösluokasta. R5-autoilla ollaan menty. Patrick Åkerfeldt ykkösenä. Tuommoiset pikkuset 2:15 pyöristettynä Antti Erkkilä edellä. Ja Lönn Joonas sijoittunut siellä kolmanneksi 15 sekkaa Antti Erkkilän perässä. No ei puhuta Pynnösestä nyt mitään, jos joku katsoo hänen striimisen, niin se kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Sitten Esko Kytömäki 4. vaan 26 sekuntia. Hei, totta. Lönnin takaa. Totta. On se hyvä, että meitä on täällä muitakin kuin minä, niin ei jää huomaamatta näitä
näitä hyviä nostoja sieltä. Se oli hyvä nosto. Ja tota niin, niin sitten luokas 2 N4 ryhmä. Täällä on ollut tosi tiukkaa taistelu kärjen takaa, nyt kun rupesin aikaa katselemaan. Roni Löttinen on ottanut siellä voiton 50 sekunnin erolla Petri Helmikkala, eli Petri is back Pohjanmaalla. Antonen Mika kolmantena 20 sekkaa Petristä, ja sitten onkin ollut tosiaan tiukempaa, että siellä on 2 sekkaa Petristä, Anttosesta, Ville Rantanen siellä 4, hänestä alle 20 Ville Setälä, eli Villekin on sieltä noussut takaisin, vaikka aika hilkulle jäi, että olisi ottanut vielä pari sijaa siinä. Ja hänestä sitten 2 sekuntia vielä, siellä 6 Oskari Säri. Siellä on nähty aika tiukka vääntö tosiaan nelossijasta. Ja oliko täältä vielä nostoja? Ehkäpä ei. Kakkosryhmään nostakaa te sieltä sitten, jos me jotain unohdan perinteisesti. No Rocket, mä siellä 10, se jää sinne taakse aika monta autoa. Totta, en tiedä, olisiko ollut kauden paras hänelle. Aleksi Paakkinen voittanut kolmosluokassa etuvetoautoilla. Hänestä minuutin jäänyt Niemelä Jyrki, ja kolmantena 26 sekuntia Jyrkistä ollut Niko Siivonen. Viimekkisä olikohan kolmantena Laasonen Miki on täällä nyt 9.5 minuuttia kerrasta, siellä on jotain käynyt hänelle. Mutta joo, ehkäpä se FRC:stä vielä on yksi osakilpailu tosiaan jäljellä, ensi viikolla alkaa kevyt tiekirja siltä puoli, että muun muassa Ouninpohja taas mukana siellä eri suuntaan kuin viimeksi. Alkaa kahdella loistavalla pätkällä. Ensin on 20,7 kilometrin Krastatsa, missä on vaikka sun mitään kivaa, ja sitten on tietysti vielä Ouninpohja, mikä nyt on itessä oikeinkin loistava pätkä. Et siellä on kyllä. Jos nyt jotain haluaa vielä ratkaista viimeisessä kisassa, niin varmasti onnistuu tienkirjan puolesta. Tuplapisteet on muuten käytössä siellä, että voitosta saa sen 40 pistettä, että mitä tahansa voi tapahtua. Se on hyvä pointti sekin. Siinä saa moni miettiä tosissaan, että lähteekö riskillä vai koittaako se ottaa varmasti ne isot tuplapisteet, mitä sieltä on tulossa. Se kansainvälistä kilpailuista otetaan vielä loppuun. Korjaan kotimaisista. Lähetys on ollut pitkä ja hikinen. Kansainvälisistä kilpailuista VRC-sarjassa ei olla ajettu kilpailuja sitten edellisen podcastin, kuten ei myöskään Old Rally-sarjassa, joten ainoa käsiteltävä on tällä hetkellä Classic Cupin 5. osakilpailu Tour de Corse Historique. Ja mullahan luonnollisesti ei ole tulokset täältä auki, jos jommallakummalla teistä on, niin voitte aloittaa jo kertomaan, mä availen ne tästä aivan tuota pikaa. Toivottavasti Jannella on, koska ei ole muuta minulla. NYT, no nytte on. Voitto on ajanut Portugalin lahja virtuaalirallille, eli Oscar Esteves autona Toyota Celica GT4 ST185. Toiseksi ajanut Sergei Ivanov 4,3 sekuntia Oskarin perässä, ei ihan hirveä ero. Rikoskokeita on ollut kuitenkin 10 chipaletta, niin siellä on päästy kuitenkin ihan ajamisen maku. Ja kokonaisaika rallissakin on 51,5 minuuttia. Et kyllä siinä on saatu ihan tosissaan ajaa. Ja sitten vaan 4,3 sekuntia ero, niin kyllä voi sanoa, että varmaan aika limitillä menty. Mutta nostetaan vielä semmoinen, että Sergeillä on ollut kuitenkin tuommoinen uudemmanmallinen Focus VRC, kun sitten Oskarilla oli vanha A-ryhmän Celica. Kolmanneksi ajoi Maciej Foltta, jäänyt noin puoli minuuttia Oskarista, ja neljäntenä RBR:n rehellisin kuljettaja Anton Kochetkov Subaru VRC:llä. Viientenä Roni Lötjynen ja siellä 14 Joona Karimaa. Siinä nämä suurimmat suomalaiset nostot, kun sitten selata. Näkö jää siellä 85 ennen kuin löytyy muuan Joonas Lönn. Joo, se ei mennyt itseltä hyvin ja vähän ikävä lovi tuli nyt tuohon mestaruustaisteluun, että mulla oli sarja kärjissä ennen tätä kisaa ja nyt on jossain pilipalisijoilla. Pitää koittaa sieltä nousta, ja Roni tosiaan voittanut sitten myös oman luokkansa. Eipä ole. Eikö?
Eikö Seliga ja Escort ole samassa luokassa? Oo. Sori, mä katsoin, että Roni on ajanut tällä tota, niin, niin takaveto-escortilla. Pahoittelut se, siitä. Sehän olisi jo aika kova juttu sitten, jos olisi tota kyytiä mennyt. Mutta semmoinen kommentti vielä tähän suomalaisten vähyyteen, että jostainhan ne stereotypiat tulee. Ja suomalaisista on ehkä vähän semmoinen stereotypi, että ei ole ihan niin hyviä ajaa asfaltilla. Niin... Mm. Joo, jos katsoo kyllä. Vaikka, että paljon oli tai muistelee osallistujia silloin Artikrallissa samaisessa sarjassa, niin siellä oli vähän sinivalkoisempaa tuloslistaa. Ehkä myös sekin vaikuttaa, että tällä hetkellä tämä ilmasto on hyvin lämmin tällä hetkellä, joten se aika mitä on käytettävissä näin simuhommi, niin on ehkä ainakin itsellä huomattavasti pienempi tai kiinnostus on huomattavasti vähäisempää. Mm. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Tota, eiköhän meidän ajankohtaiset kilpailut ollut siinä, tämä meni pikkasen näppärämmin kuin viime kerralla. Tota, ja siis näin tämän jännä, kuuluukin mennä. Jännä. Näin tämän kuuluukin mennä, älkää muistako sitä viime kertaa traumaattisesti ainakaan. Tota, ei tämä ottaa käytiin... vielä... Niin, sano vaan. Että jännät käytiin 5 kisaa läpi nopeammin kuin edellisen kerran 25 kisaa. Mm. Tota, ei tämän ottaa sitten vielä yksi tärkeä tämmöinen teema tähän lähetyksen loppuun, mikä on oleva tärkeä teema myös muulla ja halutaan tätä tähän tuoda. Eli ajankohtaiset modit. Ja puhutaan nyt alkuun uusista nimenomaan RSF-pluginin, Hunkari-pluginin onlineen tulleista pätkistä. Ja loppuun sitten nostetaan yksi modi, mikä nyt on ollut jo tässä muutaman viikon saatavilla, mutta kuitenkin suht ajankohtainen, eli RSF-launcheri, joka on erittäin mukava ja asioita kivasti helpottava lisäosa. Mutta pätkistä sen verran, että mä en itse nyt ole ehtinyt hinkata noita pätkiä varsinaisesti kovinkaan paljon, koska ne on uusia. Ne ei pysty silleen arvioimaan ihan mahdottomasti sitä työn jälkeen ja mahdollisia pukeja ja kaikkea tällaisia. Et enempi, mitä mä pystyn tähän antaa, on nyt semmoinen yleisfiilis niistä pätkistä ja vähän millainen profiili niissä on ollut ja kuinka nyt siellä on niinku se yleinen maisema jaksettu tehdä tai kuinka järkeväksi on nähty laittaa minkäkin määrän puita ja objekteja ja kaikkea tällaista. Ja jos sopii, niin aloitetaan erikoiskokeesta nimeltä Vesala Shakedown, joka on Tango-tiimin kautta Esko Kytömäen tuotoksia. Ja tämähän on oikeasta elämästä tästä hyvinkin lähellä minun tämänhetkistä sijaintia oleva erikoiskoe. Ja täytyy kyllä sanoa, että se on todella hyvin tunnistettavissa, kun se ajaa RPR:ssä läpi. Et ei äkkiseltä tule. Ehkä jotain ihan pieniä korkeuseroja tuntuu silleen, että ei ihan tässä, mutta sekin taas voi vähän liittyä kuvakulmaan ja kaikkeen tällaiseen, mitä RPR:ssä käyttää. Et mun mielestä niin kun todella hyvä onnistuminen sen suhteen, kuinka hyvin se on tunnistettavissa verrattuna oikeaan maailmaan. Niin, ja jätkällä on kuitenkin semmoinen noin 1 000 000 kokoinen fovi, niin se myös syö noita korkeuseroja aika tehokkaasti. Se on ihan totta sekin. Mut, joo, itsekin olen pari kertaa Vesala ajanut. Ihan hauska tuommoinen, mitäköhän se oli, 4-5 kilometrin välille osuva pituus. Semmoinen pienrykkäys siellä on. On nykyajan Suomen MM-prallin tyylin sopivasti semmoisia vähän niin kuin hidaste, ei voi puhua shikaneista, mutta semmoisia hidaste koukkauksia, että jos on vaikka semmoinen kolmiummallinen risteys, niin vähän kierretään silleen typerästi, että saadaan keskinopeuksia alemmaksi. Inhottava shikani, oikeasti inhottava shikani myös ajaa siinä pelissä. En ole varmaan kertaakaan saa jarrumerkkiä siihen sopivaksi. Joo, ja ne koukkaukset, semmoiset pienet tiukat serpat, niin ne on erittäin mukavia esimerkiksi tuollaisella Lancia Delta Integraalilla, missä ei, anteeksi, Lancia Delta HF nelivetosella, jossa ei kunnollista käsijarrua ole, niin se on oikein nautinta. Tai se ehkä käsijarru on kunnollinen. Niin. Käsijarru on ehkä kunnollinen, mutta sitten keskilukko ei vaan auki sitä, no joo, sitä vedettäessä. No, miten se sitten Hanokaan sanoo? Joo, se on just näin. Mutta hieno erikoiskoe kaiken kaikkiaan, mutta mitä tässä on oppinut Eskon tuotoksia tuntemaan, niin ei kyllä yllätä yhtään, että hienoa jälkeen Esko on tehnyt jälleen. Ja vaikka se on se yksi tavallaan hidasti koukkaus siinä, niin onhan se silti todella, todella nopea. Että mä just se ajoin ennen tätä lähetystä R5:llä läpi, niin ei se niinku ihan kauheasti tarvitse kyllä jarruttaa. Todella nopea pätkä, ja mä voisin kuvitella, että sit kun sen oppii, niin voi myös olla sitten loppujen lopuksi ehkä aika tyylissä. Se on niin nopea ainakin R5:llä, että ei siinä hirveästi muuta tarvitse tehdä kuin pitää kaasupohjassa. Pari paikkaa siellä on.
mihin sit pitää jarruttaa. Se keskiosa siinä ensimmäisen tai risteyksien välillä, niin se on oikeastaan, että siinä yhteen paikkaan oikeastaan niin tarvii nostaa. Ja se nyppy oikein. Se, mutta se loppuosa on niinku sen risteyksen jälkeen, mistä käännytään vasemmalle siitä risteyksestä. Itse olin muuten siinä katsomassa. Mm. No siinähän mutta tasan kaksi jarrupaikkaa R5:llä. Joista ensimmäinenkin menee lähinnä sitoissa sen risteyksen jälkeen, että ei siinä hirveästi tarvitse jarruttaa, mutta siinä on niin kuin enemmän jo ajettava. Niin, ajaa vähän on. Niin kuin, se on vähän niin kuin tuntuma. On, niin siis tosi hienoa tietähän se lyhyt loppupätkä, mitä siinä on. Itsekin tykkään siellä olla katsomassa silloin, kun Vesalassa seikataan. Kyllä, mutta jos tuo pätkä oli vähän semmoinen, en mä tiedä valju, mutta semmoinen hyvin nopea ja vähän ehkä flätti profiililtaan, niin sitten tuo toinen pätkä, mitä nyt seuraavaksi käsitellään, niin sitä se ei kyllä ei ole. Ei todellakaan. Sen vielä sanoo Vesala, että siellä niinku, ainakin oman silmään, mitä äkkiseltä ei siitä katsoi, niin todella hyvä määrä niinku puita ja kaikkea, pusikkoa ja tällaista, että se oli niinku tiivissä ympäristö. Kun sitten jos ottaa tuolta, esim. Yksi pätkä tulee kohta meidän käsittelyyn tuolla loppupuolella, niin siellä ei kyllä ihan hirveästi puita niin kuin siellä ympäristössä näkynyt. Lähinnä ajeltiin sellaisella pikselipellolla, mutta sitten seuraava pätkä myös Tangotiimin kautta Esko Kytömäen tekemä Savulampi ajettiin myös FRC:ssä tuossa Pohjanmaan rallissa. Niin. Mä nyt sanon tähän omaan kommenttiin, että monipuolinen alku. Puhukaa teki siitä vaikka enemmän, todella monipuolinen. Kyllä, siis mä nyt loppaan vähän mun kotipaikkakuntaa tässä, että tämä on siis, mitä Esko joskus sanoi, niin tuo isotien profiili on tuolta itäisestä Suomesta Kontiolahdelta, ja itse on kyseistä isontien osuutta ajanut aika useastikin, ja kyllä se on yhtä korkeuseroja sisältävä, mitä se on oikeasti. Tietenkään rakennukset tai mitkä muut vastaavat, ne ei tietenkään ole, että Esko on ne sitten tehnyt niin sanotusti päästä, mutta se tien profiili on ihan sieltä ja on itse sitä kyseistä tietä ajanut ja tykkään kyllä oikein kovasti. Yksi melkein mun suosikkipätkistä ja mä tykkään siitä, että se ei ole mikään nelikilsainen, vaan se on oikeasti niin kuin pitkä, vajaa 10 kilsaa. Ja oikein niin kuin passelin pituinen omasta mielestä tuommoiseen rallikäyttöön. Haastavia paikkoja on siis melkein jokainen hyppy, niin pitää oikeasti miettiä, että miten sä ajat, millä linjalla ja millä nopeudella, ja sitten jos sä sidot, niin mihin sä sidot, mihin kulmaan, tai jos sä tuut siihen vähänkään luistus, että millä kulmalla sä sidot ja missä vaiheessa, että miten se auto hyppäisi tai tulisi alas suoraan, että siinä saa, tai mä tiedän kaikilla autoilla, mutta ainakin R5:llä, kun sitä ajoin, niin saa oikeasti vähän pähkäilijä niissä hypyissäkin, että mitenhän se ajaisi silleen, että pystyy sitten sen hypyn jälkeenkin ehjällä autolla jatkamaan. Oliko Jannella Savulla? Kerrolla. Varsinkin siinä keskiosuuden jälkeen tullaan takaisin isolle tielle, siinä semmoinen pienen tiellekin välissä, niin siellä on pari semmoista hyppyä, että kyllä hampaat kolisis varmaan, kun oikeasti autolla vetää. kyllä kolisis ambulanssin baarit sen jälkeen, kyllä se selkiä menisi varmaan. Ja pikkutiestä vielä, kun otit sen tuossa pois, niin sehän on sitten tavallaan ihan hieno, miten sekin on tehty, se on paljon liukkaampi kuin se iso tie. Kyllä, mä tietysti itse olisin tykännyt melkein ajaa kokonaan sillä isolla tiellä, se on jotenkin niin hauskaa, kun se kääntyy ja vääntyy niin kuin nuo pohjois-karjalaiset tiet yleensäkin, mutta ihan hyvä se pikkutiekin on, ei mulla siinä suhteessa. Ja eikö se on tavallaan niin kuin myös vähän semmoinen realismiaspekti, että se nyt ei ole mikään hidaste sikani, mutta tuollaistahan se, esimerkiksi jos tehdään nyt Nesteralliin, mietitään uutta pätkää, niin sinne joudutaan ottaa noita pienintiä ketulenkkejä, jotta saadaan sitä keskinopeutta alemmaksi. Että siinä mielessä voi kyllä ajatella, että varmasti, niin. Mitä on niin kuin oikeassa rallikäytössä sitä erikoiskoetta, niin ei sitä oikeastaan kesällä ole ikinä ajettu just sen takia, että ne keskinopeudet on aika kovia sillä pätkällä, vaikka kääntyyliäkin ja vääntyyliäkin. Mutta oliko Jannella jotain kokemuksia, ajatuksia, mielipiteitä Savulamme erikoiskokeista? No ensimmäinen liittyy noihin pieniin ketulenkkeihin, että jos semmoisia siellä erikoiskokeilla on, niin nekin kannattaa nuotittaa, terveisiä Ville Pynnöselle. Ja mutta siis hieno erikoiskoe, ensimmäiset 8 kilometriä on siitä kokenut. Sitten siinä oli se nyppy vasen. Mä 2 vai 3 kertaa ajoin ja aina menin sinne, kun en mä jaksanut kunnolla nuottia. Niin sinne taisi askona jäähä. Mutta hieno erikoiskoe tosiaan jossain määrin melko uniikki kuitenkin. Joo, se paljon on Keski-Suomen teitä täällä. Nyt oli just tosi paljon semmoinen vuoristoratamaisempi kuitenkin vielä tuo
tykkäsin kyllä. Tulee vähän mieleen orkispätkistä tyyliin Cheerdohead, että siinä on niinku kans korkeusvaihtelua ehkä vähän samalla tyylillä, mutta tuossa se on vielä niinku enemmän. Mm. Ja se... mm. Joo, kyllä ei se kuitenkaan Mineshaftin tapaista korkeusvaihtelua. Ei. Tai no, ei. Niin. Mutta siis joo, se on jollain tapaa se on nimenomaan uniikki ja vähän erilainen. Ja se on hienoa, että se niinku tulee esille myös RPR:ssä, että kun on eri puolilta Suomea tuollainen pätkä, vaikka niin kuin periaatteessa ottaa tavallaan samanlaista tietä, isoa tietä, niin se on silti vähän erilainen. On kyllä. Ja on siis... ensi viikolla käydä ajamassa sen pätkän läpi oikeassa elämässä, ja mä laitan siitä videota. No niin. Ja se on. Ja muitakin pahoja paikkoja siellä vielä sitten, kun nämä hyvyyt, niin se on kyllä. Joo, kaiteet oli myös tosi ikäviä. Niin, ei mennyt läpi. Miten huomasin, mutta joo. Tosi hienoa tosiaan se, tosiaan on vähän pidempi erikoiskoe, kun melko moni kuitenkin on semmoista vähän lyhyempää. Mm, varsinkin näistä PTP-suomipätkistä. Niin, siinä on se optimointiaspekti myös, mutta tuossa oli ihan hyvin onnistunut, että en ainakaan omalla koneella huomannut mitään suurempaa ongelmaa niin sen pyörimisessä. Et joo, hyvä, kyllä hyvä oli alkuvissa jotakin ongelmaa, mutta alku oli tosiaan jotain ongelmaa, mutta ei sen jälkeen ei sitä vähän optimoitiin, niin se on... Nyt jo oikeinkin hyvä. Ja samat sanat Vesala, ei tietysti se on aina konekohtaisessa, mutta ei omallakaan koneella tuntunut, että olisi ollut minkälaisia ongelmia pyörittää. Sitten vielä kolmas erikoiskoe Esko Kytömäeltä kautta Tangotiimiltä, karkaus. Ja savulampi oli hieno, Vesala myös, mutta mun on pakko sanoa, että karkaus on silti mun oma suosikki, koska jotenkin mä tykkään todella paljon sitten tien pinnasta ja pidosta, mikä siinä on. Mä tykkään ajaa siinä. Ja sitten toinen, että siinä ei ole ihan jatkuvasti ojia, tai mitään esteitä, niin on aina vähän pieni semmoinen pelivara, että sä voit vähän mennä leveäksi, sä voit vähän leikata nurmikolta, niin se on sellaista tietä, mistä mä tykkään tosi paljon. Joo, tämähän oli siis viime syksyllä semmoista RPR-runkirallia varten käsittääkseni tehty tämä karkauserikoiskoe, ja niin siellä se ajettiin ilman nuottia, ja nyt se ajettiin nuotin kanssa, ainakin ne vakionuotit, niin ne melkein tuntui, että mä en tykännyt sitä enää yhtä paljon kuin mitä mä tykkäsin silloin pimeällä sitä ajaa. Jotenkin se pätkä sopii paremmin niin kuin ilman nuottia ajettavaksi mitä nuotin kanssa. En mä tiedä, mulle tuli semmoinen mutu vaan siitä, ja ehkä se siitä en ole sen suuremmin niin kuin tykännyt. Hmm. Oliko Jannella jotain kokemuksia karkauserikoiskokeista? Se oli tässä vähän lyhyempi, se oli joku neljän puolen ja viiden välille osuva pituudeltaan. Siellä oli hienoja semmosia paikkoja, että mentiin niin kuin nypy yli oikein vasen. Mm. Niistä mä tykkäsin tosi paljon, että ne on varmasti hienoja vetää sitten, kun saa linjat kohdalle ja setupi toimii ja kaikki. Niin siinä tulee niin semmoinen ammattikuski olo jopa niin kuin meikäläisellekin. Et hieno EK kanssa. En nyt muista, että missä kohtaa. Olisiko jossain about keskivaiheella, ehkä vähän ennen keskivaihetta on joku tämmöinen. Olisikohan se omassa nuotissa, en nyt muista, onko ne lyhyitä vai pitkiä, mutta eka mutka, olisiko se lyhyt vasen 6, jatkuu oikea 4 ja lyhyt vasen 90+. Niin todella siisti semmoinen, ja se kulkee jossain vaiheessa siinä nypy yli, olisiko se keskimmäinen oikea 4 menee nypy yli, niin todella todella palkitseva paikka, kun sä teet nuotin, kuuntelet sitä nuottia, ajat sen mukaan ja kaikki toimii, niin on kyllä tosi siisti yksityiskohta tai yksi tommoinen paikka siltä pätkältä. Eikä mitään ongelmia ainakaan itsellä taisi ollut minkään niin kuin pyörimiseen suhteen tai tämmöiseen. Joo, sama. Mä kerkisin yhden verran tuossa napata sillä välin, kun Riku tässä oli teitä jututtamassa, mutta ei tosiaan ollut myöskään niin kuin mitään semmoista silmille hyppäävää ongelmaa. Et kyllä se aika hyvin yleensä nousee sit esiin, jos siellä on ihan suuri paskuus, jossa erikoiskokeilla on, kuten esimerkiksi kaikkien suosikin erikoiskoe Asova. Jeet. Sitten kuohu käsittelyyn seuraavaksi. SSTF kautta PTP Finn pätkän tekijänä. Ja mä itse ajoin tämän South Swedish Rallissa parin kertaa. Ei ole älyttömiä muistikuvia siitä. Jotain, oliko Kankkusen kiveä, me siellä etittiin eikä ikinä löydetty. Ja vanha pätkähän se jo on. Muistan, että on ajanut sitä Jyskelä spesiaalista, mistä oli aiemmin tässä lähetyksessä puhe joskus. Ties vaikka vuosi olisi ollut 2016 tai jotain sellaista. Ja maisemiltaahan se on vähän tämmöinen, niin kuin, sanoisiko vanha PTP-pätkä, mitä ne on ollut silloin, kun mä oon PTP-pätkiin tutustunut. Että se ei ole ihan niin kuin, yhtä hyvännäköinen maisemiltaan, mitä on sitten, oli vaikka Vesala. Ja itse pätkästä, niin ei nyt hirveästi muistikuvia, ei ihan kauhean nopea. Ja... aika tekninen se oli.
Mä kyllä tykkään, että tuota, jotenkin se on tuota, se tietysti sieltä tunnistaa niin kuin ne paikat, että missä mennään, että on, on niitä tuttuja risteyksiä, mitä jostain videokuvista nähnyt ja semmosia paikkoja. Ja se on kuitenkin suht nopeeta, mutta sit siellä on semmosia tosi vaikeita paikkoja ja tosiaan tämäkin vähän päälle 8 kilsaa pitkä ja meikä niin kuin tikkaa paljon enemmän tuommoista niin kuin +7 kilsasista kuin jostain tuota 3 kilsaan rykäisyistä. Että siinä ei sille hotlapille tule ehkä ihan niin paljon niin kuin sijaa. Se on ihan hyvä pointti. Oliko Jannella jotain? No siis kyllä just tosiaan huomaa, että on vähän aiempaa tuotantoa verrattuna näihin Eskon pätkiin, mutta ei se sitä ajamisen hauskuutta poista. Se on tärkeä pointti. Toki muistetaan, että tosiaan niin kuin käyty tässä läpi, niin Richard Burns-ralli alun perin tullut 2004. Niin on se aika hieno, että se ylipäätään saa pyörittää tämmöisiä hienoja erikoiskokeita, mitä me nykyään nähdään. Niin jossain määrin voi myös ajatella, että onko meistä tullut liian lellittyä sen suhteen, että vaatii liikaa sitten näiltä vanhemmilta, mitkä on myös pitää ottaa huomioon, kun ne on tehty, niin sitten myöskään koneet ei ole ollut niin tehokkaita, niin sekin on pitänyt ottaa sitten huomioon. Totta kai. Että ei ole voinut lyödä 1 000 000 puuta sinne sen takia, koska jonkun ihan nykyään mittakaavassa taskulaskimen tehokkuudella varustettu läppäri ei ole sitä pyörittänyt ollenkaan. Se on hyvä pointti ja se just oli hyvä tuoda esiin, että ei ollut sillä tapaa itse niinkään tarkoitus, niin kuin sanoin, että se kuohu jotenkin huono sen ympäristönsä takia, vaan totta kai se on vanhempi erikoiskoe, niin ei se sitten näytä samalta kuin ihan uusi erikoiskoe. Tuotos. Niin, aikaisen tuotos, mutta ei se siihen ajamiseen vaikuta, että eihän siinä niin kuin silleen ole. Se mikä siinä ajamisessa kiinnostaa on se tie ja se, että onko siinä niin kuin 0,5 metriä tiestä kivi ja kaikki muut on sitten tavallaan ihan sama. Siellä on yksi makea paikka ennen sitä onko se nyt sitten toista risteystä. Siellä on semmoinen vähän nopeamman osuen jälkeen tulee semmoinen nyppylä ja sen jälkeen tulee oikea. Siellä on pelto vasemmalla puolella ja sitten siellä on semmoinen jyrkkä oja. Me et sitten tykästy siihen spottiin. Se on jossain 3-4 kilsan ujakoilla. Ja ei tosiaan sitä Kankkusen kiveä siellä ei ole. No niin. 95, kun Juha Kankkunen ajoi kuohulla kiveen, niin tuota... Ei sitä kiveä sieltä löytynyt, vaikka mä sitä kovasti huutelin. Ilman kos. Ei, me emme löytäneet, vaikka kahdesti sen ajoimme silloin. Sitten Suomi-pätkät käsiteltyä. Tässä olisi kaksi tuoretta RSFn onlinein lisättyä erikoiskoetta. Ensimmäinen tämmöinen kuin Komoko Riki Hill Road 2021 tekijä AJNZ. Maa uusi. Ihana pätkä. Uuden-Seelannin pätkä ja mä ajoin sen kerran läpi ennen tätä lähetystä. Ei olisi hirveästi enempää kokemusta sitä. En ole ihan varma, onko jossain striimissä sitä ajanut ihan puolivaloilla, mutta joka tapauksessa profiililta mun mielestä siinä mielessä tuntui niin kuin onnistuneelta. En tiedä yhtään, mikä siinä on ollut niin kuin se inspiraatio, että onko matkiksi jotain oikeaa pätkää vai ei. Mutta siinä se on ihan oikea pätkä 2000-luvun alkupuolelta niin kuin Uuden-Seelannin rallin shakedown-pätkä. Joo. Noniin. Mutta en osaa vertailla, onko siihen onnistunut, mutta siinä mielessä onnistunut, että se niinku profiili tuntui hyvin Uus-Seelanti-tyyppiseltä, mitä on sieltä ralleja elämän aikana kattellut, ja menisi myös profiilin puolesta tavallaan Suomenkin ralliin, että siinä mielessä kiva pätkä. Jotenkin se pätkä alkuosa on niinku tosi vauhikasta ja kääntyylä niinku nypyiltä, ja niin se on niinku hyvin Suomi-tyyppistä se pätkä. Se loppuosa on sitten vähän semmoista syherrömpää, niin se ei ole ehkä ihan samalla tavalla semmoista Suomen-tyyppistä. Ei. Ja sitten tämä oli just se, mitä niinku osui silmään siinä, vaikka vaan kerran ajoin, niin hyvin vähän puita tai mitä jaksat sinne ympäristöön tehdä. Et oikeastaan siinä niinku yksi linja, missä on jotain puskaa ja puuta kulkee sen tien vieressä, mutta sitten se ympäristö on sellaista ruman näköistä pikselimössöä ja jossain kaukaisuudessa näkyy jotain hikisiä vuoria, että se on kyllä, ei ole niinku kauhean kaunista katseltavaa siinä mielessä se ympäristö sillä pätkällä. Otetaan nyt se huomioon, että Uudessa-Seelannissa ei niinku... mitä on käsittänyt, niin tuota, teitten vierellä ihan hirveästi niin kuin puita on, ellei nyt ole kyseessä joku Dirtin Uus-Seelanti, mutta siis ainakin tuo pätkä, niin ei siellä vissiin niitä puita ihan hirveästi enempää niin kuin siinä lähimaalla ole ollut, mitä siinä oli, mutta totta, ihan totta, että ei se mikään kauhean kaunis ole, mutta vissiin mitä on kuullut, niin hänen
pätkät ei ole mitenkään parhaita niin kuin FPS:n suhteen, niin sitten joutuu tekemään vähän kompromisseja, että se näyttää vähän semmoiselta, jos rupeaa tarkemmin ulkopuolelle katselemaan, niin se ei näytä ehkä mitenkään hirveän hyvältä. Joo, ja se just, että kun en tiedä, mikä se pätkä on ollut oikeasti, niin en tiedä, että kuinka paljon sellaista kuuluu, koska kuuluskaan olla puita, mutta se niin kuin ensivaikutelma, mikä siitä tuli, niin näytti hyvin alastomalta se niin kuin ympäristö. Oliko se Annella komokorikin jotain? Ensinnäkin tuo nimi on semmoinen, että sillä voi vähän niin jo voi testata, että tota, onko liian humalassa rattiit, jos sen pystyy sanomaan, niin sitten voi vielä ajaa. Mutta tota, hieno rikoskoe, mä tykkäsin kanssa siitä. Ilman, kun sä kiersit sen nimen lausumisen tolleen. Saatoin ehkä just vasikoida itseni. Mutta tota, siis hieno rikoskoe, todella siis tosi nopeita se alku. Mä tykkäsin tuosta, että siinä oli niin kuin tosi selkeä rytminvaihdos. Alkuun mentiin isoa kovaa ja sitten tuli semmoista tosi pientä syheröä. Mä mietin myös, että voisi olla niin kuin testaamistarkoituksen suht hyvä pätkä, kun haetaan just semmoista sopivaa kompromissia nopean osuuden ja sitten tosi pienen tien väliltä. Niin mä uskon, että se on, olisi myös siihen niin kuin tosi, tosi hyvä EK. Ei, no toki samat asiat huomasin vähän ehkä semmoisesta erikoiskokeen alastomuudesta, mitä tekin nostitte esiin, mutta kun en ole USA-Seelannissa käynyt, enkä ole sieltä mitään muuta nähnyt kuin Taru Sormusta herrasta, niin... Oletko sieltä rallikuvaa? No, välillä sitäkin, mutta siis niin kuin, että ei ole ihan niin kuin silleen yksi yhteen niin vertailupohjaa niin kuin johonkin Suomen pätkiin, niin ne paha sen suhteen sanoo, koska kuvaakin pystyy sit rajaamaan tai käsittelemään jotenkin silleen, että sieltä joku aspekti ei näykään, mikä sitten oikeasti näkyisi. Jep, ja pakko sanoa tuohon testaus, nyt kun otit sen esille ihan lyhyesti vaan, niin savulammen pätkä mun mielestä on aivan eriomainen. Ei tarvitse välttämättä tässä kokonaan ajaa, mutta ajaa sen niin kuin alun ison tien ja sitten jonkun verran sitä pikkutietä, niin just sellainen, jos pitää tehdä sellaista setupia, mikä toimii molemmissa, niin on kyllä. Ja ylipäätään, että sä saat käsitystä siitä autosta, että miten se toimii, niin tosi kiva tuo savulampi siihen. Mainitaan nyt vielä, että tuota, se komokorikin on myöskin toiseen suuntaan ajettavissa. Näitä muita ei pysty ajamaan, mutta sen komokorikin pystyy. Ja tuota, se on ehkä tietysti pieni etu siinä mielessä, sitten, että sitä pystyt kokeilemaan vaikka toiseen suuntaan, että miten se toimii siinä alun syherällä ensin, että jos haluat. Ja se on siinäkin mielessä aina etu mun mielestä, että just tämä, kun jossain vaiheessa otettiin esille se, että lyhyitä pätkiä, siihen tulee helposti se hotlap-efekti ja muuta. Mutta sitten aina, kun jos pätkä on ajettavissa toiseen suuntaan, niin sulla on tavallaan uusi pätkä, ja sitten se vähentää sitä hotlap-efektiä ja tuo sitä RPR-kilpailua pykälän lähemmäs realismiin, että on niin kun kaikki pätkät ei ole niin tuttuja, kun tuossa tulee tavallaan uusi pätkä sitten heti, kun sen kääntää. Sitten sä voit tehdä silleen, kuten eräs pätkän teki, että teet semmoisen peilikuvan siitä pätkästä, sä käytät niin vielä sen väärinpäin, niin sitten se onkin vasta hauskaa se. Jep, se oli. Mä oikein tiedän, mitä mä ajattelin, kun mä kuulin se idea siitä, mutta sehän oli ihan loistava tota niin, varjoosin se Mirrored Reverse, oliko näin koko pätkän nimi? Kyllä. Aika lailla joo. Mä tiedän, mä oon melkein tykkäsin siitä, että tehtäisiin vaikka erikseen sitten semmoinen versio, että se olisi niin kuin peilikuvana ja käännetty ja väännetty, että olisi niin kuin ollut ehkä kiva, että se normipätkä olisi ollut toiseen suuntaan. Niin, totta. Ja sen ei välttämättä edes tarvitsisi olla edes tavallaan samalla erikoiskokeen nimellä, kun se on siellä erikoiskoe tai jotain. Joo, sit me Marttinisin kanssa keskusteltiin aika paljon, kun siis mä olin ton erikoiskokeen testityössä mukana aika paljon, ja hän sitten kysyi multa myös mielipidettä siitä erikoiskokeesta. Yritin kyllä just kans saada hänet kääntyä tähän niinku, tavallaan niinku, tavallisen version, niinku, että ei tullut sitä peilaamista ollenkaan, mutta hänellä oli se niin vahvasti siinä mielessä, että hän sen halusi tehdä sitten kuitenkin loppujen lopuksi. Ja ihan kuitenkin hauska. Ei se niin kuin mitenkään pilalle mennyt, mutta mä ymmärrän myös sen viehätyksen siinä tavallaan niin kuin pelkässä reverse-versiossa myös. Sitten tota noin, tämmöinen erikoiskoista se viimeisellä meillä käsiteltävänä. Voi kun Lebanon Rally SSS RPM tekijänä George Paragat and Janne Discordians. Ja no mun mielestä tämä oli, no kerro vaan sä eka.
tämä oli jonkun henkilön mielestä, en nyt nimeä mainihe, mutta tämä jonkun henkilön mielestä tämä oli ihan paskapätkä. Tota, ei siitä se enempää. No mä voin itse asiassa jatkaa tosta, koska mä oon ihan samaa mieltä, vaikka mä en se henkilö ollut, että en mä niinku... Tavallaan, totta kai kukaan vaan saa tehdä pätkiä, millä tasolla, niinku tasolla vaan, ei siinä mitään, mutta sitten se, että tarvittiinko tätä nyt enää RPR:ään. Meillä on tämmöisiä asfalttipyörityksiä sekä teillä että rataympäristössä, tämäkin oli ilmeisesti kartingradalle niinku tehty joku tämmöinen pyöritys. Ja... Ei yhtään laatu, mitään uutta RPR:ää, laatu ei vakuuta kauheasti niin kuin oikein ehkä minkään suhteen, ja sitten ympäristö nyt, siellä ei ollut mitään, se oli kartingrata. On siellä se yksi talo. Niin, no siis se oli kartingrata keskellä sellaista isoa pikselipeltoa, joka sitten loppuu jonnekin kaukaisuuteen, minne ei enää pysty näkemään. Sitten siellä on kaksi taloa tai pari taloa silleen niin kuin jossain rinteessä. Tyyli 45 asteen kulmassa, että vähän kun sataa vettä ja maa siitä pehmenee, niin ne niin kuin valuisi alas. Niin just siihen, en mä halua millään tapaa niin kuin moittia pätkän tekijää. Jos hän haluaa tehdä tollaisen erikokouskokeen ja siitä tykkää, niin mikä siinä? Ei mulla ole siihen mitään sanomista, mutta jos tarvittiinko mitä nyt oikeasti onlineen tämmöinen erikoiskoen, niin mä en kyllä ole sitä mieltä, että tarvittiin. Mä oon vähän kanssa samalla linjalla, että kuitenkin pitäisi mennä se niinku laatu nyt pitäisi olla niinku jonkinlaista. Totta kai se toimii ja niinku ei, se on niinku ihan mun mielestä ihan niinku hauska ajaa, mutta kun se ulkonäkö on vähän mitä on, ja sitten mitä on itse niinku ollut seuraamassa sitä tekemistä, niin se on vähän semmoista, että niitä testiversioitakin tuli joku 40, sieltä korjattiin yksi bugi aina kerrallaan, ja se tekeminen oli vähän semmoista. Toki pitää muistaa, että kaveri oli aika nuori muistaakseni, mutta jos vertaa vaikka Kytömäen pätkin, ne on nyt ihan eri levelillä. Niin, eikä häntäkään niin. Iällä pilasta. Joo, Kytömäkin on vielä nuorempi. Niin. Ja semmoinen mielikuva mulle tuli, mitä mä seurasin sivusta tätä pätkän tekemistä, vähän semmoinen niinku... voisiko sanoa meemittely, oli aika vahvasti läsnä tässä pätkän tekemisessä, että se talokin jätettiin vitsillä silleen helvetin vinoa. Niin. Ja siis sehän toimii tavallaan vitsinä jo heille, ketkä on ollut seuraamassa sitä, niin. Mutta itse en esim. Ollut, niin ei toimi. Ärsyttää vaan, ja sitten jos miettii ylipäätään, että tehdään niin kuin yleisesti jakoon pätkä kaikille, niin vaikka siinäkin Discordissa, sinun Discordissa, missä tämä puitiin paljon läpi, on paljon ihmisiä, mutta on siellä silti vain murto-osa koko RPR-maailmasta, niin en tiedä, joo, kannattaako noita vitsejä ja tollaisia vitsejä. Sen mä ymmärrän, jos sinne laittaa vaikka jonkun, niin kuin, jonkun läppäkatsoja jonnekin tai jotain tällaista, mutta sitten talo ihan vinksalle, niin ei. Niin, pian jollain tulee huonot mielikuvat libanonilaisesta arkkitehtuurista. Niin, en tiedä. Mä en oikein jaksaisi heittää mitään vitsiä tuosta pätkästä. Ei jatkoon tuota, sanotaanko. No ei, siinä vaan se harmi, että se tavallaan on jo jatkossa. Mutta, se, niin. Se on vähän semmoinen, että tuota, kai sitä nyt kertoo jotakin, että jos sitä tehdään semmoisessa yleisessä voice chatissa, sinne jokainen huutelee jotakin ideoita ja sitten tuota, vähän meemilläkin huuellaan niitä ideoita ja kaikenlaisia vitsejä kirjoitellaan sinne ja tehdään aina uusi versio, kun kirjoitetaan yksi vitsi, niin vähän on se semmoista vähän amatöörin puuhastelua mun mielestä, tai sille se ulosanti on vähän semmoista vihkeet. Tai periaatteessa kaikkihan tässä RPR-tekijöitä on tavallaan amatöörejä, kun ei kukaan tästä oikein palkkaa saa periaatteessa, mutta ei mennä siihen, kuka ehkä vähän saakin. Niin, mut silti. Jos siihen ei ole mitään lisättävää, niin mulla olisi tässä vielä yksi ajankohtainen mori, joka on paljon iloisempi asia. Kaksi? Kuinka? Modia. No, mä kerkisin pistää se skinni ulos. Aha! No hei, otetaanko se tähän ensiksi? Voidaan ottaa. Saat kertoa siitä ihan itse. Mä en oo sitä nähnytkään. Mistä mä sen voin katsoa? Se löytyy aivan loistavalta jannesdesigns.blogspot.com-sivustolta. Autona on Opel Ascona 400. Tein tämmöisen Rothmans-värityksen siihen. Yksi Rothmans-väritys on jo. Henri Toivosen RAC-auto vuodelta 82, mutta mun mielestä se oli tehty niin paskasti, että mä halusin tehdä itse paremman. Ja no, mähän tein, mutta vuoden 82 Mintex-rallista
eli brittien rallisarjaa oli vähän oli ärsyttävää tehdä, koska tuo Ascona, se on Mokumokun tekemä malli. Ja ne ketkä ei tiedä, niin Mokumokun mallit ei ole ehkä ihan yksi yhteen mittasuhteiltaan. Ja siellä on vähän kyseenalaisia metodeja käytetty teksturimappauksessa. Niin nuo lokasuojat vääristi ihan perkeleesti. Niitä oli kiva taiteella joku pikseli kerrallaan kohdalleen. Mm. Mä just katson tässä lokasuojia, niin kyllä näyttää todella hyvältä. Työ ei ole mennyt hukkaan, mitä olet joutunut tekemään. Joo, jos se avaa sen, että se niin kuin DDS-kuvaan, niin siellä näkyy, että ei ne ihan suoraan mene viivat siellä, kun niitä on vähän saanut kikkailla, eikä me Rotmans-logot, eikä muutkaan. Ja tämäkin, vaikka tämä Michelin tarra tässä etulokarissa, niin on saatu kyllä hyvin. Joo, että se on vähän sama kuin yrittäisit perunaan piirtää semmoisen puolen perunan kokoisen neliön silleen, että se näyttää neliöltä joka suunnasta. Erittäin, siitä toi vähän tuntui. Erittäin hyvä vertaus. Joo, mä vähän sitä mietin tuossa, ei voi kehua, että olisin keksinyt lennosta. Mutta muuten ihan ok. Ascona oli tullut vähän aikaa sitten uusi template. Lorenzo oli tehnyt, oli päivittänyt tekstuureja sinne paljon ja oli laittanut varjostukset kohdalleen sun muuta. Että silleen oli ihan kiva tehdä. Muutama tosiaan vääristävä paikka siellä oli. Ja viime yönä yövuorossa valmistelin tämän loppuun. Ja oli hauska huomata, kun olin niin viittä välin julkaisemassa niin, että tässähän olikin oikeasti kartturina Fred Gallagher, eikä Ian Grindrod, jonka oli alun perin sinne laittanut, mutta onneksi huomasin ennen julkaisua, niin ei niin harmita. No niin, ja jos googlaatte Jannes Design, niin kirjoittakaa siihen vaikka RPR perään, niin ette joudu jollekin ihan muille sivuille. Kuulostaa paljon paha-aineisemmältä, mitä se oikeasti on. Mutta niin, joo, ei sieltä mitään hirveitä tule, mutta pääsette oikeaan paikkaan sitten suoraan. Joo, oli siis silleen aika haastavaskin niin toisaalta tehdä, kun ei ollut ihan hirmu paljon kuitenkaan niin semmoista lähdemateriaalia, mihin perustaa toi, että YouTubesta löytyi, olisiko ollut 11 minuutin videokooste VHS:ltä ripattuna tuosta rallista, ja sitten semmoiselta sivustolta kuin Rally Retro, joudun niiden niin thumbnail- ja preview-kuvia zoomailemaan noin 400 kertaa sitten näin about sinne päin, että mitä siellä on. Ja sitten joku ihan yksi, kaksi kuvaa, mitä löytyy hyvälaatuisia, niin on se välillä vähän veikkaamista, mutta on kyllä tyytyväinen kuitenkin lopputulokseen. Nyt meillä on ainakin yksi hieno Suomiskin Ascona 400C, ja kyllä niitä on lisääkin tulos vielä tässä tämän vuoden aikana. Jannella on siellä pitkä lista. Oh, itse asiassa... Seuraavaskin niin onkin itse asiassa ihan hyvä, joo, se on se, mitä mä... On, se on juurikin se, mä ootan edelleen, että sä annat mulle matskut siihen. Ai kun se... niin, no voi vitsi. Mutta sanotteko näin niille, ketkä ei tiedä, niin mulla on tämmönen to-do-lista, niin täällä on yli 100 autoa odottamassa, mihin pitäisi tehdä skinni, tai 100 skinniä oikeastaan, sanotaan näin päin, mitkä pitäisi tehdä erilaisia suomikuskeja ja myös muutama Etelä-Helsingin auto ihan sympatiasta johtuen. Mutta ei kai siitä enempää. Se linkki varmaan tulee kuvaukseen sit ainakin YouTubessa, että käy sitä ihailemassa. Laitellaan siihen. Mennäänkö eteenpäin? Ei tarvitse googlailla virheellisesti sitä Jannen blogspottia. Mennään eteenpäin. Meidän viimeinen asia tänään. Viimeinen ajankohtainen mori. En nyt taas päivämäärää jaksa muistaa, mutta tuossa jokunen viikko sitten tämmöinen kuin RSF Launcher. Rally Sim Fun Launcher. Ja mä nyt en tiedä, mikä tämä niinku oikeasti on. Mikä tämä, niinku, onko tämä sovellus vai miksi tällaista kuuluu sanoa. En tiedä, tiedättekö te? Suora suomennus laukaisin, mutta se kuulostaa hirveän härskiltä, niin. Ainakin tälle perjantai-iltana. Mutta tämmöisiä on paljon eri, niin kuin, eri peleissä, esimerkiksi Assetto Corsa-simulaattorissa. Sanotaanko käyttöliittymä, ei käyttöliittymäkään oikein. Mutta kuitenkin vähän eri juttu toisaalta. Niin, tämmöinen käynnistys kautta asennusohjelma. Jos ajattelee... Säätöohjelma, tämä RSF Launcher on tällä hetkellä ainakin. Mä en tiedä, mikä tässä niinku tulevaisuuden ajatus on, mutta nyt tässä on lähinnä just tommoset, että saat kaikki asetukset kohdalle helposti. Ei tarvitse käydä niiden INI-tiedostojen kanssa jonkun 18 eri alikansion kautta hakea jotain tiettyä tiedostoa, mihin sun pitääkin kirjoittaa true sen sijaan, että siinä olisi false. Niin se on mun mielestä pirun hieno. Taas on RSFn kautta tehty helppo... tai helpommin lähestyttävämmäksi tätä säätämishommaa. Kyllä, että jos ajattelee RPR niin kuin ennen tätä,
varmaan silloin vielä ihan alkupäivinä, niin se on ollut tosi sellaista tönkkyä se kaiken säätäminen, tai nyt kaiken, mutta monen asian säätäminen, ja varsinkin esim. Itselleni, kun en ole mikään tietokoneihminen, niin ei ole ollut ihan aina helppoa, että jos mä haluan vaikka säätää mun jotain force feedback sensitivity, force feedback herkkyyttä, niin mun pitää mennä RPR-tiedostoihin, etsiä sieltä semmoinen kuin Richard Bernstrahlin ini. Mä en ollut ikinä kuullut ini-sanaa ennen kuin joku se mun tässä yhteydessä opetti. Ja sieltä mennä sitten etsimään se rivi, vaihtaa siihen numeroita, tallentaa se. Niin ei se ole ollut aina ihan helppoa säätää näitä asioita. Ja tää on nimenomaan tällainen, niin kuin, voisi sanoa, iso helpotus monen asian säätämiseen. Ja mikä täältä nyt on... Niin. Niitä voisi sanoa, että taas tuotiin niin kuin Richard Bernstrahlin ja lähemmäs niin nykypäivää. Totta, ja lähemmäs muuta pelejä. Niin, että tosi useinhan, tai mä ainakin olen kuullut tosi monelta sen just, että no ei vittu, ja RPR, kun siinä on niin saatana paljon säätäminen, ja se on hankalaa, mutta nyt alkaa kyllä tekoisit loppumaan. Niin, ja sit, jos... Ihmisten vaan myöntää, että ne ei uskalla ajaa parasta rallista. Niin, tai sitten ne alkaa ajaa, vaan siis monihan on aina sanonut sitä, että joo, on se varmaan hyvä ja muuta, mutta kun ei jaksa säätää. Niin sitten kun saadaan tämä mutku ei jaksa säätää pois, niin sitten jää jäljelle vain se, että hei, onhan se hyvä ajaa. Niin ties mitä tästä tulee. Ja jos katsoo näitä hienoja ominaisuuksia kaikkea, mitä täällä on, aloittaa vaikka siitä järjestyksen, missä näitä tässä esitellään tässä lauserin. Tämä nyt on käyttöliittymä varmaan, kun mä tämän tähän ihan avasin. Niin, ensinnäkin me tässä Rallyism Fans-asetusvalikossa tulee täältä ensimmäisen silmään nämä jotain autologin juttuja, se on muuta perusjuttuja täältä, niin rallyradio. Sä saat musiikkia kuulumaan tonne RPR:ään, jos sä haluat. Ihan niin kuin tälleen helposti. Joo. Eipä siis ole ennen Ja sitten jos jatketaan, oliko rallyradiosta tai jostain muusta tuohon ensimmäisen valikkoon jotain mainittavaa. Mm. Eikö se Stratoksen ääni ole ihan tarpeeksi musiikki, en mä oikein tuosta radiosta perusta. Siinä mä käyn henkilökohtaisesti ajo sitä varmaan ikinä käyttää, mutta tavallaan niin kuin niille, ketkä tykkää, jos joku tykkää jos vaikka höntsäillä ja ajella samalla, kun kuuntelee musiikkia, niin kiva on tuommoinen vaihtoehto. Joo, hauska idea kyllä, ja ymmärtääkseni toimii just silleen, että linkität johonkin Spotifyhin tai mihin liian, joo, näin se oli. Mistä kuunteletkaan musiikkia, niin sitten se automaattisesti pysäyttää musiikit, kun sä lähdet pätkälle. Ja automaattisesti jatkaa musiikkia, kun tulet pätkältä. Että se toimii vähän samalla tavalla, mitä niin kuin aina normaaleissa peleissä toimii valikkomusiikit. Mutta sä pystyt kuitenkin heittämään oman soittolistan sinne soimaan. Sä otettaa vaikka jotain pikkukeitä soimaan, jos siltä tuntuu. Tai sitten Kari Tapio, jos se on niin kuin sen päivän fiilis. Esimerkiksi sieltä niin, Janne, kaksi hyvää esimerkkiä. Mainitaan nyt vielä se, että RPR:ssähän pystyy siis ihan niitä kuuluisia initiedostoja värkkäilemällä, niin pystyt laittamaan minkä tahansa biisin soimaan siihen normaali RPR-menuun musiikin tilalle. Sekin, mikä on Rallysim Fansissa originaalina se semmoinen vähän erilainen, niin sekin on vaan laitettu initiedostoa värkkäilemällä. Et mäkin laitoin, Janne varmaan muista, mä laitoin jotain gangsta-räppiä sinne soimaan omaan menuun, että ei kyllä nykyään enää se ole oikein mitään. Joskus mulla oli Colin McRae Ralli 2 menumusiikki siellä soimassa RPR-menussa. Mutta näissäkin on sitten huomioitava se, että aina kun sä haluat eri biisejä, niin aina sun pitää tallentaa se siinä jossain, oliko OG-tiedostomuodossa, ja sitten näpertää inistä se kohdalleen, kun nyt sä pystyt vaihtamaan sen valikkomusiikin erikseen sillä, että sä painat nextia tai edellistä Spotifysta tai YouTubesta tai mikä sulla onkaan se valittu äänilähde. Nimenomaan pikkasen huolettaa, että tohon käytettiin noin paljon aikaa, mutta koska seuraavana on tämmöinen hienous, oikeesti, miettikää, My Bass Notes. Kuinka paljon tämä helpottaa elämää suhteena vaikka siihen, mitä joutui tsekissä tekemään. Elikkä, mistä tästä nyt lähtisi aloittaa? Ensinnäkin itselleni, mikä on tosi tärkeä ominaisuus, niin kun mä tein muutoksia nuotitusvaiheessa, ja sitten vaikka jos mä oon jo perusnuotit tehnyt ja lähden ajamaan ja huomaan, että hei, tohon mä haluun vaikka keep in linjan tai toi ei olekaan vasen 3, se on vasen 2. Niin kun mä muutan sen siihen RPR-nuottivihkoon, Bass Note pluginin nuottivihkoon, niin mun ei tarvi enää tallentaa mitään. Ne tallentuu reaaliajassa kaikki. Eikä mun tarvi huolehtia, että tallentukohan se nyt, että pitäisikö mun tehdä joku varatallennus jossain vaiheessa enemmän, kun mä oon pätkän maalissana, vaan ne tallentuu jatkuvasti tänne. Ei tarvi sille enää huolehtia siitä tallennuksesta, ja on tosi nopea tehdä muokkauksia nuotteihin. Ja niin, sitten kun sä meet täällä RSF-launcherissa tänne My Bass Notes-valikkoon, niin sulla on täällä tietysti kaikki erikoiskokeet. Ja kun sä klikkaat sieltä jotain erikoiskokeetta, niin sä saat valittua sieltä
nuotit sille pätkälle, jos sä vaikka haluat ajaa. No jos esimerkiksi niin kuin mulla oli tuossa, kun ajoin sitä South Swedish Rallya, niin mulla oli Petri Helmikkalan tekemiä ns. Pimeä nuotteja siihen. Niin ne on täällä listassa mulla. Sitten mä voin täältä valita mut omat base notit, tai sitten default base notit, tai latest base notit, mitkä on sitten ne, mitä mä oon viimeisenä käyttänyt. Niin ne on kaikki tässä niin, niin todella helposti, koska ennen tätä, jos sä halusit muuttaa tai asentaa, laittaa jotkut toiset nuotit, niin taas piti mennä sinne RPR-tiedostojen syövereihin ja sieltä vähän poistella ja muutella tai uudelleen nimetä jotain vanhaa, että se ei toimi, ja sitten nimetä se uusi sellaiseksi, että se toimii. Joo, ja ennen kaikkea mä sanoisin, että tässä on vielä isompi hyöty näille BTP-erikoiskokeille kuin mitä on normi-erikoiskokeille, kun BTP-erikoiskokeilla ei toimi se perus save-nappula, vaan se pitää tallentaa save as BTP ja nimetä erikoiskokeen omaan kansioon nimellä pasenotes.ini, jonka jälkeen pitää vielä käydä päävalikon kautta, että se lukee ne sun oikeat nuotit siihen. Et tämän sijaan sä voit vaan muuttaa nuotin, painaa restart ja nuotit toimii. Tämä on just niin, sellaista säätöä, mitä mä luulen, että moni on niin kuin sille, että niin, en mä jaksa RPR. Turhautunut. Niin. Joo. Että ja RPR on kiva, mutta kun en mä jaksa sitä. Mutta se on nyt poissa. Joo, semmoinen pieni hävytön mainostus tähän väliin täytyy sanoa, että mä tein tästä aiheesta video mun YouTube-kanavalle, missä mä sitten käyn niin kuin melko todella pikkutarkasti tämän koko homman läpi. Me varmasti unohdetaan nyt tässä käydessä jotain. Mm. Niin mä sain Mika Nältä ihan pointtereita, että mitkä kaikki on niin kuin olennaisia tässä My Base Notes-hommassa ja mitkä vielä olennaisempia ja näin poispäin. Et kannattaa sekin katsoa, jos ei ole vielä aihe tuttu, mutta se on puhtaasti sen takia, että se liittyy tähän aiheeseen, eikä sen takia, että mä ruokkisin mun omaa haurasta egoani tällä lisää huomiolla ja maineella. Käykää ehdottomasti kaikki nyt tilaamassa Jannen kanava sieltä oikeasti. Ja sitten niin se on hyvä kanava. Yksi vielä, mikä tuli mieleen tuosta, niin ei tarvi enää sitä eri säätyypeille tai sitä skyboxeille hommaa, mitä piti tehdä orkkispätkin vielä joskus. Et nyt kun sä tallennat ne yhdet base notit, niin ne sit toimii ihan sama, missä tavallaan skyboxissa kautta muodossa sä ajat sen pätkän. Se on siellä yksi ja sama. Helpottaa ja nopeuttaa ja vähentää stressiä. Paitsi yhdellä erikoiskokeilla se lisää stressiä. Gestel. Teillä on, niin totta. Gestelissä on semmoinen hienous, että siinä on kaksi skyboxia, M ja O. M skyboxissa on erikoisissa leikkausesteitä mutkissa kuin O skyboxissa. Mm. Eli sä tarvit kahdet eri nuotit, mutta vielä, painosanalla vielä, My Base Notes ei tunnista sitä, että kumpi skyboxi siellä on, niin sun pitää vielä tarkistaa se, että kumpi skyboxi on, ja ladata ne oikeat nuotit siihen. Mm-hmm. Mutta Mika N on tästä kyllä tietoinen ja työskentelee kovaa senkin parissa, että saisi sen skybox-tunnistuksen tähän juurikin tämän gestelin takia. On niin siis tehtyä. Monta pätkää meillä on siellä onlineissa, joku ei tehnyt ihan lonkalta 300, jos yhdessä on yksi ongelma ja sekin kohta korjataan, niin aika hyviä asiat tämän suhteen. Ja kyllä, tosiaan tämänkin takana on henkilö nimeltä Mika N. Mainitaan nyt se tässä oikein niin kuin isosti ja rauhassa tuodaan esille. Joo, hänellä on semmoinen söpö piirretty koirakuva tuolla Discordissa profiilikuvan. Kyllä, ja tekee erittäin niin kuin kunnioitettavaa työtä RPRn suhteen. Sillä on, tai hänellä on osaamista, mitä ei varmasti monella ole ja mistä mä en ymmärrä oikeasti yhtään mitään. Mä vaan ymmärrän tämän lopputuloksen, minkä mä saan tähän eteen, ja tämä on oikein hienoa ja toimivaa. Ja se on mahtavaa, että on niin kuin löytänyt ton tavallaan väylän käyvä yhteistyötä Unkari pluginin tiimi ja sitten Mika Anna, että pystyy kehittämään tätä ja tuomaan kaiken näköisiä uudistuksia tähän. Todella merkittävä henkilö koko RPRn kannalta. Ei sitä vielä ehkä edes älyä, koska tämä on niin uutta kaikki. Mutta sitten kun me pidetään uusi RPR-historia jakso vuonna 2031, niin sitten me muistellaan, että mikäs vuosi se muuten olikaan kuin tämmöinen henkilö, kuin Mika Anna astui kuvioihin. Ja kehutaan muuten aika paljon. Enää. Niin, en mä tiedä, miten, jotenkin tuodaan se esiin sitten. Mutta joo, siinä tavallaan näkyy kyllä se, että kuinka toisaalta monimutkaisia nämä jutut on. Jos mä sanon jostain, kun mä testasin tätä My Base Notes-hommaa jonkin verran ennen kuin se tuli niinku julkiseen käyttöön, niin se oli hyvä, jos mä raportoin jonkun ongelman. Sitten se tuli semmoinen noin kolme näytöllistä tekstiä, että mistä se johtui. Ja mä ymmärsin sieltä jotain yksittäisiä sanoja sieltä täältä, niin ne ei siis varmasti ole helppoa hommaa vääntää näitä juttuja, mutta se tahti, millä Mika näitä tekee, niin saatiin näyttää aika helpolta kuitenkin loppujen lopuksi. Ja siis kun hänen kohdallaan taas, niin täysin vapaaehtoisesti ei mitään niin kuin saa tuloja tästä tai mitään, niin se on
rakkaudesta laji. Niin. Ja ylipäätään kaikki modit, siis mitä me ollaan tässä esitelty koko jakson aikana ja kehitysaskeleet, niin ne syntyy ihmisen toimesta siitä, että ne vaan niin kuin tykkää tästä ja haluaa kehittää tätä. Jep. Sitten seuraava optio, mikä täällä on, Screens et Graphics. Ei ehkä mitään ihmeellistä. Helposti saa täältä muutettua näitä asioita, mitä on ennen pitänyt muuttaa sieltä RPR-inistä ja ties mistä. Näytön resoluutio ja onko sun full screen mode niin kuin on vai off. Ja jep. Grafiikan laatuja ja tämmöisiä ei nyt yhtään OK-koneella noihin pidä koskea, mutta läppärillä joskus piti vähän heikennellä. Sitten seuraava valikko, cockpit, et dashboardi voi muutella täällä. Tai eikö nämäkin ole ihan tälleen, nämä nyt oli checkissä jo aika helposti, ne oli siinä RPR Cityn valikossa suht helposti aina muutettavaan, että hide steering wheel, hide wipers, hide windscreen. Nämä valikot löytyy täältä. Samoin yksi tietysti mainittavaa tästä tuo on-screen lock-to-lock visual rotaatio, niin se oli aste hankalampi tehdä, mutta nyt se on niinku ihan... Jeet. Joo, ja on näitä FOV-muutoksia, että sä pystyt saman tien asentamaan saman FOVin kaikille. Toki kamera pitää siirtää vielä erikseen, mutta se on kuitenkin taas, askel eteenpäin. Taas niinku reilusti helpotusta. Ja sitten on näitä DigiDash-vaihtoehtoja ja Gauger Plugin vaihtoehtoja, mitkä oli kansio kopipastehommia ja hiusten päästä repimishommia Jonas Lönnille. Että en mä ole tehnyt niitä ennen tätä, en yrittänytkään. Niin, no se on toinen, mutta kyllä jätkelle sopisi kaljukin, sanotaan vaan. Niin. Mennäänkö eteenpäin? No ei mennä, kun mä sanon vielä tuosta just sen, niin oli tuo on-screen lock-to-lock visual rotation, niin mäkin kun mä aloin sitä tekemään, niin tosiaan, mä muistan, pitikö siinä asentaa joku juttu, että sä sitten pystyt muuttamaan sitä tai jotain, niin ja nyt se on sulla tossa, kirjoitat siihen luvun, minkä haluat, ja asia kunnossa. Jep. Toki nyt kun ollaan historian jaksossa, täytyy sen verran nostaa esiin, että vauhtimurrot on tehnyt tähänkin aiheeseen ja moneen muuhun aiheeseen hienoja ohjeita, mutta kyllä toisaalta myös tämä RSF Launcheri tekee niistä tavallaan tarpeettomia, kun kaikki on niin helppoa. On. Siellä on ollut kyllä iso, siitä olisi varmaan iso apu. Voin puhua enemmänkin, kuinka paljon kaikkea niin kuin hyviä ohjeita ja muuta vauhtimurujen sivulla onkin silloin, kun vauhtimurusta enemmän puhuttiin, mutta ei yksinkertaisesti, kun tässä alkaa kohta, mitä me ollaan ollut 3,5 tuntia. Niin. Ei kaikkea pystynyt tähän jaksoon. Ehkä me tehdään vauhtimurallekin oma jakso joskus. Chatti on jo hiljentynyt, kaikki on nukahtanut. No niin. Paljon mä en ole muuten kattonut kertaakaan monta täällä. Ja eihän nyt kukaan, eihän sille sinällä väliä, että jakso on pitkä, koska sä voit kuunnella sen monessa osassa. Samalla lailla, kun sä kuunnellisit monia eri jaksoja, niin ei siinä silleen. Samalla janolla mennään loppuun asti. Seuraava valikko, Controls. Täällä tämä, mistä puhuinkin jo jossain vaiheessa, eli FFP Sensitivity Range, helposti muutettavissa, eli Force Feedbackin herkkyys soralle, asfaltille ja lumelle. Samoin kuin on nämä adaptive FFP-hommelit, mistä mä en tiedä yhtään mitään, en ole ikinä niitä kokeillut. Ja sitten on muitakin, tässä on Pollin asetuksia ja muita, mihin mä en ole perehtynyt, mutta taas kerran, asiat, jotka sun piti mennä ennen jostain tiedostojen syövereistä pyörittelemään, sulla on tässä naama eessä, voit vaan klikata on off, ja sitten noihin, mihin haluat jonkun arvon kirjoittaa, niin kirjoitat sen, ja sillä selvä. Joo, piru hyvä. Olisiko se ollut siinä? Sitten täällä on jotain, näihin mä en ole itse asiassa kumpaakaan kattonut, advanced optionit. Täällä on telemetriaa jotain. Onko se jonkun muuten sitten kokeillut tätä? En ole tämän kautta, mutta mä oon telemetriaa kattellut just kun puhuit aiemmin, että ollaan tehty setup-työtä yhdessä, niin mä rengastestejä ajoin aika paljon viime kaudella. Ja siihen mulla oli telemetriat käytössä, mutta se oli myös niin miljoonan mutkan kautta, että sikäli mikäli tämä tulee nyt kans tämän kautta käyttöön, niin mä veikkaan, että se on paljon helpompi. Ja jos ei tule, niin. On tässä kuitenkin niin paljon muuta hyvää, että ei pysty alkaa haukkumaan ei millään. Itsehän on myös vähän kiinnostunut ollut ajoittain noista säätöhommista, mutta se telemetriahomma on kuitenkin ollut sellainen, että en mä olisi jaksanut yrittää. Joo, ei ollut mikään helppo juttu. Toki siihen löytyy hyvä ohjevideo, mutta kuinka moni senkään löytää, niin se on ihan asia erikseen. Et jos tämän kautta taas helpottuu, niin on
Se on niin kuin yksi niin iso asia, että mä oon jo väsynyt hehkuttaa, mutta se on oikeasti tärkeä asia. Se on niin hyvä ja oli silloin puhuna Keppi ja Kivi 2004 RPR-säätövalikko ja kaikki tämä auton säätäminen tässä pelissä ja nyt kun on hyvät fysiikat, niin sitten jos me saadaan vielä telemetria silleen, että se on tämä RSF-lauserin kautta helposti käytettävissä, niin ei. En mä tiedä, tavallaan jo vähän hirvittää, että kuin, niin kuin kivaa tästä tuleekaan, että mistä ihmistä löytää se ajan niin kuin ottaa se kaikki hyöty siitä irti, mutta se on positiivinen ongelma. Toivottavasti jossain vaiheessa olisi semmoisia setupeja, ettei tarvitsisi miettiä, tai niinku semmoisia setupeja olisi vakioina, ettei tarvitsisi miettiä sitä, että kannattaako siihen aikaa ruveta käyttää telemetriä ja muiden hinkkaamiseen. Sekin on totta, ja, mutta on siinä myös se, mitä tota, niin Martikainen toi esiin, että on ne aina henkilökohtaisia, että vähän niistä, jos haluaa itselleen täydellisen, niin jokaista setupia joutuu varmasti muuttaa, mutta en tiedä, onko ne sitten enää telemetria hommia, vaan onko ne vaan ihan pikku hifistelyjä, jos se tavallaan default setup olisi kunnossa. Fiilispohjalta. On siellä nytkin Unkarissa niitä setupeja valmiina. Ne on vaan semmoisia... Puhuttiin he hyvistä default setupista. Niihin tarvii sitä telemetriaa niin tämän hetken setupeja. Ei sillä, että olisin kyllä niillä monella ajanut, mutta mä oon nähnyt, kun joku ajaa, niin se riitä. Ei ne ole hirveästi erilaisia kuin sitten nämä ihan perusdefaultit. Semmoinen henkilö kuin Vaskabi ja muutamat sorasetupit. Kannattaa mennä kokeilemaan johonkin hyppyriin väettä, niin se pomppii vielä seuraavassa risteyksessäkin. Hei, muuten vähän nyt liittyy aiheeseen vauhtimurosta ja RPRn kehityksestä ja Suomi-yhteisökoulut puheen, niin jos nyt joku ei ole vauhtimuroyhteisössä, niin liittykää, menkää, kirjoittakaa Googleen vauhtimurot, löydätte sieltä heidän sivunsa ja sieltä linkit Discordiin, ja heidän Discordistaan löytyy sitten kaiken näköistä kivaa, muun muassa setappeja autoihin. Ei niitäkään julkisesti ihan hirveästi ole helposti jaettavissa. Niin aika vähäisesti on NGPlle. NGP6 on niin uusi nyt, niin ei ole silleen hirveästi tullut, mutta jotain sieltä löytyy ja paljon löytyy apua. Ja siellä voi ihmisiltä kysellä, jos haluatte setappeja tehdä. Niin. Ja ylipäätään... Joku noheva podcastin pitää voisi laittaa kutsulinkin myös Discordiin suoraan tuonne YouTubeen sit sinne descriptioniinkin. No esimerkiksi. Ja tota, niin pitää nyt muistaa tämän lähetyksen jälkeen, mitä kaikkea sinne piti sinnekin laittaa. Sitten pitää katsoa tämä uudestaan, että sä näemme kaikki. Ja muutenkin, jos on ihan sama mitä kysymystä, haluatte aloittaa RPRn tai haluatte apua, niin vauhtimurot on se paikka, minne liittykää. Siellä kyllä löytyy auttavia, osaavia henkilöitä. Ja minä olen itsekin siellä kysynyt niin paljon kaikkia tyhmiä, että rima on niin kuin hyvin alhaalla. Ei tarvitse sitä miettiä, jos on joku kysymys, mikä tuntuu tyhmältä. Niin tulkaa vaan kyseleen, niin saatte apua ja pääsette ottamaan RPR:stä kaikki se irti, mitä siinä tässä vaiheessa on jo irti otettavissa. Ja se nimittäin on hyvin paljon se. Jep. Kaksi pointtia mulla ainakin vielä tästä RSF-launcherista. Onko anna tulla. Muille sanottu vaan? Ei, ainakaan mulla. Yksi on se, että täältä saa VR-hommat käyntiin ihan simppelisti. Ei tarvii latailla ja asennella taaskaan. Mitään ymmärtänyt, että sekin olisi aika työmaa ollut alun perin tuosta vaan napsautat. Hommat päälle ja sitten suht kivuttomasti lähtee homma skulaamaan. Että voin sitten siitäkin, kun kuitenkin täytyy ottaa huomioon se, että esim. Jos nuotittaa, niin silloin ei voi olla VR-lasit päällä, koska se nuotitussofta ja VR-lasit sotii toisiaan vastaan ja ne kaataa yhteistyössä sitten RBR:n. Että jälleen helpotetaan hommaa. Ja toinen juttu, vaikka nimi on RSF Launcher, niin tämä toimii myös tsekkiplukarissa, että te heitätte tämän sinne asiaan kuuluvan kansioon, en nyt muista ulkoa, mikä kansio oli. Vauhtimurot auttaa. Murot auttaa, niin se, tota, se tunnistaa, että hei, nyt onkin tsekkiplukari kyseessä, ja sitten se toimii siellä ihan yhtä lailla. Ei kannata niin kun sen takia tavallaan jättää käyttämättä, jos ajattelee, että no, mulla ei ole Unkari-plugin, ja no, yksi pitäisi olla. Tyhmä. Ja kaksi. Tämä toimii myös tsekissä. Toi on muuten hyvä muistutus. Mä en ole itsekään tätä tsekkiä laittanut. Pitää laittaa. Pitää käydä vauhtimurista kysymässä ohjeet. Oliko siinä nyt niin? Hieno video YouTubesta. No esimerkiksi. Tota. Mutta enempää mulle ei tästä sanottua. Mulle heräsi yksi vielä mieleen tuohon. Tota, että kenties tulevaisuudessa voisi tulla myös semmoinen tähän, en tiedä onko jo suunnitteilla, kun en ole siinä niin, tota, niin inside-tyyppi, mutta semmoinen kuin My Skins-valikko, josta pystyy helposti klikkaamaan vaan jonkun skinin päälle autoihin, johon on itsellään monta eri skiniä. Olisi kyllä pirun hyvä. Toki
jotkut skinin tekijät on niin pirun ärsyttäviä, että sitten ne alkaa vaatimaan, että ei käytä vaan oikeita osia siinä autossa, jossa on paljon eri osavaihtoehtoja, niin sitten joitain skinin tekijöitä saattaisi ärsyttää, jos ei ne auto-osavaihtoehto niin tulisi sinne. Siis ihan kavereilta on kuullut juttua, en omasta puolesta tietenkään puhu tässä näin. Joo. No ehkä sinne otetaan vain semmoiset skinin tyypit sitten ja skinit sinne valikkoon, ketkä ei valita mistään. No niin, saa minun skinit pois saman tien, kiitos, hei. Ei vaan saa nähdä, mitä siitä tulee, mutta on siinä, on siinä se jo paljon hyviä juttuja. Mikä on sellainen taikari, että eiköhän se senkin sinne tee kyllä, kunhan vaan kerkee. Näin, ja kunhan se niin kun nousee prioriteettisessa vaan ylös, voisi kuvitella, että siellä on hyvin paljon juttuja, mitä pitäisi tehdä. Jep. Ja mitä itsekin on jotain toiveita esittänyt ja muuta, mutta jos kuullut sitä vaan, että joo, ihan hyvä pointti, mutta kun tässä on tärkeämpääkin tekemistä, enkä sitä yhtään epäile, kyllä siellä jep on paljon heillä juttuja, mutta se myös tarkoittaa sitä, että paljon hyvää on tulossa ja RPR:n kehitys. Se ei niin kuin todellakaan ole nyt valmis, eikä me tätä podcastia ja tätä jaksoakaan tehty sen takia, että hei, tämmöinen oli RPR-historia, tässä ollaan vaan. Tämä on tilanne katsaus ja se voi olla, että se vaan niin kuin jopa kiihtyvällä tahdilla tästä paranee. Kyllä mä uskoisin, etenkin kun nyt just niin kuin asennus helpottuu, saa enemmän pelaajia, saa enemmän näkyviä pelaajia, kuten just nämä irlikuskit, joista oli aiemmin puhetta. Ja sitä kautta myös uskoisin, että lisää tulee tämmöisiä Mika Ännen kaltaisia kiinnostuneita. Tuntuu pahalta sanoa tälleen niin kuin nörttipuolen edustajia, jotka niin kuin osaa noin koodaushommat sun muut, mistä sitten taas useimmat meistä kuskeista ei ymmärrä yhtään mitään. Jep, se on. Haluatko Ontsa sanoa vielä jotain? No ei mulla ole kyllä oikein yhtään mitään tähän. Noniin. Mä luulen, että se on sitten hyvä aika lopettaa. Tulee aika lailla 3,5 tuntia, kun tuosta tulee täysin. Jotenkin pitää miettiä, että voitko se oikeasti olla. Niin se on. Itsekin piti tuossa mennä vielä salille, mutta sali on jo tällä hetkellä kiinni, joten herään huomenna aikaisin ja menen sinne ennen kuin lähden Korpilahden rallia katsomaan. Mitä Ontsa sanoi? Niin, että eikö meillä ole puhetta, että ennen jalkapalloa, että ei varmaan, ei tämä niin pitkä jakso ole, mitä viime kerralla, tai näin minä taisin sanoa sillä tavalla, mutta jutelle saa hauskaa selkeästi. No on kyllä näistä aika pitkiä, että tulee varmaan ensi kerralla aloitetaan aamulla, niin ehtii vetää loppuun asti, mutta ei se mitään, ei tässä niinku sinällään mitään ihan älytöntä turhuutta tullut suhteessa asian teemaan jauhettua, että ei ja sen puolelle. Varmaan ne aikaleemat tulee jälleen, että jos haluaa jotain tiettyä kohtaa käydä katselemassa, niin se onnistuu sitten. Joo, tulee varmasti. En tiedä, eihinkö niitä tänään tehdä, mutta koitan tämän lähetyksen laittaa. Mutta joku päivä, kun ehdin tehdä, niin varmasti teen ne aikaleemat. Siihen pitää vähän, on niin pitkä lähetys, pitää vähän miettiä, että mitä kaikkea sinne nostaa sitten, tai miten moninaiset sen sitten jakaa. Mutta ne nyt ei ole sellaisia asioita, mitä tässä enää spekuloi. Ja mulla ei ole enää mitään muuta sanottavaa kuin hei hei, onko teille? No mulle maistuu, miten paljon mulla on suolattu sulle lisää hommaa tässä podcastin aikana, kaikkia linkkejä ja aikaleimoja ja sun muita. Että jos joku haluaa linkkinsä siihen lähetykseen, niin lähestykää minua tämän illan aikana Discordissa, muuten se linkki ei siihen tule. Okei. No niin. Vieraati me jo kiiteltiin. Kiitos Ontsa mukana olosta. Onni. Kiitos. Mukava oli olla mukana jälleen kerran. Kiitos, Janne. Eipä mitään. Mukava oli. Kiitos. Ja kuullaan taas ensi kerralla. Ei mitään tietoa, milloin se tulee. Tehdään sitten, kun hyvältä tuntuu, kaikille sopii. Aihekin on epävarma, mutta se vaan tarkoittaa sitä, että se tulee olemaan varmasti hyvä. Mä soittelen tuosta intron tähän loppuun ja kuulemisiin. Kiitos chatille ja katsojille. Hei, totta. Olkaa. Siellä on ainakin yksi ihminen kattonut kokonaan, niin näille propsit Koplinille on kyllä yksi. Mahtavaa nähdä, että olette siellä kattelut kautta kuunnellut. Meinaisin unohtaa kiittää, kun olkaa olenpää jo niin pehmeä, mutta erittäin iso kiitos. Kiva nähdä, että maistuu. Nyt intro pyörimään ja hei hei. Moikka. Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan!